Tässä tulee Jonna. Oltiin kerran vähän kahdestaan. Valloittava levy-uutuus. Kaikkien suosikki Jonna omalla levyllään. Nyt kaupoissa Jonna myös kasettina. Keitel. Hintakisa ratkaistu. Expertiltä aito Panasonic tavallisen videon hinnalla. Makserhinta 250 kuukaudessa. Verosta huolimatta TDK-videokasetit 49 markkaa kappale. Ratkaisu on tämän oven takana. Näin saapuu ykkösmallasjuoma, kuin hyvän tutun tuoma. Se tunnelman taas aikaan sai, kun lähteen raikas lahtelainen on paras seuralainen, siis lahtelaista totta kai. Uusi Fever on tullut! Mukana Break Machine, Lionel Richie, Mel Brooks. 16 kuumaa hittiä, nyt kaupoissa. Fever 2! Jaana on ihmeen erilainen naistenlehti, joka yllättää iloisesti joka viikko. Ja divaaniliitteessä on ihmeen paljon lukemista. Vastaa ihmeessä, kun nyt saat Jaanan tarjouksen. Ja voit päästä ihmeesti yllättymään. No niin, oikein hyvää iltaa sinne kaikille videokansalle täältä Videospacein toimituksesta Tampereelta ja 16.8. lauantai-ilta on nyt meneillään ja perkale on ollut kyllä sateinen keli sinne. Välillä paistaa aurinkoa ja välillä sataa vettä sitten. En vittinyt lähteä edes pyöräilemään, että melkein käy jopa sääliksi kaikkia noita Blockfestin räppityyppejä, jotka siellä pyörii sateessa ja kylmässä vielä kaiken lisäksi. Saakeli, mitäs teille kuuluu ja ootteko te valmis puhumaan 1985 vuoden leffoista osa 2? Oi, oikein nosti juhlan kunniaksi 2025 vuoden erikoislahden olutta, perkele. Niin. Sampola sanoo, että 12 astetta Oulussa ja vettä tulee kuin Esperin perseestä. Alkaako sieltä syksy jo tuleen, perkele, joo. Ja Mikko Heinonen sanoi, että voi mahdoton, meillä oli toi Fever 2 älppäri kotona. Joo, siinä oli noita mainoksia alussa. Ja okei, siis mulla oli oikein ylös muistiin kirjoitettu, että hei, tee lisää mainoskatkoja. No oli ne edellisestä lähetyksestä tutut mainoskatkot, mutta toivottavasti se nyt ei kukaan saanut hirveätä raivokohtausta siitä, että tuli nyt samoja mainoksia. Mutta eikö se just mainosten pointti, että niitä toistetaan uudestaan ja uudestaan sitten. Ihan hauska sikermä toi oli kyllä toi ensimmäinen. Mulla on tuossa toinenkin.
kyllä sitten lähetyksen keskivaiheelle kyllä. Oi jumalauta, Niko tietää mistä on kyse. Ja Niko pistää top-listalle Rocky 4. Ja näin ollen Rocky 4 on heti johdossa 42 €. Kohta te näette koko top-listan, mikä siis aloitettiin tuossa edellisessä lähetyksessä kyllä. Ja Rocky 4, se ei valitettavasti tässä ohjelmassa vielä ole. Mä oon säästellyt sitä vielä vähän myöhempään. Mutta jumalauta, kyllä on kyllä hyvää klassikkoa tässäkin. Mutta Niko tietää sen, että on arvonassa mukana. Ja en ole vielä saanut nimmareita muuten siihen Nikon pakettiin tosiaan. Ja Henkmeisterille kanssa on kokoamassa pakettia tuossa, kun Henkmeisterille ainakin yksi filmi löytyi siitä sitten. Ja siis mä pistän muitakin, mutta oon vähän hakenut siitä, että mitä sinne tulee sitten vielä. Mutta muuten, paitsi Freakazoidille, muuten kaikki arpajaispaketit on lähetetty kyllä. Mikä siinä ongelma oli Freakazoidilla? Mä en muista. Oliko se vaan niin, että mä en keksinyt mitään? No mä keksin kyllä, joo. Joo, Commandokin on aika saakelin kova, ja siis niin kuin miettikää, Rambo 2, Rocky 4, Commando vittu, To Live and Die in LA, Back to the Future vittu, The Mutilator, Foxy Lady 3, mitä kaikkea huippufilmejä siinä on kyllä ollut. Eli tänään tosiaan puhutaan 85 vuoden elokuvista, ja mulla on 15, mä taisin kirjoittaa tuohon vajaa 20, mutta 15 mä päädyin, 15 elokuvaa, mitkä olen katsellut tätä lähetystä varten. Ja katselun lähetystä varten ja pieni arvostelun tynkä siinä tulee, eli käydään leffat läpi, pieni arvostelun tynkä, sitten pieni niin kuin yhteiskeskustelu kyseisestä leffasta sitten. Tämä on perus live-lähetyksen settiä. Ja lisäksi on uutisia segmenttiä, sitten nyt uutuutena sitten virallisesti on Video Corner, eli katsotaan mitä tuli VHSlle sitten 86 vuonna. Semmoisia filmejä, mitkä ei oikein ehkä sovi tuohon, mihin mä en saa mitään niin kuin tiettyä päivämäärää, ainakaan Suomen päivämäärää, niin semmoisia ihan muutama vaan, ja ei varsinaisesti mitään arvosteluja ole sitten. Ja sitten on Sex Corner, sama juttu. Pari alan vilmiä tulee sitten, mä näytän teille tossa jo. Te Sampolle äänestitte Fright Nightia, Fright Night, Fright Night tuli uutena listalle sitten, ja pakko saada ylemmäs sitten Last Dragon. Tällä hetkellä The Last Dragon näyttää olevan, okei, mulla ei numeroita tossa, mutta sillä on 4 yhteensä Last Dragonia, ja muistaakseni Freakazoid äänesti Last Dragonia viimekin kerralla. Mutta mulla näkyy tossa nyt, kun toi tulee noin superchat menee tosta ohi, niin näkyy sitten 10 parasta, mitä siinä listalla on sitten. Että jos ei sinun valintaa näy, niin se johtuu siitä, että se ei ole siinä niinku top 10 sitten. Sex Corner on kyllä uusi suosikki. No älä vielä innostu liikaa, se on ihan paska-osasto kyllä. Että. Mutta hei, Arsi, morjesta, täällä on toinen kesälomalainen on täällä vielä, kesälomalainen kävelee kuin nainen, niin 2 viikkoa vielä on kesälomaa jäljellä, on ollut kyllä ihan mukavaa, kun on ollut, saakeli, on ollut paljon viileämpää nyt, niin on saanut kunnolla nukuttua, on oikein virkeä olo saakeli, kuntoilin tuossa kunnolla ja sitten kävin salilla, en käynyt salilla, koska unohdin salikortin kotiin ja mulla ei sitä vitun sovellusta toiminnassa. Se ei ole ketään henkilökuntaa paikalla, niin en päässyt sinne siis. Toivottavasti toi teksti nyt näkyy selvästi siellä, mutta 85 top 10, niin Rocky 4 on 1, To Live and Die in LA 2, Commando 3, Breakfast Club 4, Back to the Future 5, Poliisopisto 2, 6, Foxy Lady 3 on 7, The Mutilator on 8, Malibu Express 8 tai 9 ja sitten Remo Williams Adventure Begins, niin se on siellä sitten listalla kanssa. Joo, kyllä, kovaa settiä ja tosiaan siellä seuraavaksi, mitä tuossa listalla tulee sitten, niin Return to Oz, Return of the Living Dead, Day of the Dead, Pekka ja Pätkä, Tuplajättipotti, Fright Night, Mr. Vampire, Howling 2, Last Dragon, Quieter, Demons, Phenomena, Illastaamen, Evox, Reanimator ja Battle, Attack of the Beast Creatures ja Run on myös siellä listalla, mutta ei nyt ole top 10, että jos haluat nostaa omaa suosikkiesi ylöspäin, niin heitä sinne superchattia ja oot mukana samalla arvonnassa, saamari! Saamari. Inspektori P heitti Mr. Vampire. Joo, sanoinko mä äsken? Kyllä mä sen varmaan sanoin, että Mr. Vampire sanoi, koska se oli tuossa listalla sitten.
kiitetään nyt erikseen vielä. Tosiaan kiitoksia Inspektori P. Freakazoid ja Te Sampola ja Niko75 ja Mediayhteisö ry on jäsen, hei tervetuloa. Mediayhteisö on uusi jäsen ja jumalauta Ghost Dogi heitti come and see, eli tule ja katso. Kova venäläiselokuva kyllä, siis ihan meni kyllä mulla niinku top 5, kun mä katsoin sotaelokuvista kautta aikaan kyllä, helvetin kova. Mutta valitettavasti ei ole tässä jaksossa meikäläisellä tässä käsiteltävänä, mutta tulee varmasti vielä myöhemmin tänä vuonna sitten. Koko kasalle tuli enempi kovia leffoja, mitä tehtiin seuraavaan 100 vuotta. No niin, mieti tämmöistä vuotta, niinku, siis ihan järjetöntä, jos miettii, vertaa niinku nykyiseen, niinku, ihan hevon paskaa, niinku, mitä nykyään tulee. Oho, 200 ihmistä jo katselee, eli siellä on selvästi tämä aihe kiinnostaa ihmisiä kyllä. Joo. Omistatko Ville elokuvaa nimeltä Nukketalo? On VHS-elokuva. Onko se Dollhouse, mikä on ohjannut toi sama äijä, mikä ohjasi Happiness? Todd Solondz. Kyllä mulla se on se Blu-ray. Mutta mä en tiedä, onko se sama elokuva sitten, mutta joo. Jos se on Dollhouse, niin se on aika hyvä filmi kyllä. Milloin Ville käy läpi kaikki Peter Sellers-elokuvat, kaikki mitä se on tehnyt? No en tiedä, kyllä. Ei ole suunniteltu kyllä. Oi saakeli, kun tulee röyhtäyksiä. Day of the Dead, katsoin muuten juuri uudelleen Land of the Dead ja olipas leffa. Day of the Dead. Janne S. Day of the Dead todellakin kuuluu listalle. Se on sitten nytten siellä listalla paljon korkeammalla sitten kuin äsken. Ai joo. Janne S. Jos haluatte äänestää, niin muistakaa käyttää näitä lainausmerkkiä siinä, niin sitten se menee automaattisesti listalle, mutta mä pistän manuaalisesti Janne S:n toi Day of the Deadin tonne, niin pam! Nyt Day of the Dad on siellä sitten heti Foxy Ladyn perässä. Foxy Lady. Ja Day of the Deadistä puhutaan tänään. Voi pojat, mulla on teille siitä kyllä puhumista kyllä. Ihan paskaa koko vuosi 85, kun ei ole Marvelia vihreätä huonetta up the ass. No se on kyllä ihan totta kyllä. Olin koiran kanssa ulkona ja pari juoppoja tappeli tossa. Toisella oli konttikaljaa ei suostunut jakamaan. Kun oli kuulemma eilen tarjonnut, kaljaton kaveri haukkui pieneksi ämmeksi ja kaatui. Voi. Hyvä, Kalifornian Jani just hoksas Villen live. No niin, tervetuloa Kalifornian ja tervetuloa kaikki muu 202 katsoja. Jos siellä on joku tyyppi, joka ei vielä tilannut kanavaa, niin tilaa kanavaa, niin pääset chattaamaan. Jos sulla on joku kaveri vieressä, joka ei tilannut kanavaa, sano, että tilaa kanavan, niin, niin saadaan kanavaa nousuun sitten. Ja painakaa sitä tykkään nappia, heti pitää heti pitää se kommentoida sieltä. Ja oisku on ollut 85, tosiaan 85 tuli niin paljon hyviä leffoja, että ei nykyään muista nähty. Kyllä on oisku ollut 63 kuukautta. Supersäkki jäsenä hirveä määrä. Kiitos oisku. Ja Pale Rider niin vitun hyvä ja kiitos Kaiman, kun ostit Blaxploitation Classic 4K UHD-boksi ja 2-boksi ennakkotilat. Hei, muuten on, Ville Kaima Komonen, niin on tulossa ihan suomen kielellä iso video noista Blaxploitation Classicsista. Mä oon kuvannut sen jo, mutta en ole vielä editoinut, mutta tulossa on. Ja Pale Rider on sika hyvä filmi kyllä. Erittäin hyvä filmi. Ja hei Timo M, mitäs me vakoojat? Kyllä, siis se on sika hyvä. Joo, se ei ole tässä nytten, mutta toinen Chevy Chase-elokuva on tässä lähetyksessä. Mikä se voisi olla? Miettikää, Chevy Chaselta tuli 3 aika isoa elokuvaa 85 vuodelta. Vuonna. Oliko siellä paska? Janne S. kiittelee hyvästä paketista, oli hyvää paskaa ja siellä Heppo sanoi, että oliko siellä paskaa koiran perseestä ja Janne sanoi, että ei vaan taisi olla paskaa Rantalan pyllyreijästä. Juuri näin. Kunnon paskapökäle tuli se Janne ja sanoi, monta paskapökälettä kyllä. Vedätkö sä Filhoa siellä hanskaan? Heiluu toi toinen käsi pöydän alla. Ei siltä se muuten näyttää. Ei mä siis mä tärisytän polveeni tässä. Ei vaan, tältä se näyttää, jos mä vetäisin hanskaan. Ei vittu,
En mä nyt vedä hanskaa. Kiitos, yritän olla tärisyttämättä kättäni niin polven päällä sitten kyllä. Joo, tämä on asiallinen kulttuurilive-chatti. Se olisi kyllä hyvä vetää pienet rentouttavat tässä lähetyksen aikana, mutta joo. Hei, pitäisikö meidän mennä jo itse aiheeseen sitten, että päästään eteenpäin. Tosiaan 15 filmiä, uutisia ja video ja Sex Corner tulossa, joten pitäkää huiveistanne kiinni, katsojat. Kannonia listalle Runaway Train, vaikka enskari taisi Suomessa olla vasta 86. Kyllä, Runaway Train on listalla nytten, se nousi täällä listalla sitten kyllä. Runaway Train. Tähän taas tuli jostain syystä nämä mä en oikein tajua, miksi se tekee. Välillä se tekee nämä tupla heittomerkit, mutta Runaway Train taisi olla täällä listalla jo toisenkin kerran. Ei ollut. Okei, 599 Runaway Trainia ei ollut listalla, joo. Okei, fine. Calamari Union JJ heittää ja siitä puhutaan tänään myös. Mä ensimmäistä kertaa elämässäni kävin katsomassa Calamari Union. Mä puhun siitä lisää sitten. Ja viskiä tauluun, jotta lakkaa tärinä. Hyvä. Erittäin hyvä huomio, herra JJ. Erittäin hyvä huomio. Eikö se eikö pakojuna ollut Kurosavan alun perin toi idea? Taisi olla. Mutta joo, hei, nyt sitten top-listaan mennään, tai siis aiheeseen mennään tässä. Ja meikäläisellä on ensimmäinen filmi, tämmönen filmi, mistä mun piti puhua jo, aloitetaan kevyesti, mun piti puhua tästä jo viime kerralla, mutta sitten kello alkoi olla jo niin paljon, mä otan, ei nyt jaksa enää sitten tässä, niin jätetään seuraavan kertaan. Mutta tämmönen elokuva kuin Josh Beckerin ohjaama Thou Shalt Not Kill Except vuodelta 85. Ja tämähän on semmonen alunperin nimeltään kuin Strikers War. Tässä piti alunperin näytellä Bruce Campbell. Tämä on saman porukoitten tekemä kuin toi Evil Deadit näin. Ei ole Sam Raimin ohjaama, vaan se on Josh Beckerin ohjaama. Mutta Sam Raimi näyttelee tässä semmoista hihulijohtajaa, joka sitten on... No, aloitetaan alusta. Eli juoni kertoo siitä, että on tämmönen... on Vietnam-veteraani, joka palaa Vietnamista sitten ja hän haavoittuneena palaa sieltä ja on kotiseuduillaan siinä sitten ja sitten on siellä tämmöinen Manson-tyylinen kultti, joka alkaa tappamaan ihmisiä siellä sitten ja sitten sattuman johdosta nämä ryyppäämään lähteneet Vietnam-veteraanit osuvat sinne leirintäalueelle, missä ne terrorisoi kansaa siellä. Ja sitten alkaa kunnon verilöyly. Tämä on splatter-elokuva ja oikeastaan tämä on aika komediallinen splatter-elokuva. Tässä on monta hauskaa kohtausta ja hyviä gore-kohtauksia. Esimerkiksi lyödään puutarhasaksat silmästä läpi ja sitten viikatteella tapetaan äijä, machetella tapetaan äijä ja äijä lävistyy keppiin ja sitten mä tykkään siitä, kun sitä mustaa jätkää puukotetaan. Se yksi niistä Vietnam-veteristä on tällä ja se makaa siinä maassa, niin se ottaa multaa ja hieroo multaa siihen haavaan ja lähtee eteenpäin. Tällainen niinku tää on niinku tulee paljon mieleen toi esimerkiksi Bad Taste tulee tästä paljon mieleen, mutta tää on ehkä vähän korkeammilla tuotantoarvoilla tehty. Tää on 16 milliselle alun perin kuvattu elokuva kyllä. Ja tää on ihan hyvä tää Synapsen Blu-ray tässä. Tää on tosi vähän tunnettu elokuva, sen takia halusin nostaa sen tässä ohjelmassa esiin. Mä en tiedä, pistäkää sieltä, sanokaa hep, jos ootte nähnyt, ja sanokaa, että never heard, jos ette ole ikinä kuullutkaan tässä. Ja jos sä kuulut siihen osastoon, joka sanoi never heard, etkä ole tätä nähnyt, niin suosittelen kyllä vahvasti, että tää kannattaa hommata käsiin. Mun tietääkseni tästä ei ole mitään parempaa versioa kuin tää Synapsen ikivanha Blu-ray sitten, mutta toivottavasti ne Synapse sitten pistäisi jossain vaiheessa sitten ton niin kuin 4K:n pihalle kyllä jo. Siellä on Never Heardia, sanoo Mikko Heinonen ja näin. Mutta siis sotaveteraanit vastaan hippit ja Sam Raimi hippiklaanin johtajana ja hulluna johtajana. Ja sitten let's go blow the shit out of something. Ne alkaa ampua sitä vajaa siinä paskassa. Sellainen viettää aikaansa nämä Vietnam-veteraanit. Verinen Vietnam-alkukohtaus
vietnamalaisen äijän pää räjähtää. Ja sitten siinä oli se hauska tappelukohtaus Kapakassa, missä sitten ne vetää kunnon wrestling-liikkeillä nämä prätkäjätkät niin kuin kumoon siitä. Niin tässä on monta hauskaa kohtausta. Ja silloin kieliposkessa tehtiin, mutta ei mikään semmoinen ihan heko, että kyllä tässä on kunnon meininkiä. Annan tälle kyllä... Kyllä mä 4 tähteä annan tällä ja erittäin ison suosituksen, että jos tää yhtään kuulosti kiinnostavalta, niin kannattaa hommata Thou Shalt Not Kill Except käsiin kyllä. Tutipuntti Santa on kyllä kuullut, mutta en oo kattonut. Mutta mites tuosta The Director's Cut Extended? Tässä on Director's Cut Extended ja siinä ei ollut kuin oikeastaan se muutama ihan aika snadit kohtaus lisää. Mä en nyt muista, olikohan se vajan ampuminen just se, koska silloin mä oon nähnyt tämän Cinemadrome-elokuvanäytöksessä. Siinä elokuvaversiossa ei ollut sitä, kun ne ampuu sen vajan paskaksi. Mä ajattelin, että vittu, aina se kohtaus on ollut tässä, koska silloin joskus Ossilla oli se hollantilainen VHS, niin siinäkin oli se kohtaus, mutta Mutta hei, tää on vaan mun case, mä en tiedä, että oliko tää oikein, mutta kyllä tässä sanotaan, että se Striker, ja tässä muuten on tässä Blu-raylla on vielä toi alkuperäinen Strikers War-versio, missä on Bruce Campbell, eli se on se niin kuin, 20 minuutin versio tästä elokuvasta, mikä tehtiin sillain niin kuin rahoittajia kosiskelee. Mä en muista, oliko Bruce Campbell nyt kuvaamassa sitten sitä... Jotain se oli kuvaamassa samaan aikaan, että se ei päässyt tähän näyttelemään. Olisiko se ollut sitten joku niinku tää Crime Wave tai joku semmonen. Mutta ihme kyllä Sam Raimi ohjaaja pääsi näyttelemään tähän. Tai tiettävästi, tai ainakin mun tietääkseni tämä on ainoa Sam Raimin iso roolisuoritus missään elokuvassa kyllä. Jep, mutta Thou Shalt Not Kill oli ensimmäinen elokuva ja tosiaan Hep sanoo Magic 69, eli Magic 69 on nähnyt tämän kyseisen elokuvan. Ja Atte, 10 kuukautta, ja se Death Wish 3, juu. Tulikos tosta muuten toi super, mä en muista, onko mä ottanut tätä huomioon ollenkaan, että jos siellä on toi... jos on toi supersäkki jäsen, niin silloin ei ole, mutta kyllä Death Wish 3 kyllä niin kuin mä kirjoitan sen manuaalisesti tohon. Mutta täytyykin tohon muuttaa sillä, että jos on tommonen superjäsen viesti, niin tarvii sen silloinkin huomioida toi. Mutta se varmaan, kun siinä ei sitä, niin sitä summaa, niin sit se ei pistä sitä listalle. Okei, mutta ei mennä siihen nyt enempää kyllä. Veikko Vahva Lager saattaa sanoa, että täytyypä laittaa tuo hakuun nostalgiasyistä kyllä. Vai oliko Moontrap? Ei, kyllä Moontrap on paljon vanhempi elokuva sitten toi. Sehän onko Moontrap, onko se tullut 90 sitten? En mä kyllä usko, että se silloin sitä oli tekemässä kyllä. Mutta semmonen oli ensimmäinen avajaiselokuva tässä meikäläisen chatissa sitten ja sitten oli toinenkin filmi, mikä mulla oli jo viime lähetyksessä, mutta skippasin sen nyt sitten kuitenkin. Minä puhun nyt, Tope Hooperin Life Force, eli tappava yhdyntä. Oho, ei väärä elokuva. Tappava yhteys sitten VHS:llä tämä, joka on muuten, mun tietääkseni, siis jos puhun paskaa, niin tää on mun tietääkseni leikkaamaton versio kyllä, tää teatteriversio, tää suomalainen VHS. Ja sitten mulla on tää uusi 4K Ultra HD Life Force, joka tuli Arrovilta tuossa keväällä sitten, ja näin. Ja hei, mä kirjoitin tohon nyt, että USA:n ensi-ilta oli 21. kesäkuuta 85, ja sitten elokuun lopussa 23. päivä elokuuta tuli Suomessa tää Life Force sitten ensi-iltaan sitten. Täälläkin päästiin ihmettelemään sitä kyseistä filmiä sitten. Life Force heittää kummitus heittää kakkosta ja Nobody heitti Rambo 2 11. Mihinkäs kohtaan toi Rambo 2 nyt sitten siirtyi? Rambo 2, eikö se ollut ollenkaan listalla edes? Rambo 2 todellakin kuuluu listalle, joo. No niin, Rambo 2 pitäisi olla listalla kyllä nyt. Ja Life Force on kyllä listalla, se on tuolla nytten kakkosena siellä sitten. Mitenkä muistin, että toikin oli listalla, mutta joo.
Mutta joo, Life Force kertoo rohkeista astronautista, jotka lähtee tutkimaan semmoista komeettaa. Siellä komeetan sisällä onkin sitten tämmöisiä syväjäässä olevia vampyyrejä, joista 3 he ottavat mukaansa. 2 on äijää ja 1 on jumalauta, mikä baby, oi jumalauta. Se muija toi saakeli, semmonen kuin Matilda May. Nämä sitten syväjäässä olevat vampyyrit sitten herää maan päällä ja niillä on semmoinen, se ei ole semmoinen perinteinen vampyyrivoima, vaan se on semmoinen, että ne imee niin kuin Life Forcen, niin kuin, se tulee semmoinen säde suusta. Ja tässä on ihan sikahyviä erikoistehosteita, siis semmoisia kunnon kasarin niin kuin semmoisia nukketehosteita ja sitten niin ihania kasarin niin kuin tämmöisiä salamatehosteita. Mä en tiedä, miksi 80-luvun elokuvissa ne salamat näyttää niin sairaan siisteiltä. Mä en sitä niin kuin vielä tänäkään päivänä tajua, mutta niissä on jotain maagista, kun ne on käsin animoituja sillä. Onko toi vähän liian iso toi Life Force tossa toi? Mä jään tänne näiden kaikkien hienojen vipstakkelien taakse kyllä. Mutta eikö toi ihan hyvä, että tässä on nämä Suomen ensi-ilta ja USAn ensi-iltapäivämäärät mukana tuossa yhteydessä kyllä. Mutta joo, Life Force on jännittävä tämmönen vähän kauhu, tai siis ei ihan vähäkään, mutta siis kauhu science fiction cocktaili kyllä. Steven Railsback näyttelee pääosaa tässä, se on se astronauttiäijä. Ja tässä nähdään myös Matilda Mayn lisäksi sitten vielä Patrick Stewart, joka näyttelee sellaista kaljupäätä, joka sitten joutui vampyyrin uhriksi. Ja se siistitti tehty sillä, että Patrick Stewartin naamasta niin kuin, suusta vuotaa verta sillain niin kuin painovoimattomassa tilassa. Se on hienon näköinen efekti kyllä. Tämä on ohjannut Tobe Hooperi sitten, ja tämä on niin kuin, kyllä mä sanon, että tämä menee Tobe Hooperin, mun mielestä Tobe Hooperin filmografiassa heti sinne niin kuin, sanotaan Texas Chainsaw Massacre, niin heti niiden perässä, 1 ja 2 perässä, niin tämä saattaisi olla. Vai tuleeko jotain mieleen, mikä olisi Tobe Hooperilta vielä parempi? Ei se kyllä oikeasti kauhean hyviä filmejä tee. No okei, Poltergeist, joo. Poltergeist, mutta sekin on vähän debatable, että onko se oikeasti Spielbergin ohjaama vai oikeasti täysin Hooperin ohjaama. Mutta ei nyt mennä siihen. Joo, ja lopussa sitten nämä oliot sitten täällä rynniin tänne Lontoon kaduille. Ja siis tästä näkee, että tässä on iso budjetti. Tämähän oli siis sellainen Cannon Groupin semmoinen tuotannon niin kuin lippulaiva, että ne niin kuin ajattelivat, että okei, vittu, tästä tulee isompi kuin Star Wars, tämä tulee hirveä hitti oleen. Ne pisti ihan sikana rahaa tähän. Mä en muista nyt, sitten tästä on vähän aikaa, mä katsoin nämä dokumentit tuossa, mutta muistaakseni tämä oli siis kiistatta Cannon Groupin kallein elokuva siihen mennessä. Se maksoi ehkä joku 20 miljoonaa. En ole ihan varma tästä summasta, mutta kiistatta kallein elokuva kyllä. Ja tämä floppasi ihan sikapahasti, koska nehän sitten jotenkin niin kuin muutteli sitä USAn ensi-iltaa varten sitten, että tässä on itse asiassa molemmat versiot tässä Arrowin videossa, se Director's Cut ja sitten toi Theatrical Cut. Mutta ymmärtääkseni, mä oon aina luullut, että sitä on leikattu alastomuutta. Nimittäin tämä Matilda May, se on melkein koko ajan tässä alasti ja malauta mikä bosat kyllä, niin se on koko ajan alasti tässä, niin mä luulen, että sitä on leikattu sitä alastomuutta, mutta ilmeisesti ei ole, että se on muutettu niin kuin sitä alkukohtausta sillä lailla, että siinä ei ole alussa mennä sinne avaruusalukselle, vaan se jotenkin takaumissa esitetään se alukselle meno sitten, mikä kuulostaa tosi paskalta, eikä yhtään tähän sopiva. Niin ja musiikki on muutettu. Tässähän oli oliko se Henry Mancinin musical score, mikä on tosi massiivisen kuulonen kyllä. Oliko se Henry Mancini, siis tosi tämmönen massiivisen kuulonen orkesteriskore. Se kuulostaa ihan sikahyvältä. Mä en nyt osaa hyräillä sitä, mutta niin kuin, hyvät musiikit, hienot tehosteet, Matilda May, hyvää toimintaa. Ihan top notch kamaa kyllä. Mä sanoisin, että kyllä tää on helposti 4 tähteä, ehkä jopa ehkä vähän enemmänkin sitten kyllä. Matilda May on upea alasti koko leffan, siellä Ossi niin sanookin. Ehdoton suositus kyllä meikäläiseltä tämä Life Force sitten, ihan joka kotiin kyllä toi. Tuota ei voi katsoa vaatteet päällä, ei kun Life Force on kyllä jännän ja kiihottava pikkuteinen, todellakin kyllä. Paskahanska heittää taas jokia. Mustalaisversion Life Force. Ne rullaa alien aluksen siinä. Joo.
Tykkääkö Ville Salmiakki namujaisvehnä? No joo, kyllä mä tykkään. Kyllä salmiakki on aika hyvä. Ei mitään vikaa niissä. Mikael Westerin sanoo, kyllä VHS:n kannat on vaan kauniita. Miksi mun viestissä joka toinen menee läpi ja toinen ei? Sano, että ei ole jäseniä, ei voi lähettää chat-viestiä. No siis sun pitää olla kanavan tilaaja, mutta ei se maksa mitään. Siis ei ole kyllä mitään vaatimusta siitä, että pitäisi olla kanavan jäsen. Mutta tilaaja pitää olla. Et sä pystyisi lähettämään yhtäkään viestiä, jos et sä olisi tilaaja kyllä. Siis mä en osaa sanoa. Sori, mä en osaa sanoa tätä. Onko sä varmasti No kai sä nyt varmaan oot kirjautunut sisään, kun sä pystyt kirjoittamaan kyllä. Muistatko nähtiin viikolla? Ukkosta mun kanava tuli 3. Joo, siis oltiin siinä istuskelemassa terassilla siinä keskiviikkoehtoona, niin Pekka Hilden tuli ohi siitä ja sanoi, kättä päivää, morjesta. Sä olit menossa jakaan postia siitä, niin joo. Mutta joo, hei, onneksi olkoon 300 tilaajasta sitten ja täytyy katsoa, jos teillä tulee seuraava live-lähetys. Mitä sä puhuit, että ootte siellä vetänyt semmoista. Juhani Mäki-Ainali on 36 kuukautta ollut Supersäkki jäsenä. Hyvä meininki ja 241 katsojaa. Painakaa tykkää. Ja jos on joku kaveri, joka ei tilannut kanavaa, niin tilaa kanavaa. Mä en osaa sanoa Mikael Wester, mikä voisi olla vikana, mutta ei pitäisi kyllä olla mitään vikaa ainakaan täältä suunnasta kyllä. Ei mitään semmoista, että pitäisi olla jäsen kyllä. Ja Jamo Salonen on 59 kuukautta tukija jäsenenä. Jep. Hei, pysytään vielä Arrow-video-hommissa. Ja tämähän oli, jos näitte mun unboxauksen, niin unboxautiin sitten tämän kyseisen elokuvan Larry Cohenin The Stuff. Ja sai USAssa ensi-iltaansa 14. kesäkuuta 85. Tää on ollut varmaan vähän pienemmän budjetin elokuva. Mä luotetaan joku ollut tämmönen siis 42nd Street ensi-ilta sitten, koska tää on Larry Cohenin elokuva. Ja voi vitsi, mistä hän tässä aloittaisi? Siis mä oon nähnyt tämän vaikka kuinka monta kertaa, ihan pikkuvesselistä lähtien. Ja hei, ainakin IMDb-tietojen mukaan tää tuli videolla 88. Mä vähän epäilen vuotta kyllä, että mä veikkaan, että se Stuff VHS on kyllä tullut, mä veikkaan, että niin kuin 86 tai 87. Mutta näistä VHS-ajoista ei ikinä tiedä, että koska mikäkin on julkaistu. Mutta any case, tässä on sairaan supersiisti The Stuff. 4K Ultra HD. Ja hauska juttu, että siis mulla sitä VHS ei ole, vaikka joskus mulla oli, mutta sit mä olin niin tyhmä, että mä ostin DVD, siis se oli joskus DVD alkuaikoina, mä ostin DVD, ja sitten mä ajattelin, joo, vittu mitään VHS enää tarvii, ja vein sen johonkin vaihtoon tai jotain kyllä. Joo. Mutta The Stuff on ihan loistava filmi. Tässä Michael Moriarty näyttelee Moe Rutherford, 'cause he always want Moe. Se on sellainen teollisuusvakoja sitten, joka pestataan sitten tutkimaan, että mistähän tää tämmönen uusi supersuosittu jälkkäri The Stuff koostuu. No, Michael Moriarty Moe sitten hyvin nopeasti saa selville, että saakeli, eihän sitä tehdä mistään, vaan tää paska pulppua suoraan maasta. Se on sellainen kaivos, mistä sitä tulee maan sisältä sitten. Ja mä tykkään, että tää on niin kuin mun suosikki alkukohtaus. Se filmi alkaa. Mies kävelee kaivosalueella, sataa lunta ja sitten, hei, what's that? Se katsoo siellä maasta pulppua jotain valkoista ja sitten menee kattoon siellä, pistää sormet. Tasty! niin kuin. Siis mies, joka työskentelee kaivoksella, niin varmaan tietää paremmin, että siis jos maasta pulppua jotain, niin älä nyt ensimmäisenä maista sitä. Mutta tää äijä maistaa sitä ja se on niin kuin ilmeisesti vitu hyvä. Se tulee tosi suosittu niin kuin ympäri Amerikan. Mutta sitten siinä on semmoinen pieni ongelma, että tämä, kuten, mä en tiedä, onko tämä suomenkielistä nimeä ikinä käytetty, mutta se oli tuolla, oliko se IMDb:ssä luki, että murhaavaa mössöä, mikä on tosi hyvä suomennus kyllä, I like it. Mutta niin kuin, siis kun ihmiset syö tätä hullun lailla, niin sitten se sieltä sisältä kaluaa ne ja ottaa niin kuin aivot valtaansa. Ja tässä ei ikinä oikein selitetä, että mitä tämä Stuff yrittää tehdä sitten. Onko se joku
yrittääkö se vallottaa maailmaa, vaan näyttää siltä, että se niinku haluaa vaan aiheuttaa vitusti kaaosta. Ja tässä oli joku haastattelu, ja siinä on ihan mielenkiintoinen teoria siitä, että Staff ilmeisesti joku maapallon niinku puolustuskeino, mikä on suunniteltu nimenomaan tappaan ihmiset sitten maan päältä pois, kun ne on saastuttanut maapalloa niin paljon. Mutta se on ihan hyvä, että tässä ei ikinä selitetä, mikä se on. Tässä on ihan hauskoja erikoistehosteita, mukaan lukien se, että tyynystä tulee staffia, ja sitten se äijä niin lentää sen mukana niin kattoo kohti, ja sitten se sytytetään palaa. Ja sitten on semmoisia kohtauksia, missä niin leuat aukeaa sillä ihan vitu suureksi, ja sitten sieltä tulee staffia niin suusta tällä pulppua tällä. Siis klassikkoelokuva, mä oon nähnyt vaikka kuinka monta kertaa, tää on hauska, tää on nokkela, tää satirisoi paljon tämmöistä konsumerismia ja roskaruokakulttuuria. Tää on tosi monitasoinen ja monisyinen elokuva, vaikka päällepäin tää näyttää, että tää on tämmönen B-luokan monsterihorrori, mutta kyllä tässä on mun mielestä niin kuin, tällä takana on kyllä niin kuin paljon suurempaa logiikkaa kyllä ja paljon suurempaa sanomaa kuin mitä tämä päällepäin antaa ymmärtää. Ja tämä on itse asiassa semmoinen leffa, mistä niin kuin olisi tosi hauska nähdä niin kuin joku remake. Ihan, hei, siis sori kun sanoin näin, mutta niin kuin musta tuntuu, että tässä aiheessa on paljon muutakin niin kuin vielä käsiteltävää kuin pelkästään tämä. Ja tosi harmi, että ei tämä saanut ikinä jatkoa. Ja mä väittäisin, että tämä on Larry Cohenin kyllä parhaimpia filmejä kyllä tämä The Stuffi kyllä. Se piti sanoa sitten, mikä oli ihan sikamahtavaa tässä, tässä Arrow-videon julkaisussa, mikä yllätti mut totaalisesti, kun se julkaistiin tai ilmoitettiin. Tässä on nimittäin 2 tunnin versio tästä Stuff-elokuvasta, pre-release-version, Blu-rayna. Kuvanlaatu oli tosi hyvä, mutta siis keskitytään tähän Blu-ray-versioon, elikkä siis mä ihan oikeasti katoin saman aikana Stuffin 2 kertaa. Katoin ensin sen theatrical-versio ja viilistelin vanhoja juttuja. Ja sitten mä katoin tämän pitkän versio. Siinä on paljon niin kuin uusia juttuja. Esimerkiksi tämä Moe ja sitten se muija, mikä on se mainostoimiston muija. Niin sitten niin kuin semmoinen rakkaustarina on siinä paljon enemmän, mikä ei mun mielestä ehkä toimi kauhean hyvin, eikä kuulu tähän elokuvaan kyllä mun mielestä. Ja lisäksi sen killi, kun se rikkoo siellä niitä stuff-purkkeja siellä supermarketissa, niin näytetään se pitkä pätkä sitä, kun sen perhe menee hakemaan sitä sieltä putkasta. Ja se on tosi kummallista huumoria siinä kohtauksessa. Mä en tajua, mitä siinä on haettu. Se ei sovi tähän. Ja oli siinä lukuisia muitakin kohtauksia. Erikoistehosten jaksot oli niin kuin, ei välttämättä niin kuin pidempiä, mutta vähän niin kuin erilaisia kuvakulmia käytetty. Sillain. Ne oli kyllä mielenkiintoista nähdä. Mutta nämä oli ne keskeisimmät asiat, mitä mä tästä bongasin kyllä. Joo. Siis oli mielenkiintoista nähdä näitä lisäkohtauksia, mutta kyllä mun mielestä Stuffin vahvuus on ehdottomasti se, kuinka niin kuin nopea-tempoiseksi on leikattu tässä niin kuin theatrical-version muodossa. Sehän on vaan pikkusen yli 80 minuuttia. No okei, tässä lukee 87, mutta siis tosi tehokkaasti leikattu elokuva kyllä. Ja 119 minuuttia lukee, että se oli se pre-cut-versio, pre-release-versio sitten, mutta oli ihan mielenkiintoinen kuriositeetti nähdä se pitkä versiokin tästä kyllä sitten, ilman muuta. Ehdottomasti suosittelen Stuffia kyllä ja helposti 4 tähteä kyllä tällekin elokuvalle kyllä. Yes. Siitä tuli pitkä pulputus Stuffista, mutta kyllä se mun mielestä Stuffi sen ansaitsee. Onko siellä mitä kommentoitu Stuffia? Ainakin Tutiputti heittää 10 € ja kohtana Larvanosta vuoden 85 parhaimmat lopputekstit Howling 2, Tirpa, Werewolf Bitch. Todellakin, I see what you did there. Joo, ja siis tosiaan niin puhutaan sitten Howling 2 sitten. Ei välttämättä tässä lähetyksessä, mutta niin kun puhutaan lisää siitä. Elokuvaprojektori on päivittänyt Stuffin 4K. Katoitko elokuvaprojektori kyseisen julkaisuun sitten? Maapallolainen Santa Quiet Earth ja Breakfast Club on yksi parhaita 85-leffoista. Joo, hei, mun täytyy seuraavaan lähetykseen kyllä toi Quiet Earth katsoa, koska siis mä oon nähnyt sen monta kertaa ja se on vitu hyvä filmi. Se on vaan jotenkin, se on australialainen filmi, se aina jotenkin vaan unohtuu, mutta täytyy muistaa se todellakin kyllä. Te Sampuli sanoo, että heti tulee hyvää matskua katselulistalle. Oh yeah, no niin. Hei, tosiaan aina pitäkää kynät ja paperit esillä, kun katsotte näitä lähetyksiä. Ja varsinkin näitä 85 vuoden lähetyksiä, koska niin kun täällä saattaa saada hyviä vinkkejä
mitä katsella sitten. Jos ootte samanhenkisiä katsoja kyllä. Hei, ensimmäinen arvonta! Raatteen tie. Vai Tali Ihantalo, se sieltä alkaa sitten? Kumpi on verisempi? Ei se mitään. Tämä tulee olemaan totaalista Terminator-teurastusta sitten. Eli kaikki on mukana nimellä kaikki. Te Sampola, Tuti Puntti, Heppo, Jamosolen, Juhani Mäkäinen, Kummitus, Nobody, JJ, Mikko Heinen, Timo M, Villi Komonen, Janne S, Oisku, Ghost Dogi, Inspektori P, Freakasoid, Te Sampola ja Niko 75. Siellä on paljon hyviä nimiä. Ja nyt se alkaa. Nyt se lähtee Terminator-teurastus. Terminator sotasairaalan teurastu kyllä jo. Ja sota on sytytetty! 85 vuoden talvisota on kakkososa paluu menneisyyteen. Siellä jätkää kuolee niin saatanasti. Siellä Putinin pyssyt ei vaikuta yhtään mitään millekään paskalle. Vaikka kuinka menis Alaskaa hattu kourassa anelee saatana armoa. Ei saatana. Täältä ei armoa todellakaan anneta saatana. Sieltä tulee vittu B57 pommikone. B58 vittu sieltä pudottaa niin paljon satana napalmia niskaa. Tän Raatteen tiekin raikaa niin perkeleesti sieltä. Se Ghost Dog on vielä se Dois kyllä Niko 70. Kyllä siellä varmaan Niko saattaa voittaa, siellä Niko, kaksi Nikoa kyllä, oi vitsi, 1 Niko ja 2 Oisku siellä, ei saakini Niko, mutta Oisku ja Mikko Heinonen siellä taistelee viimeiseen mieheen kyllä niinku, ei siellä saatana sota on sytytä, Oisku aina mennä tulta munille, Mikko Heinonen pidä pintasi, oi. Täytyy jäädä viskiä välillä, että pystyy puhutaan täysillä. Yytän täysiä! 85 vuoden ensimmäinen voittaja on taitaa olevan Oisku! Kyllä se on Oisku! Ei tippuu saatana Raatteen tielle. Rambo ja Kommando. Oisku on sama mies. Tippuu napalmia kuin tarantulan perseeseen. Joo, tarantulan päälle pudotti Clint Eastwood napalmia kyllä. Hyvä, Oiskulle annetaan ensimmäinen voitto ja ottaako Oisku trash-videoa tai filmipakettia? Sen saa ihan omin sanoin sanoa sitten Mutta jos voi laittaa viestinäkin, voi laittaa myöhemmin viestiäkin kyllä siitä sitten. Jep, mutta joo. Mennään eteenpäin staffista sitten. Oh yeah. Elikkä. Sitten. Joo. Itse asiassa, hei. Kyllä tulee hyvää filmiä nyt taas. Mutta ei ole mikään, kato kun on niin hyvä filmivuosi, niin pelkkää kultaa tulee. Kyllä. National Lampoon's European Vacation tai suomenkielisellä nimellä Mieletön kesis. Ai. Clark Griswold ja perhe palaavat tässä hullun hauskassa kesälomafarssissa sitten, kun se alkaa siitä, kun Griswoldin perhe on tässä Pig in a Poke televisiovisassa, mikä on huvittava visa. Siinä se juontaja kourii sitä Clarkin vaimoa ja tytärtä siinä. Se on selvästi semmoinen en mä tiedä, joku sexual offender kyllä tää. Se nauratti mua heti ja sitten se Pig in a Poke, ne marssi kyllä. Joo. Ai ja siellä sitten nyt otetaan pieni juomatauko. Niko Santa lisää stuffia pullosta, Rocky 4. Pistetään lisää stuffia pullosta sitten. Lynchburgin Tennessee stuffia. Elkeen lasketaan seuraavien eliittisotilaiden joukkoon. Joo. Ne voittaa siitä kisasta sitten Euroopan matka ja sitten, koska edellisessä osassa ne oli valloittanut Amerikan mantereen, niin nythän mennään vanhalle mantereelle sitten. Matka alkaa ensin Lontoosta, missä ne tapaavat Mel Smithin esittämään erittäin vastenmielisen tämmöisen hotellivastaanottaja. Ja myös Erik Idle, jonka päälle ne ajaa sitten autolla ja verta ruiskua ranteesta. Se on hauska kohtaus, se oli mun suosikki lapsosena. Sitten ne menee siitä sitten Ranskaan. Sekoileen sinne Eiffeltornille, koira lentää sieltä alas. Ja sitten menee Saksaan, missä ne menee vahingossa väärille sukulaisille kylään. Ja sitten ne menee lopulta Italiaan, missä käy ilmi sitten, että varastoitussa videokamerassa olikin sitten Clarkin ja sitten sanoisin mikä toi vaimon nimi. No mitä esittää ihana Beverly D'Angelo, niin sen Evelyn.
Ellen Griswold, niin ne oli kuvannut pornofilmin, niin se oli sitten Italiassa julkaistu sitten, ja Ellen on päässyt oikein julisteeseen siihen. Hirveä sota tulee siitä jo. Joo, siis tää on niinku lähinnä niinku erilaisia kohtauksia, erilaisia sekoilukohtauksia, kuten hyvässä Chevy Chase-komediassa kuuluukin. Mutta siis tää toimii sen takia tosi hyvin mun mielestä, koska siis Chevy Chasella on kyllä tämmöistä komediakarismaa enemmän kuin tarpeeksi. Ja lisäksi heidän kemiansa siis Beverly D'Angelo'n kanssa toimii tosi hyvin kyllä. Ihan joka elokuvassa kyllä, mitä mä oon näistä, mä nämä kaikki nähnyt kyllä joo. Ja on tässä monta hauskaa juttua, kuten justiin se Mel Smith ja Eric Idle ja sitten se perheen tapaaminen, että ketä helvettejä nämä on, niin kun ne vanhukset ei yhtään tiedä, että ketä nämä tyypit on siinä. Monta ikimuistuttavaa kohtauksia. Se oli hauska, siis mä oon joskus nähnyt tämän, olikohan Matchillä sitten joku filmiltä nauhoitettu versio siitä, ja siis mä luulen, että tää on niin kuin ainoa elokuva. Ei mulla ole aavistustakaan, että tää on niin kuin joku sarja. Sitten myöhemmin kuulin, että hei, tiedätkö, että siitä on semmoinen niin kuin joululoma? Ai saatana, se pitää nähdä. Sitten joku sanoi myöhemmin, että hei, tiedätkö, että siitä on semmoinen niin kuin, tiedätkö, ykkösosa, mikä on tehty paljon aikaisemmin kuin tämä, että se on niinku siellä Amerikan mat. Voi jumalauta, eli tämä on trilogia. Okei, mä tiedän, että se on se Vegas-elokuva, se muuten tässä Blu-raylla se Vegas, mutta se Vegas-filmi on kyllä ihan paska sieltä. Täytyisi kyllä katsoa uudestaan, mutta muistaakseni on tosi heikko kyllä. Mutta nämä 3 ensimmäistä Griswold-perheen elokuvaa on mun mielestä kaikki ihan loistavia kyllä. Kyllä se ensimmäinen taitaa olla paras, tai sitten joulu, mutta ihan oikeasti, ei mun mielestä, vaikka tää saa yleensä paskaa ihmisiltä, tää mieletön keisis, mutta ei tää mun mielestä yhtään huonoa, ja kuuluu ihan hyvin kyllä sarjaan kyllä tää ihan hyvin. Ja tässä oli kivoja tisuja kanssa oli sitten kyllä tässä. Joo, ja ei katos Niko, tässä on kunnon molokantinen, ai että on kyllä Warner Home-videon kunnon molo, ja täällä on kunnon oikein tämä alkuperäinen mieletön kesis, tämä vuokrauskortti sitten löytyy täältä. No en mä 4 tähteä anna, mä antaisin ensimmäisen 4 tähteä. Mä annan tälle 3,5 tähteä kyllä. Ihan hauska elokuva ja aina tämmönen, ainakin mulle kamalan nostalginen elokuva. Vitsi kun olisi vielä semmonen, että mieletön kesis 2, matkalla Suomessa niin kuin tai Pohjoismaissa ja ai. Griswoldit tulisi käymään vaikka tuolla joulupukin pajalla Rovaniemellä ja jotain semmoista, olisi kyllä hyvä. Mutta hei, te Sampola heitti 10 €, Fright Night, nostellaanpa vähän tätäkin ylemmäs tuolta pohjamodista. No niin, Fright Night luulisi olevan listalla, joo, siellähän se näkyy 15 paikkeilla. Kiitos tosi paljon te Sampola ja Niko, kiitos kaikille superchattajille kyllä. Onko nähnyt Christmas Vacation 2? En oo, mutta on tietoinen, että siitä on se semmonen, mä en muista kuka siinä näytteli. Oliko siinä se, sitten siitä on se myös spin-offi, se My Cousin Eddie. Onko se Christmas Vacation 2, se missä Eddie seikkailee omassa filmissään? Tää on ihan, ja siis, okei, mä tykkään tästä molokansi ensinnäkin, ja siis hieno alkuperäinen taide, siis mä en tiedä, silloin osattiin tehdä niinku hienoja kansitaita. Mihin tää sakeli fokus on taas hävin? Missähän tää fokus on jossain hevon perseissä taas? Mä koitan, jos tää sais tarkennettua tuohon vähän lähemmäs sitten. Hei, kyllä se fokus pitäisi olla ihan oikein. Niin. Noin. Hieno kansi. Hieno kansi, joo. Kyllä. Mieletön kesis 2, matka Hervanta. Vuoden 85 parhaat DVD-minut on kyllä ehdottomasti Rambo 2 DVDs. Joo, eikö siinä ole aika meluisat DVD tai noi menut? Joo, okei, toi Randy Quaid on siinä
Mikä on, Ville, paras leffa soundtrack sun mielestä? Tuli mieleen Rocky 4, joka on 85 leffa. Kyllä se on 85 leffa ja siinä on kyllä kova soundtrack. Ajaa, Speden 4K-elokuvat hävisi yhtäkkiä YouTubessa. Mun piti puhua tästä niin tänään vielä. Päästään tuohon Uno Epsaniassa filmiin, niin puhutaan siitä Speden 4K-leffoista. Vai niin olikin, että ei se ollutkaan ihan sillä, että saa kuka tahansa niin julkaista mitä tahansa niin YouTubessa, tiedätkö, että niin saattaa olla, että MTV pistää sulle copyright claimin kyllä. Joo, mutta mennään heitä eteenpäin, toi on kyllä hyvä filmi, suosittelen komediasta ja mä pyrin ottaa näihin lähetyksiä, saa laidasta laitaa, ettei ole pelkkää actionia, ei pelkkää kauhua eikä pelkkää mitään, vaan vähän laidasta laitaa. Mutta kuitenkin jatkamme komedialla, kyllä. Poliisiopisto 2. Ensimmäinen komennus. Tämä on listalla tällä hetkellä numerona 2, siis numero 8 ja toisiksi viimeisempänä. Ja tästäkin mulla on sikahieno ei Marveli, kun Warnerin julkaisema. Ei ole molokantinen, mutta kuitenkin Warnerin molokoppanen kyllä kuitenkin, isokantinen versio sitten. Ja USAssa sai 29. maaliskuuta 85 ensi-iltansa ja sitten elokuun toinen päivä sitten täällä Suomessa sitten sai ensi-iltansa. Eli hyvin yksinkertaisesti juoni tässä elokuvassa menee sillä lailla, että poliisiopistosta on valmistunut uusi porukka ja sitten siellä semmoista kaupungin osaa vaivaa tämmönen rikosaalto sitten, kun sieltä tää punkkarilauma herättää kauhua sitten, joo. Mä en tiedä, oliko sillä joku nimi, sillä varmaan oli joku nimi tällä äijällä, joka esitti se ei lue edes tässä takakannessa sitten, mutta siis toi Bobcat Goldthwait näyttelee tätä punkkaria ja siis mä muistan, mä oon niinku ihan kiluna nähnyt tän ja mä elävästi muistin, että kuinka siisti oli se sen punkkarin, tiedätkö, niinku se eläintarhan raunioihin rakennettu beissi ja sillä oli se elokuvateatteri, mihin oli niinku rakennettu sinne luolaan se drive-in teatteri. Mä otan isakeli, kun olisi siisti, jos olisi tommonen maja tällä ja no, se punkkarilauma sitten kylvää sitten tuhoa ja terroria täällä sitten kaupungin osassa, mikä se nyt nimi olikaan. Ja totta kai sitten tämä poliisipäällikkö siellä kaupungin osassa sattuu olemaan veli sitten tälle poliisiopiston johtajalle ja soittaa sitten paikalle sitten, että voitko auttaa? Ja sitten se kyllä voin, että lähetetään uusia kokelaita sinne paikalle ja tämähän johtaa sitten erilaisiin sketsiin sitten, mitä siellä nyt ikinä voidaankin tehdä sitten poliisit ja rosvot aiheesta sitten, joo. Kyllähän, siis jos tykkäät ensimmäisestä poliisiopistosta, niin kyllä varmaan tykkäät tästäkin. Sama menu oikeastaan jatkuu. Ainoa, että tässä oli vaan vähän erilaisia hahmoja. Tässähän ei ollut sitä ensimmäisestä osasta tuttua se, onko se Eugene Proctor vai kuka se äijän nimi oli? Se joka oli se kusipää, se poliisiopiston se kappari siinä. Sori, mä en nyt muista sitä nimeä, mutta siinä on se eri äijä on sitten toi Musley vai Muhuma. Itse, olisi pitänyt melkein kirjoittaa ne olisi pitänyt kirjoittaa ylös, mutta siis periaatteessa sama hahmo, mutta eri niminen ja eri näytteli. Ja sitten se, mikä harmittaa tässä, niin tästähän puuttuu kokonaan Leslie Easterbrook, että kyllä te tiedätte, kestä mä puhun, niin, niin sehän ei ole tässä osassa ollenkaan sitten. Joo. Ja hei, siellä Paskahanska se sanoo, mä olin tähän tulossa. Siis aivan sika hyvä loppumusiikki, siinä kun se alkaa ne mellakat siellä lopussa, tai siellä ollaan siellä niinku siellä kaduilla, kun ne etsii niitä rosvoja siellä, ja sitten siellä ollaan siellä tappelemassa siellä eläintarhassa, se on ihan sika hyvä se biisi. Siis Japenkin kanssa ollaan puhuttu tästä, että vitsi kun on hyvä biisi, että kun sitä ei niinku löydä mistään. Se on YouTubessa, mutta kun se ei ole niinku, sitä ei ole soundtrackina missään, se on vaan se pätkä, mitä elokuvassa on. Ja toinen, missä on, siis seuraavassa poliisiopista kanssa se, missä ne menee vesiskootterilla, se on ihan vitu hyvä biisi, kun ne menee siellä, ajaa siellä, tiedätkö, siellä järvellä sillä vesiskoottereilla, niin se on kans ihan vitu hyvä biisi. Mutta
Ei ole mitään parempaa versioa niistä sitten saatavilla. Ja se on tosi harmi. Tää on niin kasarikomedia kuin vaan voi olla. Ja tässähän taisi olla vielä niin kuin, oliko tässä oli nopeasti tissikin vilahti siellä uimarannalla sitten. Ja tämmönen niin kuin, ei tää taida R-rated enää olla. Muistaakseni ensimmäinen oli R-rated, mutta tää ei taida enää olla. Mutta hyvin, tää on niin ehkä ikoninen kasarikomedia kuin vaan voi olla. Ja totta kai Blue Oysterinkin nämä kaverit siitä sitten eksyy, kun ne jahtaa niitä yksiä tyyppejä. Sitten ovet meneekin ja se on niinku huumorin aatelija kyllä. Ja täytyy aina tässä mainita tää, että kuinka aivan mahtava tää Blu-rayn kansi on, että siis mä tykkään tästä. Tää tulee mieleen, että tää on joku puolalainen taideelokuva tai joku semmonen. 2 euroa kirpputorilla sitten maksettu tästä boksista, missä on siis kaikki poliisiopistot Blu-rayna sitten. Joo. Mutta joo, kyllä mä annan 3 tähteä. Ihan hauska komedia kyllä on. Ei nyt kannata turhaan nyt odottaa mitään älyttömän mieleenpainuvaa, mutta hauska siitä huolimatta. Tosi hauska. Mutta hei, sieltä Kimmo Vaintola laittoi 5 euroa. Hyvä Kimmo, kiitos paljon, olet mukana arvonnassa nyt sitten isommalla panoksella. Ja sitten JK heitti 5 euroa myös. Moro, olen eilen kaverin kanssa käytiin katsoa Weaponsia. Molemmat tykkäs. Alright, hyvä kuulla. Mä ainakin tykkäsin Weaponsista tosi paljon ja kävin eilen kattoon ton Bring Her Back. Siitä tulee tiistaina video. Huomenna varmaan jäsenille jo sitten. Että kannattaa tilata tai olla Videospace-kanavan jäsen, niin näkee ennakkoon noita sitten kyllä. Yes. Hyvä pätkä Poliisiopisto 2, vaikka kuume sahalee, sanoo Tane. Kallahan oli Leslie ja Kallahan on Clint. Joo, kyllä. Tosta on kuulemma tulossa remake. No siitä on vähän puhuttu vaikka kuinka pitkään. Tulkoon vaan sitten. En uusi Poliisiopisto enää ikinä. Viime kerta Ysärillä. Ja ainahan tulee, jos joltain, siis 4 tulee yleensä aina joka kesä, mutta en mä tiedä, onko tänä kesänä tullut Poliisiopisto. En mä kyllä ole seurannut televisio-ohjelmia. Meillä oli toi sähköremontti täällä, niin siis nyt toi mun television pistorasi on vähän eri paikassa. Mulla ei todellakaan ole niin pitkää johtoa, että se ylettyisi tuolta telkkarista tuohon. Eikä ollut kyllä mikään kiire hommata semmoista johtoa, että pääsisin katsomaan kyllä televisio. Ja Kalifornian Jani sanoi, että Bring Her Back oli aika järkyttävä. En tule katsomaan uudestaan, enkä halua masentua liikaa. No se oli kyllä todella melankolinen elokuva, täytyy sanoa kyllä. Ykkösessä on ne uimaranta, siis ei. Mä kiistän tämän tutipuntti, koska mä just katoin sen, tai muutama viikko sitten katoin sen. Ja mä ihmettelin, että vau, hei, tässä oli tissit. Se on se, kun Mahomo ajaa sillä rantakirpulla siellä. Se on saanut pestin rantavartijana. Niin se ajelee sillä rantakirpulla ja sitten ne yhdet muijat nousee sieltä hiekalta ja tissit roikkuu siinä paljaan. Näyttää siltä, että Poliisiopistoja tulee liian vähän televisiosta sitten, että menee filmit sekaisin kyllä. Joo. No niin, mennään eteenpäin. Ja nythän on ensimmäinen segmentti ohi, joten mennään sitten uutisia, maailman uutisia, huomio. Tää on siis segmentti, jossa elokuvien lomassa sitten mä käyn joitain tiettyjä uutisotsikoita vuodelta 85 läpitte, ja nythän on vuorossa sitten, mä kävin elokuun loppu sitten näitä juttuja läpitte, ja täytyy sanoa kyllä, että todella kummallinen aika siis, jos mietitään lentokoneonnettomuuksia. Check this out. Eli kesäkuun 14. päivä TVA-lento 847, 153 matkustajaa Ateenasta Roomaan oli Hizbollahin terroristijärjestön kidnappaama tai kaappaama, ja sitten yksi USA Navy officer ammuttiin siellä, kun se yritti vapauttaa sen poika.
Ja tämähän tapahtuma muuten oli innoittajana sitten seuraavan vuoden elokuvalle Delta Force sitten. Se varmaan vähän ottaa vapauksia toi elokuva tästä, mutta niin kuin kuitenkin pointti oli sama. Mutta lentokonekaappaus oli 14. kesäkuuta. 15. kesäkuuta, arvakkaa mitä tapahtui. Studio Ghibli, animaatiostudio, perustettiin Tokiossa. Mä en tiedä sitten mikä niiden eka elokuva on. Mä en ole mikään suuri Studio Ghibli-fani, mutta kertokaapa mulle chattiin, mikä on Ghiblin ensimmäinen elokuva ja kannattaisiko se semmonen katsoa sitten. Kuinka pitkä arvonta tää on Videospace? Mikä arvonta nyt? Tää on nyt ohjelma nyt. Nausikaa taitaa olla aika. Kannattaa todellakin katsoa. En oo kyllä kattonut. Ghibli-leffoissa on hyvä, kun on suomidubikki. No joo, sit mä en katso, jos on suomidubilla. Ei vitus. Mutta sitten, ei ehkä ihan niin mieltä yleltävä seuraava uutinen on, mutta 23. kesäkuuta Air Indian lennolla 182 Boeing 747 räjähti 10 000 metrin korkeudessa Atlantin valtameren yllä ja ei varmaan ole vaikea arvata sitä, että kaikki matkustajat kuolivat, 329 ihmistä ja miehistö. Ja tiedättekö mikä syy oli tässä? Terroristi-attentaatti sitten, että pommi räjäytti sen sitten, joo. Että hienoa. Sitten 10. heinäkuuta Ranskan tiedustelupalvelun agentit räjäyttivät Greenpeace-aluksen Rainbow Warriorin Aucklandissa, Uudessa-Seelannissa. Alus oli ollut matkalla Tyynelle valtamerelle Mururoan atollin alueelle, jossa Ranska suoritti ydinkokeita, eli ne yritti mennä estää niitä, mutta nämä sitten räjäytti nämä salaisen palvelun miehet sen sitten. Jos mietitte, että mistä tulee tämä Rainbow Warrior-juttu, niin tässähän siinä on juttu kyllä. Pilottien kuultiin huutavan "Do not redeem, sir". Onko toi joku tosi juttu soisoos? Mitä toi tarkoittaa? Redeem what? Kymmenes heinäkuuta, jälleen kerran. Siis tää on ihan uskomatonta. Aeroflotin lento 5143 crashasi lähellä Ukrutshua, Uzbekistania, Soviet Union, eli Neuvostoliitossa. Kaikki 200 ihmistä kuoli. Mitä? Tää on jo 500 ihmistä kuollut lentoonnettomuudessa kesäkuussa pelkästään kyllä. Oi jumalauta, Thunderbolt! Paljon hyviä leffoja, mitä voisi nostaa esille todista ja Viltävä terä Yönselkä jne. Ääni menee kuitenkin autokoulun apuluokkaleffalle. Kolahti silloin skidinä kasalle. En ole sen jälkeen nähnyt. Mä en ole ikinä nähnyt, mutta tiedätkö mitä? Mulla on VHS siitä ja te, hyvä herra, lunastitte juuri sille paikan sitten, että se pitää olla seuraavassa 85 vuoden leffat lähetyksessä. Kiitos tosi paljon, Thunderbolt. Se on varmastikin siellä sitten listallakin. Autokoulun apuluokka menee heti, onko se 7. sitten lista? Lista alkaa jo koveneen kyllä, lista alkaa koveneen, perhana. Hei, elokuvaherra kävi katsomassa Nobody 2 leffa. Mä haluan nähdä to. Täytyy Apassille ehdottaa, että mennäänkö kattoon. Pitäisi katsoa se ensimmäinen Nobody ja sit menis heti perään kattoon se Multa löytyy 4K:na se ensimmäinen Nobody. Mä tykkäsin kyllä tosi paljon. Siis, että vaikka se on tämmöistä nyky John Wick actionia, mutta siitä huolimatta tykkäsin kyllä tosi paljon. Sitten jälleen kerran uutisissa, siis tragediat sen kun pahenee. Siis oikeasti Suomessa järkyttävää. 12. heinäkuuta 85. Tangomarkkinat järjestettiin ensimmäisen kerran. Tango-kuninkaaksi valittiin Kauko Simonen Rovaniemeltä. Kuka olisi tiennyt tämän pienen nippelitiedon? Kauko Simonen Rovaniemeltä. Tangomarkkinat ensimmäisen voittaja. Kuka oli Miss Tissikisa 85? En tiedä. Se lukee siinä VHS:n kannessa. Ei muuten, eikö se ole 85? Miss Naku 85. Hei, mun pitää pistää Miss Naku 85 mun listalle kanssa. Mä haluan nähdä Miss Naku 85.
Sitten 19. heinäkuuta 85 USA:n varapresidentti herra George H.W. Bush ilmoitti opistaja Krista McAuliffen olevan ensimmäinen avaruussukkola Challengerin lennolle pääsevä opettaja. No, tietäjät tietää, oliko tämä onnekas tapahtuma vai ei. Sehän tulee sitten vasta 86 vuoden uutisissa, muistaakseni sitten tämä Challenger-tapaus sitten. Jälleen kerran lentoonnettomuus kyllä ja pahemman laatuinen semmoinen kyllä. Suruliputuksen paikka, kun tangomarkkinat on järjestetty ekan kerran. Joo, Challenger-lento ei mennyt ihan putkeen kyllä. Kuvas toi Johnny Depp 2 elokuva Club Resort 85 tai 86, en muista varmaan. En mä tiedä, kumpi toi. Ruotsissa putosi 2-paikkainen lentokone hautuumaalle. Onnettomuustutkijat on löytänyt ensimmäinen vuoden kautta yli 800 ruumista. Niin. Joo, $1 osa oli siinä. Joo, se oli paha. Sitten, tää on totaalinen kyllä niin kuin, tää on aika räjähtävä elokuu kyllä, näin voisi sanoa. Hieman ehkä niin kuin mustaa huumoria, mutta 2. elokuuta Delta Airlinesin lento 191. 130 ihmistä kuoli Dallasin lentokentällä Teksasissa Yhdysvalloissa, kun laskeutumassa ollut matkustajakone paiskautuu tuulenpuiskan voimasta kiitotiehen. Koneessa oli kaikkiaan 161 henkilöä. Ja onnettomuushetkellä valitsi raju ukkosmyrsky. Eli 30 ihmistä säilyi kuitenkin elossa. Sitten 12. elokuuta Japan Airlinesin lento 123 Tokiosta Osakaan matkailut Japan Airlinesin matkustajakone menetti matkustamonsa paineistukseen ja samalla ohjauskykynsä. Kone syöksyi maahan ja lennolla olleista 524 henkilöä vain 4 selviytyi hengissä. Onnettomuus on kaikkien aikojen pahin yhden lentokoneen onnettomuus. Ja se johti lentoyhtiön pääjohtajan eroon. Lennolla kuoli myös sitten kuuluisa japanilainen laulaja Kyu Sakamo. Että tiedätte. 22. elokuuta 54 matkustajaa kuoli Iso-Britannian Manchesterin lentokentällä, kun lähtökiidossa olleen matkustajakoneen toinen moottori räjähti. Kone katkesi hätäjarrutuksessa, jolloin takaosaan jääneet matkustajat saivat surmansa. Etuossassa olevat 83 ihmistä pelastui. Tämä oli jo 3. vakava lentoonnettomuus 1 kuukauden aikana. Hei veide sen, katsopa vähän tarkemmin tätä koko kesää. Se on ollut pelkkää lentoonnettomuusta toisensa jälkeen. Elokuun 25. päivä vielä pisteenäin päällä, niin Bar Harbor Airlines lentonumero 1808 crashasi Yhdysvalloissa ja kaikki 8 lentokoneessa olijaa kuoli. Mukaan lukien 13-vuotias amerikkalainen julkis koulutyttö Samantha Smith. Että siinä. Semmosia ilopilleri-uutisia tällä kertaa sitten. Jatketaan seuraavassa jaksossa sitten uutisilla taas. Suomessa tuolta lennolta selvinneet 4 eivät selviäisi vakuutusyhtiön lääkäristä. Kaikki työkykyisiä ja traumat liioitelta. Niin. Joo, siis jos mä olisin elänyt tohon, tai siis elin mä kyllä tohon aikaan, mutta mä nyt pikkuvesseli, en mä ole tommoselta tajunnut hevon vittuukaan. Mutta jos olisin tajunnut hevon vittuukaan ja me oltais lähdössä lennolle, mä olisin, että hei dude, forget about that shit. Mä en oo tulossa lennolle kyllä niin kuin nyt, meinaan siis niitä putoo nyt enemmän kuin paskaa koiran perseestä, saatana. Noin mä olisin sanonut 5-vuotias Ville, sä et paskaa perseestä, vittu paskaa, saatana lentää, vittu haista vittu. Niin. Vuoden lentokoneonnettomuudet osio vakio-ohjelmisto. Hei, me lennetään. Joo.
pystynyt muuten noin top 10 listan noi tekstit sillä ihan hyvin sinne. Kun mulla on, toi ruutu on aika pieni, niin mä en saa selvää niistä, mutta jos sä katsot sitä vaikka vähän isommalla ruudulla, niin sitten ne varmaan näkyy. Ehkä voisi olla vähän paksumpi toi ääriviiva siinä sitten. Jep, mutta palatkaamme sitten elokuviin kyllä. Hyvin näkyy, joo. Vähän suttainen on. No, okei. Mä koitan ehkä fiksata sitä seuraavaan kertaan sitten joo. Mutta jos se nyt näkyy jonkun verran, niin on varmaan ihan ok. Sitten mennään eteenpäin. Kuka arvaa Elokuvaprojektori tietää, se on tietysti The Goonies, Arkajalat, yes. Alright, eli tässähän on joukko pikkukillejä, jotka sitten saa selville, tai löytää kämppäänsä ullakolta sitten semmoisen joku aarrekartan siitä sitten ja lähtee sitten piruuttaan selvittämään, että tämä häätö, mikä niiden kämpän päällä on peruttaessa, niin lähtee etsiä sitä aarretta, mutta eivät tiedäkään sitten, että Fratellin mafioosot on sitten painut vankilasta siihen kyseiseen mökkiin, mihin se aarrekautta johtaa, ja sittenhän sitä sitten urkenee sitten tämmöinen seikkailu siellä mökin alla sijaitsevassa luolastossa, jossa on sitten tämä, mikä Pirate Willin, se semmoinen vanha merirosvolaiva sitten hyvässä kunnossa ja täynnä ihan sikana kulta-aarteita ja kaikkea siistiä. Ja tässähän näyttelee sitten se jätkä tuosta Sormusten herrasta, mä en muista sen näyttelijän nimeä, mutta toi Corey Feldman on yksi näistä killeistä. Ja sitten oli sama pikkuskidi, mikä oli Tuomion temppelissä tässä, se Shorty, en muista hänenkään nimeä, mikä näytteli tässä kaikki tänne heti nyt, kaikki tällä hetkellä nyt heti tänne uutuuselokuvassa. Tosi hyvin selitetty tämä. Sitten tässä näyttelee myös Robert Davi ja sitten Joe Pantoliano sitten näyttelee näitä mafioosoja sitten. Tää on ihan kiva tämmönen lapsien seikkailuelokuva, kyllä näin. Mutta vähän mun makuun liian tämmönen meluisa. Siis nää kiljuu ihan kaikki, koko ajan. Kaikki kiljuu tässä ihan sikana. Jopa nämä aikuiset kiljuu ihan sikana. Ja joo. Josh Brolin näyttelee myös tässä kanssa. Joo, tää on liian lapsellinen, liian tämmönen niin kuin Peter Pan-mäinen, niin kuin, jos tajuatte mitä mä tarvitsen. Mutta ihan ok tällainen. Mä ehkä tykkäisin tästä vähän enemmän, jos mä olisin nähnyt tämän killinä. Mutta mä en ikinä nähnyt. Mä näin tämän vasta silloin, kun olisiko se DVD ollut, mikä joskus mulla oli, mä hommasin. Tässä on mulla tää tämmönen typerä aarreboksi. Aarre 4K-boksi. Joo, mitä mä maksoin tästä $50 ja tässä ei mitään muuta ekstraa kuin tää typerä boksi, joku tämmönen tarra-arkki täällä. Tää on muuten ihan sama versio tuolla sisällä, tää perusversio. Tää olisi saanut $20, mutta sitten tässä on tää aarreboksi ja sitten täällä on aarrekartta ja sitten jotain tämmösiä pinssejä. No, vittu, siis kyllä musta tuntuu, että mua kyllä kusetettiin saakeli. Semmonen muuten, hei, hauska noppitieto nyt, että katselin tän uudestaan ja tää nyt katseli mun veljen poikani Aleksin kanssa sitten. Hän on 7-vuotias sitten ja aloitti nyt just peruskoulu ja se on ensimmäinen elokuva, mitä me ollaan ikinä katsottu yhdessä sitten. Nehän kävi joskus kattoon sen elokuvissa sen Super Mario Bros. Ja kysyi muakin, lähdekö sä katsomaan, mutta vittu mä en mitään animaatiopaskaa katso saatan. Niin, mutta nyt sitten katsottiin ja ihan kaksin oltiin ja syötiin vähän vinksiä siinä ja katteltiin kuule Gooniesia ja lähdettiin sitten sen jälkeen uimarannalle, kyllä. Toivottavasti siellä jäi hyvä muisto. Kyllä se, vaikka nyt onhan tää nyt 2 tunnin elokuva, niin ja ehkä vähän aavistuksen vähän nuori kyllä tämmöiselle, mutta niin, kyllä ihan hyvin jakso katsella siinä siitä huolimatta kyllä, että
Ihan ylpeä. Vaikka ei nyt osaa lukea, mä tulkkasin sieltä sitten, että haista paskaa ja mitä ne puhuu ne killit. Nehän kiroilee jonkun verran tässä sitten ne. Hey you guys! Ja tässä ei ole vihkoa kyllä. Mutta joo. Täytyy se sanoa, mä tykkäsin tosi paljon Robert Davista ja sitten Johnny Bantsista kyllä. Ja sitten tykkäsin tosi paljon siitä Merirosvo-aluksesta. Kuinka mahtava lavaste ne on rakentanut. Niin ihan uskomattoman hieno lavaste kyllä. Mä voin kuvitella kuinka niin kuin siis monttu auki ne kilut on ollut siinä, kun ne on ensimmäisen kerran mennyt sinne. Mä olisin, että what the fuck? Ne on rakentanut niin kuin ihan aidon laivan niin kuin sisälle kalliolavasteeseen kyllä joo. Joo. Liikaa kiljuntaa, mutta hienosti tehty kyllä. Ja se pitää vielä sanoa, veittu, Cyndi Lauperin Good Enough, se on ihan vito hyvä biisi. Sehän soi tässä lopussa sitten toi. Ja se muuten on, ootte se ikinä nähnyt sitä Cyndi Lauperin sitä musiikkivideoa sitten. Se on kans ihan sekopäinen. Siellä on Roddy Piper näyttelee siinä. Ja sitten vielä semmonen huomio, että siis killinä, siis mä en ole ikinä nähnyt tosiaan Goniesia, mutta tää kansi oli tuttu niinku videovuokraamosta. Mulla ei ole sitä VHS. Mutta en ollut jostain syystä ikinä nähnyt sitä. Ja sitten mä pelasin paljon sitä Nintendolla, sitä Gonies 2. Ja siis mä luulin, että siis, okei, missä se leffa? Mä en ole ikinä nähnyt missään vuokraamassa tätä Gonies 2 elokuvaa. Siis mä luulin, että siis on Gonies 2 elokuva. Niin, ja ihmettelen kyllä, että minkä takia ei ole Gonies 2 elokuva. Että selittäkääpä se. Lopussa puhuttiin mustekalassa, joita ei elokuvasta näe. Ei muuten nähdäkään, kyllä. Joo, eikö mä maininnut, että Richard Donnerin on? Mutta arvosana, niin siis sanotaan, että heikko 3 tähteä. Toteutuksesta kyllä täydet 10 ja hyvistä näyttelijöistä kyllä menettelee, mutta vähän liian semmonen, tiiäksä, liian raskas kyllä, niin kuin tää liian meluisa elokuva kyllä. Osa 2 esituotannossa. No niin, mä ihmettelen, että miksei ne tekisi osaa 2, koska niin kun kaikkihan tässä nyt tehdään uudestaan, niin miksi ei Gonieskaan sitten? Janne S. aloin kattoon ja jäi kesken elokuva, kun en penskana nähnyt, meni lasten elokuvaksi. Joo. Toi on yllättävän yleinen niin kun, kommentti näkyy olevan siellä chatissa. Hei mahtavaa ja hieno, onnea sun pikkuvelle 7V, onnea sun pikkuvelle koulutin. No kiitos, joo. Kyllä kai siellä ihan hyvin on mennyt kyllä jo. Niin mitä sun piti sanoa? En mä muista enää. En mä muista, mitä mun piti sanoa, mutta mennään seuraavaan elokuvaan. Tuliko He-Man elokuva vuonna 1987? Kyllä se taisi tulla. Siitä varmasti puhutaan sitten vuonna 2027. He-Manin voimaa tahdon mä käyttää ja persettä näyttää tänään. Kimmo Vaintola, 2 euroa Terminator 2 listalle ja edelleen Kimmon arpajaismahdollisuudet paranevat siinä, mutta Terminator 2 ei kyllä ole valitettavasti 85 vuoden elokuva, mutta ei se mitään, raha ratkaisee. Tämä on täysin lahjottavissa oleva tuomaristo täällä kyllä. Täysin korruptoitunut ja ala-arvoinen sika. Mutta hei, Terminator 2 on sitten sijalla tuo 28, että se on ihan tuo pohjalla sitten, että älä Kimmo ihmettele, että se ei näy tuolla listalla sitten. Mä julkaisen nää taas huomenna sitten koko listan sitten tonne yhteisövälilehdelle sitten, että älkää panikoita. 259 ihmistä katselee. Kiitos, painakaa tykkää, please. Ja tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilanneet kanavaa kyllä. Ei se mitään, Kimmo, ei se mitään, kuule. Oi.
On tullut uusia tilaajia lähetyksen aikana. Hyvä, hyvä. Tervetuloa vaan kaikki tilaajat. Let's do it, man. Menisköhän 6330 tänään rikki? Se voisi ihan hyvä olla. Joo, He-Manista puhutaan sitten parin vuoden päästä, sikäli mikäli maapallo on vielä olemassa sen jälkeen, mutta kyllä kai se on, saatana. Markkasetelit vaihdettiin uusiin vuonna 1986. Mä muuten muistan, mulla oli semmonen markan seteli joskus. Nyt kun sanoit, se oli semmonen vähän niinku keltainen. Joo. Nehän vaihdettiin silloin, markan setelit vaihdettiin kolikoihin. Joo, hyvin hämärästi muistan ton muuta. Hyvä hyvän knoppitieto toi. Noniin, eteenpäin. Eteenpäin. Sitten, joo. En ollut aikaisemmin tätä ollenkaan nähnyt, ja mähän ilmoitin tästä, että haluan nähdä, ja nyt sitten, ei taida olla chatissa mukana, mutta hei, iso kiitos, ei vitsi, miten mä nyt unohdan nimimerkki? Halloween Jack, iso kiitos Halloween Jackille kyllä. Return to Oz, eli paluu ihmemaa Oziin. Suomen ensilta 1. marraskuuta 85 ja Jenkeissä tuli sitten jo kesäkuun lopulla sitten tämä kyseinen elokuva. Sain tosiaan lainaksi sitten Halloween Jackilta, koska Halloween Jack on ahkera Cinemadrome-kävijä sitten ja tämä on halunnut nähdä, koska tästä on kuullut kommenttia, että tämä on niinku tosi nightmare fuelia ja kaikkea tämmöistä. Painostava lasten elokuva. Enkä kyllä pettynyt. Eli tämähän on siinä mielessä vänkä jatko-osa, että tosiaan tämä on oikeasti jatko-osa sille 39 vuoden elokuva, oliko se 38 vuoden. Eli Alice on palannut täältä ihmemaasta sitten ja ei Alice, vaan toi Dorothy. Mä koko ajan sekoitan Liisa ihmemaassa, että on vitun, vai onko se Liisa? Vittu, onko nämä sama asia? Mä en tiedä. Vittu, fuck this shit. Mutta siis Dorothy on palannut ihmemaasta, Ozista ja sitten saa pään selväksi sieltä ja haluaa palata sinne. Ja sitten se niin kuin polla menee sekaisin, niin se koko ajan puhuu tästä Ozista ja sen vanhemmat on jo huolissaan. Ja tämä ottaa synkeän käännöksen tämä tarina siinä, että nämä vanhemmat vie sitten Dorothyin sinne mielisairaalaan sitten, jossa sille yritetään antaa sähköhoitoa suoraan aivoihin, mutta sitten siellä tuleekin myrsky sitten ja Dorothy lentää sieltä sitten semmoiselle jokipaatille ja sitten yhdessä puhuvan Ankan kanssa niin ne siirtyy sitten takaisin Oziin. Ja Ozissa kaikki on tuhottu. Kaikki äijät on muutettu kiviksi siellä sitten. Ja se Emerald City on tuhottu. Ja käy ilmi, että siellä on tämmöinen kivimonsteri sitten, joka on hyökännyt sinne ja muuttanut kaikki Dorothyn ystävät kiveksi. Ja Dorothyn on mentävä sitten yrittää pelastaa sitten sen kuolleen aavikon läpi. Sitten se mennä sen kivihirviön tykö ja sitten ehkä korjata tilanne sitten. Joo, tässähän tuli paljon uusia hahmoja tällä. Ja tää ei ole mitään bullshittia, tää on aika tämmöstä niin kuin nightmare fuelia. Tässä on semmoisia rullaluistelevia koukkunokkia, mikä on aika creepyjä kyllä. Tässä on aika monta siistiä monsteri-designia kyllä, ja ei vähäisempänä sitten se, niin kuin se semmoisella vaha-motionilla tehty, se kiviukon pää. Siis aivan törkeä hienosti tehty siis se, kun se puhuu tällä, ja on tosi uhkaava tällä. Ja silloin lopussa se semmoinen kisa, tai se semmoinen testi, että pitää selvittää se tai muuttuu kiveksi. Hyvin tehty. Ja sitten sitä ei pidä unohtaa, siellä oli se prinsessa, mikä vittu, joku kuningatar tai joku tämmönen. Ja sillä oli näitä erilaisia vaihdettavia päitä, irtopäitä siinä, mikä kaikki alkaa kiljuun sitten, kun se varastaa se. Kyllä, tässä on, siis
Tässä oli hieno, ihan aidosti, tämä oli Disney-elokuva, minkä mä aidosti varmasti voisin ostaa itselleni kyllä hyllyyn. Tässä oli monta päräyttävää kohtausta, tämä oli tosi viihdyttävä ja tosi synkeä, ja sitten myös niin kuin käsittelee tämmöisen niin kuin lasten elokuvan keinoin tämmöistä vähän niin kuin kolonialismia siinä, kun se kivimonsteri tuli ainoastaan hakemaan omat jalokivensä sieltä Emerald-sinitystä takaisin, koska se oli varastettu siltä, että hei vittu, mä en tarvi näin takaisin, kato mä kuolen ilman näitä jalokiviä. Että niin kuin sori, että mä joudun muuttaa nämä sun kaverit kiveksi, mutta niin kuin ne aloitti tämän sodan, niin, tai vähän tähän tyyliin, joo, hienot tehosteet, ja en yhtään ihmettä, että tämä floppasi ihan kamalasti, kun tämä oli aivan liian synkeä elokuva kyllä varmaan killeille kyllä, ja varmaan aika isollakin budjetilla tehty sitten. Harmi, kun tässä ei ollut mitään making offia eikä mitään extroja kyllä, mutta ei tuolla, siis ihan vitusti parempi kuin se ensimmäinen Ots. Ihan vitun paska, siis niin kuin vitutti, kun mä kattelin sitä, mutta tää ei kyllä oikeasti vituttanut yhtään, kun kattelin tätä. Kyllä mä antaisin ainakin 3,5 tähteä, ehkä jopa heikko 4 tähteä kyllä tällä. Että kannattaa katsoa, jos tulee vastaan. Meidän tää on varmaan, en mä tiedä, kyllähän tää Disney Plusassa taisi olla tää Return to Oz, eikö niin? Mutta mä annan, sanotaan nyt hyvän päivän setti, niin sanotaan 4 tähteä oikeesti, vittu. Tää on meikäläistä aika iso myönnytys kyllä niin kuin Disney-elokuvalle kyllä, että niin kuin, miettikää sit. Ootteko te nähnyt Return to Ozia? Hei, Soijamakkara on ollut 37 kuukautta supersäkkijäsenä. Olisiko mahdollista kuulla Arskan mutilaatiorepliikki James Cameronin Upscale-julkaisusta? Joo, totta kai. Cameron, what's the matter with you? This is my movie. This is my old movie. Cameron, why does it have to be butchered so badly? Cameron, what is this AI bullshit? Yeah, Cameron, man. This didn't look like this when it was new. Cameron, it's old now. But it shouldn't look like this. Cameron, what's the matter with you? No niin. Se oli tonnin seteli. Markan se oli Viljan tähkiä. Ton mä muistan. Se on semmoinen kellertävä Viljan tähkiä oli. Oliks 5 markan seteli? Niin sitä mä en kyllä muista kyllä. Tuo on piron hyvä leffa. Vaikuttaa kiehtovalta. Joo, elokuvaprojekti. Mä oon ihan varma, että sä tykkäisit tosta kyllä. Onko kauheampi kuin Never Ending Story? No, mä en ole kyllä ikinä nähnyt Never Ending Storya kyllä, muistaakseni. Joo, Wheelerit oli niitä creepejä, rullaluistelevia demoneita kyllä. Toi löytyy mun mielestä Disney Plusalta, Even Von Rete toi. Kannattaa katsoa, jos teillä on Disney Plussa, niin. Onkohan Zack Snyder saanut idean tuosta Sucker Punchiin? Kuulostaa vähän samalta. Mä en muistaakseni ole kyllä Sucker Punchia nähnyt. Ymmärtääkseni se on aika huono filmi. Ensimmäisessä osassa Otsia ärsytti se saatanan laulaliminen. Muuten hyvä. Joo, siis tossa ei mun mielestä ollut yhtään laulua kyllä. Visa Mäkiseltä tuli 85 elokuva Pekka ja Pätkä ja tupla jättipotti. Kuule Jamo Salonen. Tästä puhuimme jo viime kerralla ja voit kyllä kuvitella, hyvä herraseni, kuinka paljon tykkäsin tästä kyseisestä elokuvasta. Too long didn't watch, enkä mene etsimään näin nopeasti. Ihan vitun paska. Ihan vitu huono. Siis vielä huonompi kuin toi. Siis varmaan paskin Visa Mäkisen elokuva, niin kuin vittu. Se veti pohja kyllä. Vihtori Simperk 5 € vihdoin paikalla iltaa kaikille, niin ja tietysti Rocky 4. Oi. Missäs kohtaa Rocky 4 menee täällä listalla sitten? Kyllä se meni ykköseksi. Se on siellä ykkösenä, eikä mikään mahda. 57. Pystyykö Live and Die in LA ohittamaan Rocky 4? Pystyykö? Tai Commando? Ihme kyllä, että Commando ei korkeammalla. Autokoulun apulakka oli pikkuveljen suosikki. Meni VHS ihan puhki. Mun täytyy kyllä katsoa se autokoulun apuluokka sitten, koska se on listalla 7. Jep, no niin, seuraava elokuva sitten on Oho, Hetkonen, mites toi, onks mä vahingossa pistänyt ton?
Okei, joo, no kai se on ihan hyvä tässä järjestyksessä. Joo. Elikkä 1.3.85 Chuck Norris-elokuva Missing in Action. Juman kautta Chuck Norrisille Chuck Norris-elokuva, tai vuosi 85 oli kyllä erittäin kova. Invasion USA, Missing in Action 2 ja Code of Silence. 3 elokuvaa. 3, mitä varmaan pidetään yleensä miehen parhaimpina filmeinä kyllä, tai sitä paremmasta päästä kyllä. Ja tässähän elokuvassa, tästä me Apasin kanssa puhuttiin pitkät pätkät viime syksynä, kun tuli se Kino Lorberin Bluukka. Mulla nyt itse asiassa on tää mä voisin tän arpajaisiin pistää kyllä. Tää on joku vanha MGM region vapaa Blu-ray sitten, jos jollekin kelpaa se. Niin joo, tämähän piti olla ensimmäinen Missing in Action -elokuva, mutta tuotantoyhtiö päätteli, että okei, tämä kakkososa on oikeasti parempi, joten Missing in Action 2 tuli Missing in Action 1, ja sitten tämä 2 on The Beginning, eli tämä on niinku prequel siihen, joo. Mun mielestä täytyy ihan suoraan sanoa, että mun mielestä Missing in Action 2 on näistä parempi elokuva. Tämä on hyvin eksploitatiivinen tämmönen sotaleiri-elokuva, missä vietnamilaiset kiduttaa amerikkalaisia sotavankileirillä Vietnamissa, kunnes sitten amerikkalaiset karkaavat ja julmasti tappavat sitten vietnamilaisia. Suomi KK, eli Suomessa kokonaan kieltoon meni tämä kyseinen elokuva sitten, ja siis tavallaan mä en ihmettele yhtään. Tämä on kohtalaisen väkivaltainen elokuva, ja siis tässä on legendaarinen kohtaus, missä Chuck Norrisen päähän pistetään se pussillinen rotti, ja sitten pussi heiluu tällä, ja Vietnamin nauraa, vittu kuolit saatana mulkku. Niin sitten ne ottaa sen pussin pois, niin Chuckilla on rottasia suussa pystyssä, se sylkäsee, koska Chuck Norris puri rottaa. Mä en ihmettänyt, miksi ne pistä toista pussia sen päähän. Että okei, joo, sä voitit ensimmäisen rotan. Niin katsotaan, me pistetään pussi, missä on 3 rottaa. Katsotaan, kuinka sä niiden kanssa pärjäät sitten. Niin, miksi ne luovutti siinä? No niin. Okei, mutta liekiheitteemillä kärvennetään ihmisiä lävistyy, garrotella kuristetaan, ammutaan lukematon määrä ihmisiä. I love it. 80-luvun actionia at its best. Ja sehän taisi mulla olla, mä en muista mainittiinko me siinä videossa, mutta kommenttiraidalla, mikä on siinä Kino Lorberin levyllä, niin ohjaaja sanoi, että saakeli, että MPA pyysi leikkaan tämän yhden kohtauksen. Siellä kohtaus, missä vene tulee sieltä ja Chuck Norris virittää ansalangan siihen ja kahden äijän päät leikkautuu irti siitä langasta. Että sitä kohtausta ei ollenkaan, kun se menee niin kuin tappaa ne veneäijät siinä. Että haluaisin nähdä sen poistetun kohtauksen kyllä. Joo, tuo on paljon parempi, sanoo Tuti Puntti, ja sitten oma lemppari on 3. Ei se 3 huonokaan ole kyllä mun mielestä. Jep. Mutta suoraa toimintaa 2. Muistan, kun ekan kerran näin tämän 3 kanavalta. Se esitti sen joskus 90-luvun loppupäässä ehkä. Ja mä olin sitä, ai että, vittu please fucking Christ, mä rukoilen teitä, että niin kun, älkää niin kun, saako elokuvatarkastamon ymmärtää tätä, että ne soittaa taas 3, että hei, tää on kielletty elokuva. Ei soittanut. Siis se näytettiin leikkaamattomana 3 silloin joskus. Mikähän se vuosi olisi ollut sitten? 95, 96, 97 jotain. Ja sai sen nauhalla ja oli kyllä raju pätkä kyllä. On hyvä filmi. Helposti 4 tähteä kyllä mä antaisin tälle Missing in Action 2 sitten jo. Pistetään tää arpajaispinkkaan tää kyseinen ranskalais. Ei tää on ranska, tää on jenkkijulkaisu kyllä. Ja tässä kyllä lukee, että A-lukittu. Ei nää kyllä mun mielestä ollut A-lukittu, mutta joo. No niin, Kimmo Vaintola, toivottavasti sinulle tulee arpajaispalkinto ja voitat ton, niin sitten mä lähetän sulle ton Missing in Action 2. Pätkimättömässä versiossa Chuck Norris panee sikaa persis. Elokuvaprojektori. Niin te olette Pornaisissa vai? No niin, mutta joo hei, terveisiä vaan Pornaisiin sitten vai Porissa kun te olit. Mutta joo, anyway, hei joo, kato, hommasitko säkin elokuvaprojektori sen Kino Lorberin sen triplasetin tosta?
kyllä mä sanoisin, että toi menee kyllä mun Chuck Norris-elokuvissa ihan sinne suosikkikärkeen. Ei nyt, kyllä mun mielestä Invasion USA on vielä parempi, mutta kyllä toi aika hyvin lähellä sitä kärkeä on kyllä. Porvoossa, eikä Porissa, eikä Pornaisissa. No niin, hyvä. Sitten. Joo. No niin. Suomalainen elokuva 8. helmikuuta 85. Aki Kaurismäen toinen elokuva, Kalamari Union, sai ensi-iltansa sitten. Aki Kaurismäen ensimmäinen elokuva oli se joku Rikos ja rangaistus, mitä nyt en ole ikinä nähnyt. Ja siis tää oli ensimmäinen elokuva, mitä mä oon koskaan nähnyt Aki Kaurismäeltä kyllä. Tää sattumalta esitettiin täällä Tampereella nyt keskiviikkona tuo Komediateatterissa. Siellä oli semmoinen 40-vuotisjuhlanäytös. Siellä oli tekijöitä paikalla, oli pieni paneelikeskustelu. Itse asiassa mä kuvasin pienen pätkän sitä paneelikeskustelua, mutta en mä jaksa sitä nyt näyttää. Mutta oli Pirkka-Pekka Petelios ja sitten toi Kuosmanen oli siellä ja ketäs kaikkea siellä nyt oli. Mutta melkein kaikki, jotka on vielä elossa, oli tossa jo. Näin. Tässä oli, tää piti katsoa se DVD, mutta nyt kun oli tämmönen tilaisuus, menin katsomaan. Eli hyvin yksinkertaisesti tässä oli 16 frankkia, 15 frankkia asuu tuolla Helsingin Kalliossa, jotka sitten päättävät paeta Kallion tämmöistä niin kuin harmaata arkea ja isoja mäkiä, niin päättävät sitten eri keinoin lähteä sitten Helsingin Kalliosta kohti Tarunhohtoista Eiraa. Ne ensin varastaa yöllä metron siitä ja menee keskustaan ja sitten kaikki lähtee vähän niin kuin omille teilleen sitten etsiin tätä tietä Eiraa. Ja mä en tiedä menikö siinä joku 3 päivää sitten koko tässä seikkailussa sitten jo. Eli tää on siis ihan tahalteen tehty niin kuin kieliposkessa ja tällainen niin kuin tosi hazardilla tehty. Ne tekijät itse siinä mainitsee sen, että tää oli ihan niin kuin jokilla tehty elokuva. Siellä oli näytillä myös toi tämän elokuvan käsikirjoitus. Tässä ei ollut käsikirjoitus, tässä oli piirretty semmonen niin kuin A4, missä oli semmonen niin kuin semmonen niin kuin viiva, missä oli kaikkia eri tapahtumia ja ranskalaisia viivoja siinä. Niin kuin, että se oli niin kuin se elokuvan kässäri kyllä. Laita paneelikeskustelu kanavalle, kiinnostaa. No siis mä kuvasin sitä vaan ne alkuesittelyt, että ei siinä oikein ole semmoista niin kuin, ehkä niin kuin kauheasti katsottavaa, mutta no voin mä sen pistää kaikki, mutta niin kuin älkää odottako nyt mitään, siis jäsenille pistää. Niin. Ettekö te haukkunut jossain Kaurismäkeen mieshervasta ensillä? Joo, siinä oli se kuuluisa repliikki. Aki Kaurismäki, haista vittu. Joo. Joo, eli tää on niinku humoristinen ja hazardilla tehty elokuva. Ja tässä on erilaisia sketsejä käytännössä, että ei tässä nyt kauheasti ole punaista lankaa. Siis tämmöisiä niinku absurdeja kohtauksia. Joku tulee yhtäkkiä kaivon kannen takaa ja joku tulee yhtäkkiä niinku herää baarin pöydän alta, kun ne on siellä syömässä tai aamukaljoilla tällä ja näin. Ja varmasti niinku mä ymmärrän, että tää on kulttielokuva. Mutta ei upon. Mä halusin tykätä tästä. Ja ympäristö oli siihen mitä parhain kyllä. Joskin mua ärsytti siinä mun takapenkissä. Itse asiassa Film Fin oli siellä paikalla kanssa sitten. Kanavan jäsen oli siellä. Ei taida Film Fin olla nyt paikalla. Mutta siinä kun istuskeltiin, niin takapenkissä istui joku muija. Se vittu se nauroi ihan joka kommentille. Ihan vitusti. Niin kuin, ei kai tää nyt niin hauskaa elokuvaa, että jos joku sanoo, että otatko savukkeen? Joo, se oli alkoholinäytös, siellä sai juoda alkoholia katsomassa. Otin 2 Weissbieriä siihen, ettei tarvinnut kesken mennä hakemaan. Eli katsoin tosiaan ihan alusta loppuun. Tämä ei todellakaan mikään pitkä elokuva, 78 minuuttia. Mutta tää huumorin tyyli ei vaan niinku kutkuttele mua. Siis tää on liian niinku, tiedätkö,
kaikki mikä on outoa ei ole hauskaa automaattisesti. Niin kuin. Se on niin kuin mun vaan mielipide tässä. Mä ymmärrän, että tässä on niin kuin asenne, että tää on niin kuin vähän niin kuin Blues Brothers-mainen ja siis tämmönen rock'n'roll hekin, että hirveästihän tässä on kaikki suomalaisia muusikoita, siis aina niin kuin tosiaan siitä kuka se nyt oli se? Mä en nyt muista, kuka se nyt on se laulaja, mikä sielläkin veti keikan sitten toi Kuosmanen, niin. Oliko sillä muijalla patonki? En katsonut taaksepäin. Joo. Mutta joo, hei. Mä annan 2 tähteä, sori. 2 tähteä, se saa riittää kyllä. Mä en henkilökohtaisesti kyllä suosittelisi tätä, mutta niin kun, se ei kaduta, että mä oon nyt nähnyt tämän ja mä tiedän mistä puhutaan kyllä. Joo, Pate Mustajärvi esiintyy yhdessä kohtauksessa ja Martti Syrjä on tietysti iso rooli siinä. Mato Valtonen on todellakin ja Sakari Kuosmanen ja sitten Pirkka-Pekka Petelius on. Ja hei muuten fun fact, siellä oli Q&A-lavalla oli toi Sohvi Sirkesalo, nainen, joka näyttelee sitä kauppias tyttöä siinä, mikä sitten, oliko se sitten toi toi Eppu Normaali, kun menee sitten kaataan sen tiskin taakse ja ilmeisesti panee sitä, niin se oli meidän opettaja tuolla TTV:llä. Mä en muista, niiden vuosien aikana taas ikinä tullut puheeksi, että come on, sä esiinnyt niinku suomalaisessa kulttielokuvassa kuitenkin. Mutta joo, oli ihan hauska nähdä kyllä. Valkosipulle ahtaaja versio nauravasta naisesta. Joo, älkää unohtako tosiaan Sohvi Sirkesalo, mikä muuten by the way oli Aki Sirkesalon sisko. Juuri tuon takia elokuvat katsotaan yksin kotona. I realize that now. Joo. Niin kuin sanottu, niin tää nyt ei ollut mun makuun, mutta siis jos soijamakkara ja Vihtori Simperk on 5/5, hei, mä oon ihan vilpittömä, olen iloinen teidän puolestanne. Siis siinä on mitään vikaa, jos tykkää niin kuin leffasta, joka on hänen mielestään hyvä. Niin. Ei kaikki ei yksinkertaisesti voi tykätä samoista filmeistä. Ja mä puhun totta aina, kun mä puhun näistä. Mä en yritä mielestellä ketään. Kyllä mä vielä jonkun Aki Kaurismäen katon sitten, että nyt on komediaa kokeiltu, niin ehkä seuraavaksi, jos mä katon Aki Kaurismäen, niin se olisi sitten justiin joku tää Varjo ja Paratiisissa vai mikä toi. Siis mä en ole nähnyt mitään muuta kuin nyt Kalmari Unionin sitten. Että kenties tulitikkotyttötehtaan tyttö. Tai sitten toi Kauaspilvet karkaa. Ehkä. Mä haluaisin elokuvateatterin, missä syödään patonkia, nauretaan ja poltetaan ryykiä. Tulkataan venäjästä. Baburushki. Mikäs se oli silloin, se tuli mieleen tosta, kun Samin kanssa oltiin. Niin, joo, siis se oli joku näytös, kun oli Alien ensimmäinen. Siis tuli joku tämmönen klassikkonäytös. Olikohan se Cinemadromessa? Niin Samin kanssa juotiin kaljaa siinä ja sitten kun siinä on se kohtaus, missä tää Ian Holm, kun se on android ja se on lyöty se pää irti sillä vaahtosammuttimella ja sen pää on sitten se herätetään, se on niinku ihan valkoisessa smäkmässä se naama ja se kuolaa siitä valkoista möniää suusta, niin mä sanon, että vähän niin kuin sä, kun olit mikseissä pimeässä huoneessa, sit tulit sieltä ulos, niin se sanoi se vieressä, että hei, pitäkää nyt turpanne kiinni oikeesti. Okei. Me oltiin koko filmi hihitelty siinä, kun tuttu elokuva kuitenkin.
Kävin kesälomalla Tampereen Leenin museosta. Oli muutettu nimi Nootiksi. Nootti. Ai jaa. Mä oon kerran käynyt elämässäni Leenin museossa kyllä. Mielestäni yksi kerta on ihan tarpeeksi. Mulla on hirveä määrä Kaurismäkeä Blu-rayna, kun napsin niitä joskus tarjouskorista ajatuksella sivistääkseni itseäni. Yhtäkään ei ole vielä saanut katsottua kyllä. Joo. Toi muuten se näytös, mikä tuolla komediateatterilla oli, niin se esitettiin vissiin juurikin suomalaiselta Blu-raylta sitten. Siinä oli englanninkielinen tekstitys. Täytyy kyllä myöntää, että olin positiivisesti yllättynyt siitä, että kuinka hyvin toi komediateatteri toimi niin kuin näin niin kuin elokuvateatterina. Joo. Hei, sitten seuraava. Suokaa anteeksi, mulla on nyt tullut pieni virhe tässä. Tässä on sama kuva, mutta 27.9.85. Nyt te näette vaan saman kuvan, mutta nyt me puhutaan Uunosta. Mä unohdin vaihtaa kuvan tuohon. Pylli on numero 1. Joo, elikkä Uuno Epsaniassa sai ensiltänsä 27.9.85 sitten joo. Ja te tiedätte kuinka paljon mä oon rakastanut näitä vanhempia Uuno-elokuvia. Ja en nyt kauhean lienee turha sanoa, että en kauhean innoissani ollut kyllä, kun aloin katsomaan Uuno Epsaniassa elokuva. No, tässä elokuvassa Uuno Turhapuro sitten on pestautunut matkanjohtajaksi jostain syystä. Mä en vitullakaan muista, mikä se syy oli, mutta siihen annettiin kyllä syy. Ja samaan aikaan tämä hänen appiukkonsa Tuura on sitten, haluaa jonkun nimen johonkin sopimuspaperiin ja se jotain kusipääministeriä sitten yrittää mennä saamaan kiinni, mutta se on tosi kiireinen. Mutta mä en jotenkin ymmärrä, jostain syystä Uuno oli päässyt sen puheille, sen jonkun ministeri. Mä en tiedä, onko tämä niinku recurring karakter, onko tämä aikaisemmin ollut tekemissä se jotenkin, mutta mä en nyt yhtäkkiä muista tätä henkilöä, niistä Uunoista, mitä mä oon nähnyt, tätä ministerihenkilöä. Anyway. No, sitten käy ilmi, että tämä ministeri lähtee sitten reissuun tonne Espanjan Mardiniin, vai Malagaa, vai mihinkäs se nyt olikaan sitten, Marbella, yes. Espanjan Marbellaan 2 viikoksi, ja siitähän sitten Tuura sanoo, että yes, että lähdetään sen perään sinne, otetaan toi Uunon vaimo, ja sitten tämä Uunon appiäiti Anoppi mukaan. Lähdetään porukalla siihen ja Uuno saa jäädä tänne, mutta kas kummaa, Uuno onkin sitten matkanjohtaja siinä ja heti siellä lentokoneessa alkaa sekoilu jo. Siihen tulee hauska kohtaus, missä lentokone menee ympäri ämpäri sillä kun se Uuno sekoilee siellä, pisti vahingossa unilääkettä pilottien kahviin siinä sitten ja lentokone pyörii saatana hullu mulkki, niin sitten Simo Salminen kävelee siinä niin kuin ympäri siellä sitten lentokoneessa, koska se oli mennyt just naimisiin ja siellä on uusi morsian tulossa siinä. Se vähän niin kuin 2001 avaruusseikkailu. Ihan nokkelasti toteutettu tehoste siinä. Ja sitten nokkelia tehosteita muita on se, että kun Härski Hartikainen on keksinyt tämmöisen 2-päisen auton siinä sitten, missä on siis 2 rattia edessä ja takana, että joo, että vaimokin osaa ajaa tätä. Tai sä voit itse ajaa auton ulos autotallista, koska vaimo on niin vitun tyhmä, että se ei osaa. Nämä on ihan oikeasti, nämä Uunot on tosi sovinistisia elokuvia. Niin oikein pisti mullekin korvaa, vaikka mä en nyt yleensä niin kuin kiinnitä huomioon tämmöisiin asioihin, mutta nämä on aidosti sovinistisia elokuvia kyllä. Niin kuin, ihan oikeasti. Tämä niin kuin elokuva kutsuu nauramaan naisille, ei niin kuin näille äijille, jotka on tämmöisiä, vaan niin kuin näin. Mutta siitä 5. Joo, no siellä sitten Espanjan päässä sitten tulee lisää sekoilua, kun Uuno on sitten varannut sieltä joku semmoinen puolijoukkue teltan sitten Tuuran paksun perseelle saatana siellä. Se on niin vitun tyhmä. Miksei se niin itse tee mitään? Se on ihan vittu Uuno itekin tää vitun Tuura. Se aina vaan valittaa, että Uuno on ihan paskaa. Niin vittu, älä vittu oo Uunon kanssa. Vittu, se on varmaan rahaa ihan vitusti. Niin miksi sä itse hommaa sitä? Hei, okei, morjes Uuno, että mä otan oikeasti hotellin tosta, että niinku, mene vittuun siitä, niinku. Älä tuu mun mukana. Niinku.
Sitten oli Nasse Setä on myös mukana. Jostain syystä siellä hotellissa Nasse Setä on sitten myös tämmönen juoppo, ei se ollut juoppo, mutta selvästi Simo Salminen näytteli tuplaroolia semmoisen juoppona äijänä, joka tuo Nasse Sedälle sitten lapsen hoidettavaksi. Ja siellä se sitten hauskuuttaa lapsia ja niin heittää ihan random irtovitsejä kyllä. Joo. Siis, vittu. Ihan vitun paskafilmi. Mutta näin sanottua niin kuitenkin mun täytyy sanoa, että hei, tää on heittämällä paras Uuno Turhapuro-elokuva, mitä mä oon ikinä nähnyt. Tässä oli sentään niin kuin maiseman vaihdos, edes vähän jotain yritystä, tiedätkö? Ja jopa vähän hymähdytti se kohtaus, se missä mä en nyt muista mikä se oli, joku sanoi jotain. Ja sitten se kaksipäinen auto, vaikka on ihan turha, mutta se on niinku ihan kekseliä sketsi. Olisi leikannut sen kokonaan pois ja pistänyt johonkin muuhun, vaikka vitun lentäviin luupäihin. Ja sitten olisi pistänyt sen vitun Nasse sitä, miten se ei kuulu tähän elokuvaan, niin taas voinut niinku ihan helposti leikata siihen 80 minuuttia. Pitänyt sen niinku timmin. Niin, tässä oli myös kohtaus, missä Vesku Loiri on härkätaistelemassa. Se on ihan selvästi niin kuin, vain sen takia, että niillä on ollut mahdollisuus pistää Vesku härkätaistele. Se on ihan selvästi joku ihan pieni niin kuin, tiedätkö, härän poikainen siinä. Ai niin, se mitä mä pidin aidosti hauskana tässä elokuvassa oli toi Uunon diskotanssikohtaus. Se oli viihdyttävä, se on hyvin koreografioitu. Mä pistin, okei, vau. Ja vittu Erja Kokkonen, varmaan maailman paskin ohjaaja ikinä, vittu kesäteatteri Kokkonen, niin se on jopa niin kuin ymmärtänyt käyttää leikkausta tässä, niin kuin, vähän niin kuin MTV-tyylin leikkausta. Niin kuin, wow. Siis hei, vittu, hatut nousee kyllä täällä niin kuin sitä varten kyllä. Joo. Niin kuin sanottu, heittämällä paras Uuno-elokuva, 2 tähteä. Varmaan aika heikkokin 2 tähteä, mutta niin kuin, joo. Siis muistiuunot ihan vitu 1 tähden kurapaskaa, mutta tälle mä annan 2 tähteä, heikot 2 tähteä. Joo, ja ilmeisesti Sean Connery oli tuolla Sean Connery oli kuvauspaikoilla ja Loiri oli käskenyt sen painun vittu. Hei, Marko 71, 6 €, kiitos superchatista, melkein meni ohi sitä. Hei, kiitos Markus. Ei kun Marko 71. Otetaan sitten. Pitäisikö vähän lisää viskiä ottaa, vähän lasi. On hirveä määrä Uuno-aiheisia viestejä siellä kyllä. Parasta on kun Nasse sitä golfaa. Niin joo, siellä oli tosiaan sekin kohtaus, se pitkä golfauskohtaus. Uuno ja Epsonen, siellä on enemmän kuin paskaa koiran perseestä. Ai niin, hei, joo, aivan, totta kai. Satu Silvo näyttelee tässä, kyllä. Se on ehdottomasti kyllä niin kuin nostaa elokuvan pisteet. Niin ja miksei tästä ole C64-peliä kyllä? Se voisi mennä siellä niin kuin, tiedätkö, diskotanssimassa. Se menee koko ajan eteenpäin ja yrittää väistellä känniläisiä, tiedätkö, Espanjassa. Joo, tästä kyllä niin kuin ihan oikeasti tästä hohkaa se, että kun Nobody sanoo, että Spede taisi olla reaalimaissa ja vähän naisia kohtaan vähän kyseen. Tästä oikeasti hohkaa näistä Speden tuotannosta. Mä niin kuin on huomaaminen sen kaavan, että vähän niin kuin siis aidosti naisia halventamia ja jopa jo niin kuin vihamielisiä kyllä niin. Että niin kuin turha selittää, että New York Ripper on misogynistinen elokuva. Mä heitän sitä pöytään kaikki Uuno-elokuvat. Siinä on misogynistinen elokuva saada. Ja kyllä Satu Silvo on kyllä kuuma kissa. Satu Silvo! Se olisi pitänyt sanoa, Ere Kokkonen sanoo ohjaajana. No niin Satu, Silvo! Vetää Uunolta, kikkeli irti. Ai satana, verta roiskua. No niin, nyt alkaa olen kyllä.
hyvää matskua kyllä. Mutta joo, siinä oli hei Uno Epsaneessa, tosiaan vahingossa pistiin saman kuvan siihen, mutta niin kun, ei kai se mitään haittaa. Asia varmaan tuli täysin niin kun perille kyllä siitä. Mennään sitten seuraavaan uuteen segmenttiin, eli videokorneriin. Eli tässä on ideana se, että nopeasti käydään niin kuin vuokravideoita läpi. Eli elokuvia, jotka on joko ilmestynyt 86, tai miten julkaisuaika on vähän tämmöinen ehkä häilyvä sitten, niin mennään semmoiseen segmenttiin siitä sitten. Ja painetaan tuosta vielä toi videokorner. Ensimmäisenä meillä on videokornerissa Roger Cormanin elokuva Kadonneet velhot vuodelta 1985. Mun tietääkseni tää ei ole varmaan saanut Suomessa kyllä mitään ensi-iltaa, mutta varmaan Jenkeissä on saanut jonkin sortin räytetyn ensi-illan, mutta näissä Roger Cormanin elokuvissa on ehdottomasti parasta se, siis kansitaide. Tää on ihan sairaan siisti, joo. Mutta itse elokuva on aika tämmönen lässyn tämmönen niin kuin fantasia-seikkailu, ehkä vähän niin kuin Conan Barbarin innoittama tämmönen niin kuin Conan Barbarin ja Star Warsin innoittama tämmönen nuorisolle suunnattu lasten seikkailu, missä on jonkun verran ihan hienoja tehosteita, mutta aika potaskaa silti kyllä. Mutta kansipaperi ehdottomasti 5/5, vai mitä olette mieltä? Ja rajoitetusti luetaan takakansi. Pimeyden voimat hallitsevat kuningaskuntaa. Nuori prinssi Simon ottaa haasteen vastaan apunaan taikasormus ja urhea soturi. Ja taistelu on valmis alkamman. Joo, tässä on kirjoitusvirhe tässä ingressissä. Alkamman. Joo. Kadonneet vilhot, kyllä. Onko vuodelta 90 elokuvia? Kyllä sieltä on, mutta ei tässä lähetyksessä kyllä. Joo, se on ihan totta Thunderbolt, että täytyy aina muistaa, että Kasari-Suomi oli hieman erilainen kuin tämän päivän Suomi. Kyllä, kyllä. Ai se juoppoaja on Ere, eikä Simo. Ai jaa, mä luulin, että se oli Ere. Joo, siis Sorcerer, mä tykkään paljon enemmän Cormanin näistä R-rated-jutuista, eli Deathstalkereista ja sitten Sorcererista, mutta kyllähän tää nyt menee fantasian nälkään kyllä. Mutta lähinnä halusin poimia tämän, koska kansi ihan sairaan siisti ja on muuten harvinainen nauha. No mulla on pahasti kyllä joku rotta syönyt tuosta alhaalta, mutta en mä sen nyt ala kausti haitata itteen. Sitten videokorneissa, no kyllä, tietysti Ruggero Deodato, Cut and Run. Oon puhunut tästä varmaan ainakin yhden kerran silloin, kun puhuttiin kokonaan kielletyistä suomalaisista kasetista siinä yhdessä videolla. Mutta Cut and Run nyt uudestaan katselin. Itse asiassa se oli mulla tuossa oikeallakin listalla, mutta sitten tajusin, että tämähän on Italiassa julkaistu jo 84 ja sitten USAssa tulee 86. Tämä vähän vaihtelee justiin, niin kuin tämä vähän lähteestä riippuen, että mikä tämän niin kuin valmistusvuosi on, mutta kyllä me voidaan tämä nyt käydä, koska mä oon melkein varma, että tämä videokasetti tässä on varmaan 85 vuoden saldoa sitten kyllä. Mutta anyway, reporterit lähtevät urheasti Amazonin viidakkoihin etsimään, Venezuelan viidakkoihin etsimään semmoista televisioyhtiön pampun poikaa sitten, joka on huumeleirille kaapattu. Ja siellähän se sitten on tämä poitsu, jolla on mikkihiiripaita päällä ja sitten kokkaa siellä kokaiinia, mutta yrittää paeta ja sieltähän ei pääse mihinkään lähteä, koska leiriä johtaa ilkeämielinen Richard Lynch ja hänen huumejenginsä ja näin. Ja Michael Berryman, ankara tämmönen huumejengin enforceri siinä sitten. No, sitten ne menee viidakkoihin ja sieltähän ne sitten hirveä verilöydy tällä huumeleirillä sitten tulee ja ne pakenee sieltä sitten ja keskellä viidakkoa hirveä sota sitten ja näin. Tää on oikein hyvä väkivalta-elokuva ja tää on leikkaamaton versio, siis pehmeä versio. Sitten tässä on leikattu versio. En tiedä, mitä tässä on leikattu. Pitää joskus tarkastaa tämä kuva- ja pakeneversio. Mutta tietysti katselin tämän Code Redin Blu-rayn, jossa on siis niin kuin jostain Videomasterista otettu nämä leikatut, siis niin kuin Japani kautta Ranska-version lisätyt nämä extra core-kohtaukset. Ja tämä on älyttömän julma elokuva näillä niin kuin lisäraakuuksilla. Siis nämä just, että lävistetään niin kuin
kiinni lattiaan ja raiskataan ja sitten niin hakataan pää irti ja suolet ulos ja sitten se yksi jätkä repee siellä viidakossa niin kahtia ja veret roiskuu sieltä naamalle ja näin. Brutaali elokuva kaiken kaikkiaan, mutta ei tääkään mikään ihan lastenfilmi ole tää Suomessa kielletty tää United-filmin versio kyllä. Suosittelen ehdottomasti, mä annan 4 tähteä kyllä ja tää on ehkä, niin kuin, vaikkei tää nyt niin merkittävä elokuva Ruggero Deodattolta kuin Cannibal Holocaust, niin silti tää on ehkä semmoinen elokuva, mikä mieluummin pistän pyörimään kuin Cannibal Holocaustin, koska tää on enemmän tämmönen viihde-elokuva kuitenkin. Ja hei, ihan vitu hyvä, siis toi Claudio Simonetti, taisi olla Claudio Simonetti, niin ihan sairaan tykki teemabiisi kyllä. Semmoinen disco-biisi kyllä. Ihan sika hyvä. Joo, mutta joo, suosittelen ehdottomasti Cut and Runia ja ehdottomasti tää pidennetty versio. Taitaa löytyä Saksastakin Blu-ray siitä sitten ja näin. Saa nähdä, tuleeko joskus 4K:ta siitä sitten. Toivottavasti tulisi. Ja toivottavasti löytyisi vähän paremmalla laadulla ne leikatut kohtaisi, koska varsinkin se, kun äijä menee halki, niin se on selvästi jostain tosi paskalta VHS:ltä otettu kyllä. Joo, kyllä. Vihtori Simberg heittää, nostetaan Rambo 2 pykälällä, tärkeitä hommia on, todellakin Rambo 2 on listalla, ja se on siellä nyt sitten, Rambo 2, missähän kohtaa se menee, se on siellä, onko se YK6, 9. se on nyt sitten, ja naavaparta 10 € uulelaa, sirkkelin terää päähän, ääni siis lapsuuden parhauden Sommandolle, ei kun Kommando. No jo oli aikakin kyllä Kommandon nousta vähän ylemmäs, eli niin. Kai se tuli. Liikkuu se tuossa listalla ylös, kattokaa. Naavaparta heitti Kommandolle. Sommando. Joo, kyllä mun mielestä Sommando kuuluu ylemmäs. Siis mitä se äsken oli? Tuliko toi ylemmä? Kai se meni, Kommando oli äsken 3, niin nyt se on tuolla ylempänä, niin kai se toimi joo. Mutta joo, Rockiin on vielä vähän matkaa, Rocky 4 kyllä. Onko tuo harvinainen painainen huumelerien VHS? Kuinka harvinainen kautta arvokas? No, siis mä luulen, että tätä painajasta huumeleirillä tehtiin niin kuin uudelleen painoksia tosi paljon siinä 90-luvun alussa. Että mä en oikein usko, että se on kauhean harvinainen, mutta ei sitä kyllä kauhean usein nyt viime aikoina varsinkin on nähnyt, että mä heittäisin hinnaksi, että joku 20-30, että jos se menee kalliimmalla, niin sitten vaan tietoa mulle, mutta niin kuin, siis sitä on silloin, siis ennen ainakin näki tätä aika usein myynnissä, mutta niin kuin, ei viime aikoina kyllä. Ahaa. Okenhon sanota, just oli Cannibal Holocaust kädessä, kun Vilho sen mainitsi. Leffahyllyjen järjestely menossa. Hieno juttu. Ja toivottavasti muukin niin kuin hyödyntää tätä siis sillain niin kuin 2 ruudun toimintana. Eli tekee jotain muuta samaan aikaan, kun katselee tätä kautta kuuntelee mun lähetystä. Vaikka pelaa tai katsoo jotain muuta filmiä. Niinkin voi tehdä kyllä ja kannattaa hyödyntää kyllä. Ja tilatkaa nyt kanava. Sanokaa kaverille, tilatkaa kanava, niin saisiko ton 6330 täyteen? 3 puuttuisi vielä sitten. Jos on joku tyttöystävä vaikka siinä vieressä, niin käske sen tilaan kanava kyllä. Tai poikaystävä. Tai äitiystävä. Tai possuystävä. Jes, vielä bonuskommando, jos tämä toimii. Joo, hei, mun täytyy naavaparta ohjelmoida tuohon että se supersäkki viesti, se niin kuin tuottaisi ton niin kuin, se ei niin kuin varsinaisesti lisää tänne listaan mitään, mutta kyllä se voi lisätä, mun mielestä pitäisi lisätä. Mä lisään nyt 2 nyt sitten. Minä ainakin tärisytän polvia samana kuin katson liveä. Oh yeah, I know. Onko sulla Kommandon VHS-vuokrakasettishow? Tai no ei joo. Diumies lupas lähettää se. Missä on Diumies? Se on tosi harvinainen.
Rokia tullut äänestänyt, mutta nyt kun naavaparran inspiroinnan puhalletaan lisää taistelutahtoa peurojen syöttämiseen jäätelöineen, niin Kommando 43, kyllä Kommando taitaa mennä ohi. Kommando varmasti menee Rokin ohi, mä oon siitä aivan taatusti 100% varma kyllä. No niin, Kimmo, ala säkin organisoimaan leffahyllyä. Mennään eteenpäin videokornerissa. Beast Creatures. Pakko mun oli näyttää tätä, koska tää on 85 vuoden elokuva ja tää on ihan hauska elokuva. Check this out. Oi, mikä VHS. Siellä on LED-valot, se ei näy nyt kauhean hyvin tässä. Sen verran valo saa, mutta niinku, holy shit. Nää on näitä Decausser-video Vinegar Syndromen julkaisuja. Ja siis tää on ihan uusi VHS. Tää on mitä viime vuonna, kun tää julkaistiin kyllä. Niin siis kattokaa nyt, on kyllä niin sika hyvä. Ja siis tää on iso kuin paska saata. Tää on vielä isompi kuin toi, se on 1,5 senttiä isompi, korkeampi kuin toi tavallinen vuokrakasetti. Ei taida olla Made in Germany Agfa, kyllä. Katsotaan tänne vielä. No itse asiassa, siellä kyllä lukee Agfa, koska tää on American Genre Film Association. Decausser video, joo. Täällä vielä lukee toi Beast Creatures. Mutta joo, tilasin tosiaan tuolta Vinegar Syndromelta sen sitten, kun tuli tämmönen mahdollisuus siihen. Ja tässä elokuvassa siis joukko tämmönen porukka haaksi rikkoutuu semmoiselle autiolle saarille, missä on sitten tämmöisiä käsinukkemonstereita, mitkä alkaa jahtaa sitä. Tää on siis ihan nollabudjetilla tehty tämmönen kökkö E-luokan trash-seikkailu. Se mikä tämän ongelma vähän oli se, että tää on vähän ehkä niinku liian tylsä, että niinku olisi voinut parempikin olla. Olen nähnyt hauskempiakin tämän tyylisiä elokuvia kyllä, mutta ja ne monsterit on kyllä vähän liian jo huonoja kyllä. Suurmenestys Tukholman elokuvateatterissa. Joo. Sitten hei, leffa, mikä piti olla jo viime lähetyksessä. Mähän tein tästä Videotalk-arvostelun, mutta puhutaan nyt vielä, koska mä katsoin tätä 85 vuotta varten tämän. Ja tää on hyvä filmi. Mä tykkään tosi paljon Robert Forster-elokuvassa Walking the Edge, kadun kostaja. Ja yllättäen leikkaamaton versio, tää Transworld-videoversio. Ja tää on aika kohtalaisen brutaali katuväkivalta-elokuva. Eli Robert Forster ottaa Nancy Kwanin esittämän naisen kyytiin taksiinsa, ja se menee sitten tappamaan ihmisiä, tää Nancy Kwan. Ja loppuelokuvana joutuu piiloutumaan sitten Joe Spinellin ja hänen jengiltään siinä sitten. Poralla tapetaan äijä ja sitten silmään ammutaan ja mitä kaikkea brutaali. Ei tää niin hyvä kuin Vigilante, mutta kuitenkin aika jees. Kun Christine Hollowayn mies ja poika murhataan, huomaa hän olleensa naimisissa gangsterin kanssa. Hän vuokraa Jason Volkin takseinen, Jasonin, joka on kaikkien potkima, Jasonin, joka elää rikollisuuden rajamailla. Joka kerran, kun taksi pysähtyy, Christine astuu ulos ja murhaa yhden gangsterin. Jasonin on liian myöhäistä pysyä ulkopuolisena. Christine saa hänet ryhdistäytymään. Silloin gangsterit käyvät Jasonin parhaan ystävän kimppuun ja silpovat hänet. Jotain katkeaa Jasonissa. Hänestä tulee metsästytön sijasta metsästäjä ja hän iskee takaisin kaikin keinoin. Pääosissa Robert Forster. Kyllä. 4/5. Joo, hieno kansifontti on kyllä. Tosta ei saa mitään selvää tosta. Mutta tästä sentään saa jotain selvää. Walking the Edge. Joo, yksi vielä videovinkki tästä, tai videocorner. Tääkin piti olla viime lähetyksessä, mutta ei ollut. Mutta Sho Kosukin elokuva Deadly Warrior, tai Nine Deaths of Ninja. Kyllä. Tää on julkaistu Suomessa myös Future-filmin DVDn. Ja tässä on hyvä tää kansiteksti loppuun tässä, että pahaa aavistamatta he joutuvat Dartin uhriksi. Nyt nähdään, miten ninjutsu on tehnyt heistä voittamattomia mestareita. Sen jälkeen kaikki on puhdasta teurastusta. Täydellinen toimintaelokuva. No kuule, mä oon vähän eri mieltä herra kansitekstin tekijä. Tää on loppujen lopuksi aika paska filmi. Siis tässä on hauskasti niin kuin tosi ylilyödyt nämä pahikset kyllä. Siis sitä mä tykkäsin tosi paljon, mutta muuten ei. Aika paska. Siis okei, hei.
se mikä täytyy sanoa vielä, mitä ennen kuin unohdan, niin täytyy sanoa, niin siis ihan mahtava tämä alkutekstijuttu. Siis se on vähän niin kuin tämä James Bond-tyylinen alkutekstijakso, missä Sho Kosugi heittää miekkaliikkeitä nakuchiksi tai vähäpukeisten naisen tanssiessa siinä ympärillä. Tulee semmoinen James Bond-tyylinen tunnusmusiikki, niin se oli tosi hyvä. Se oli hyvä, ja sitten nämä pahikset oli tosi hyviä, mutta muuten kyllä vähän liian kesy ja keskinkertainen action-elokuva kyllä. Siis mä muistin, että tämä oli paljon parempi, mutta sitten kun mä katsoin tätä, niin mä muistin, että niin joo, ei tää kyllä oikeasti ole kauhean hyvä filmi. Pitkäveteinen ja liian komediallinen elokuva kyllä, vaikka onkin Sho Kosugi. Mutta hieno kansi, tykkään siitä kyllä, ja mä en ole ihan varma itse asiassa, onko tää leikkaamaton versio, tää Transworld. Todennäköisesti on ehkä, mutta joo, en tiedä. Hei Lightfoot, 15 €, herra jumala, kiitos Lightfoot. Kyllä Fletch pitää saada mukaan top 10 Chevy Chasein parhaimpi, ellei jopa paras. Hei Lightfoot, viime jaksossa puhuttiin tosta Fletchistä kyllä jo, ja täytyy kyllä sanoa, että kyllä se aika hyvä on. Mutta jos haluat niin katsoa se viime jakso, niin siellähän on se chapterilistaus, minkä pistän heti tämän lähetyksen jälkeen tännekin, niin että siellä pystyy niinku klikkaamaan sitä tiettyä elokuvaa, niin se hyppää suoraan siihen. Niin käyppä tsekkaan se, mitä mä sanoisin. Ei se mun mielestä paras ole, mutta oikein hyvä. Kansi on kyllä yksinkertaisuuden komento. No siis kyllä. Ja sitten kaikki ootte odottaneet tätä hetkeä, kun tulee uusi segmentti sitten videokornin jälkeen tulee Sex Corner. No niin, ai. Alan elokuvaa kyllä. Mulla on pari Sex Corner elokuvaa. Katsotaan mitä katsojat te tykkäätte tästä Sex Cornerista. Niin otetaanko lisää Sex Corneria vai jääkö tää yhdeksi Sex Corneriksi? Mulla on tässä P-Karama-julkaisu Sex Corner-elokuva Woman at Play. No niin. Tässä oli juonena semmonen teatteriohjaaja, viehättävä naishenkilö, jota esittää Paula Meadows-niminen Sex Corner-muija. Niin esittää sitä teatteriohjaajaa ja hän on keksinyt uuden näytelmän. Semmosen, missä, tehdään jotain muuta kuin patsastellaan historiallisissa puvuissa. Ei, käytännössä tässä näytelmässä ei tarvita pukuja ollenkaan kyllä. No, sitähän varten pitää kyllä tosi paljon harjoitella totta kai, koska ollaan Sex Corner-elokuvassa kyllä. Niin, Paskahanska on nähnyt molemmat noista. Setämies Corneri iskee takaisin, mutta Paskahanska, mitä tykkäsit? Mun mielestä tää oli varmaan parempi tää Good Girl, Bad Girl -filmi kyllä, mutta joo. Muistaakseni mä annoin joku 6 pistettä, 6/10 tuossa Video Space-arvostelussa, ja se tarkoittaa, nyt on tää, nyt pitää tärisettää tätä kättä näin. Niin, se tarkoittaa sitä, että se on aika keskinkertainen jynkky-vilmi kyllä, joo. En ehdi katsoa yleensä kun noita vähän alusta. No niin, Nolte ei kerkeä katsoa kuin alusta, koska sitten on tehtävä jotain muuta kyllä. Polvia vavisuttavan hyvä elokuva. Six Runk nurkkaus. Joo. Mutta joo, joo, kai se oli ihan hyvä kyllä. Muita merkittäviä näyttelijöitä tässä näyttelee, ei tässä kai muita ollut sitten, ainakaan ketä mä tuntesin kyllä. Colin Brennan. Paula Meadows, Sharon Kane, Tigri, Danielle, Cara Lott, Sharon Mitchell. Sharon Mitchell on tuttu. Joo. Joey Silvera, se on tuttu kanssa. Ja sitten vielä toinen Sex Corner Sex-elokuva. Amber Unchained. Amber Aroused kyllä, eli Energize Me. Tässä näyttelee Amber Lynn. Kyllä te tiedätte, kaikki tietää Amber Lynnin jo. Tässä oli jotenkin silleen, mun täytyy oikeastaan vähän luntata tätä takakansitekstistä. Tää oli futuristinen elokuva. Jotain robotteja, muistaakseni mä olin kirjoittanut selvästi tuohon arvosteluun ton.
Amber Arrowsed. Täytyy vähän luntata nyt. Joo, Amberi saa uuden duunin pariskunnalla, jolla on seksuaalisia ongelmia, mutta kun se Amberin duunit loppuu, niin seksuaaliset ongelmat onkin ratkaistu. Sasha Kaborkin näyttelee tässä, se on joku random äijä, joka tää Amber iskee sen ennen kuin se menee tänne duuniin. Ja Ron Jeremy on kiimainen naapurin ukkeli siinä kyllä. Mutta se, mikä tässä tekee muistettavan elokuvan, on se, että tässä on vähän niin kuin, muistatte Rocky 4, se robotti. Tässä on vähän samanlainen robotti, mutta jos olette unelmoinut, että mitä Paulie tekee sen robotin kanssa, niin älkää unelmoiku enempää. Nimittäin tässä elokuvassa voitte nähdä, mitä semmoisella robotilla voi tehdä. Ainoastaan, että siinä on lisälaitteena semmoinen hieno dildo kyllä kiinni sitten, ja Amber käyttää sitä häikäilemättömästi hyväkseen kyllä. Se on semmoinen muistettava juttu tästä kohtauksesta kyllä. Kiitos, thank you, good night. No niin, hyvää yötä sitten, ei mitään pistää, mä menen nyt vetään käteen. Ei vaiskaan, mun täytyy mennä kuuselle kyllä. Amberin kanssa on tullut aikaa vietettyä. Tee Sampolle jotain puukotettu Kelan puistossa. Missä Kelan puistossa? Hei, mä käyn nyt kuusella. Oi. Kuuselle taas, mä menen kuusemaan uudestaan. Mä olen punkaamassa, en kuusella yrjöllä, en paskallakaan. Aina vaan uudestaan, sekskorner runkaamassa. Sekskorneria, mä tsiikaan sekskorneria uudestaan. Mä tsiikaan sekskorneria, sekskorneria, oi vittu. No niin, olipa hauska juttu. Vihtori Simperk 2 € täältä ääni raatteentele. Onnea matkaan kaikille, se on hyvää pelihenkeä kyllä. Joo, mitäs mun piti tehdä? Niin. Jees. Mainoksia. Kaljaa aina vaan uudestaan. Aina vaan uudestaan. Olutta taas. Tell me what does it taste like? Can't explain, my mouth feels real fresh. Can't explain. It's a very special taste. Can't explain. Every chew gets fresher now. Uskomaton raikastaa puraisulta. Stimorol raikastaa purkasulla. Hei, Lakupekka, Lakku, siinä oikean Lakku, kaikki tietää sen. Hei, Lakupekka, Lakku, nytpä edessä on Lakkumaksi palkien. Lakupekka. Se on pehmeämpi tuore lakritsi, sitä rakastetaan. Sillä Lakupekka, Lakku saa sengaamaan. Tämä on Suomen halutuin 64-kiloinen. Commodore 64. Vapauttaja. Mikäpä muu saman hintaluokan tietokone tarjoaa yhtä paljon ominaisuuksia ja suorituskykyä. Commodore 64. Vapauttaja. Commodore vapauttaja. Taas kesäaikaan, nyt kun on sunnuntai ja kello 3. Tunnilla siirrytään ja eteenpäin.
Hei, tuli muuten mieleen, näkyy paljon paremmin tää lista, jos siinä on musta tausta. Pitää pistää joku opakue tausta siihen. Hubba ja bubba villissä lännessä. Nyt alkaa tapahtua. Taistellaan. 2 kuuta vastaan. Hubba bubba pärjää. Voi. Tarttumaton mehukas paukkupurkka. Mahtava maku. Nyt jättikupla. Tarttumaton. Kurkasouma. Voittoon meidän. Tarttumaton jättikupla. Hubba bubba. Jees. No niin, mainoksia. Uhuhuhu. Ja nyt voidaan sitten lähteä viimeiselle 85 vuoden segmentille tässä, eli 5 elokuvaa jäljellä sitten ja loppuarvonat, tai hei, onhan meillä seuraava 200 arvonta, otetaan vielä se tähän väliin sitten kyllä, joo, Vihtori Simperk tuijautti sieltä sitten kyllä, eli otetaan nyt arpajaiset, eli lähetyksen toinen arvonta, eli toivottavasti ei viimeinen, tai ei se viimeinen olekaan, koska joka tapauksessa tulee supersäkkijärvonta. Eli nyt uudet nimet tiskiin sitten, sieltä mennään tänne arvontapelikoneeseen sitten ja poistetaan vanhat ja kopsataan uudet. Ja kaikki on siellä Vihtori Simper Sampola, Lightfoot, Timo M, Vihtori Simper Naaparva, Vihtori Simper Naaparva, Marko Mario Soijasos, Kimmo Vaintola, Sampola. Siellä on JKkin mestoilla kyllä, no ne. Let's play the fucking game, man. Let's play the fucking game, ja man. Setämies corneripeli. Ja sieltä se lähtee, Setämies on täällä ja siellä on Raatteen tie kautta Tali Ihantala sota sytytetty. Se on sota sytytetty, ei ole rauhaa nähtykään tällä planeetalta. Kun pommit viuhuu ja pyssyt paukkuu ja sieltä veitsekin vielahtaa näin. Siellä on kurkunleikkaajat ovat valmiina peliin kyllä. Sieltä tulee voittamattomat vastustajat. Thunderbolt, Timo M, Lightfoot, oh no, Vihtori tipatti, Thunderbolt tipatti, voi ei, Vihtori tipatti, tää Vihtori enää 2 Vihtorialle Thunderbolti, Vihtoreita on 2 vielä jäljellä, Timo M, JK, Tesampola, JK putos, Tesampola, Tesampola ja Vihtori Simperkonen on jäljellä, sieltä kuule satana, huppa. Tesampola menee sieltä johtoon, mutta tuleeko, Tesampola on voittanut vaikka kuinka paljon, mutta tuleeko nyt Vihtori Simperko, joka katkaisee Tesampolan selän, ei sitä voi tietää, mutta näyttää siltä, että Vihtori Simperko kaikella lailla voitolla, mutta Sampola tulee kovaa satana, Sampola tulee vitu kovaa, ei kyllä se oli. Tesampola on voittaja. Jälleen kerran, Sampola on voittanut vaikka kuinka monta kisaa. Herran Jumala, anna muillekin mahdollisuus. Sampola on kuin Terminator-teurastaja, Raatteentien rajurankaisija. Hitsi, kun olisin syntynyt muuta vuoden aikaisemmin kuin 82, niin muistaisin enemmän tästä ajasta. Joo, mä oon 79 joulukuussa, eli kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä en mä nyt ihan välttämättä, siis en mä kyllä pysty yhdistämään vuosia niin kuin mitenkään, että niin kuin voisin muistaa, että mitä tapahtui niin kuin vuonna, joo katsotaan uudestaan, mitä tapahtui niin kuin, mitäs tää on, mitä helvetti, onko se joku musta reuna tuo chatin reunassa, mitä saakeli. Niin, että mitä tapahtumia tapahtui, ei varmaan, en mä tiedä mitä mä selitin. Ei muista yksittäisiä asioita, noin nuoresta kyllä. Joo, mä muistan kans Romanian vallankumouksen. Mä muistan, kun oli uutisista, että Ceausescu oli hirtetty siellä jostain roikku kuolleena. Sitten mä muistan, kun Berliinin muuri murrettiin. Joo, se oli kova juttu. Siis mä en niinku ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa, että joo, joku muuri, niinku so what? Että niinku, mutta kyllä se oli iso historiallinen hetki kyllä. Ja siis se, muistan myös sitten 86 vuonna toi Tšernobylin ydinvoimala, kun posahti. Niin silloin on kyllä paljon uutisia asiaa kyllä. Ammuttiinko? Eikö se ripustettu johonkin katulyhtyyn tai johonkin se Ceausescu? Joo, Juicy Fruit oli sika hyvää purkkaa, muistan se. Muistat, että oli semmoinen pilailulaite, semmoinen Juicy Fruit purkan näköinen, mutta kun sä vedit sen, se tuli semmoinen rotan loukku, mikä läpsäsi sua sormille.
Mä muistan, mulla oli semmonen pilailutarvike. Vihtori menee Siperiaan treenaan niin perkeleesti. Kyllä se sieltä tulee, Vihtori. Kirjoitetaan tänne sitten Te Sampola sitten 85. Te Sampola. Tuleekohan vielä 3. superchatti-arvonta siellä? Katsotaan. Ei sen tarvi 300 täyttyä sitten. Me voidaan, jos tulee nyt jonkun verran vaikka niin puolen väliin, niin sitten voidaan katsoa, että vedetään sitten vaan arvonta sitten. Katsotaan. Montako 5 tähden elokuvaa tuossa top 10? No, Rocky 4, 5 tähteä, Commando 5 tähteä, Live and Die in LA 5 tähteä, Breakfast Club pitää katsoa uudestaan. Mä oon sen nähnyt joskus, siitä on pitkä aika. Back to the Future, kyllä se varmaan voidaan antaa 5 tähteä. Fright Night, no melkein, kyllä mä sanoisin, että melkein 5 tähteä. No Fletch ei kyllä ole 5 tähteä. Autokoulun apuluokka, no en tiedä. Mutta kyllä mä sanon, että no, puhutaan siitä kohta. Rambo 2. Se on mulla listalla tässä tulossa sitten niin aiheissa. Niin. Mulla on näköjään mennyt tässä jotenkin, joku sekaannus on tässä ollut, että mulla on näköjään Staffin kuva Back to the Future. Jälleen kerran tää on kopioitu tässä, mä oon jotenkin huonostunut, mutta ei se mitään. Back to the Future, poistetaan tää tästä hämäämästä tää listalta, elikkä hei. Varmaankin elokuva, jonka about kaikki on nähnyt. Se niin ehkä yksi niin rakkaimmin muistetuista 80-luvun elokuvista heti Indiana Jonesin ja Star Warsin ohella sitten Back to the Future ensimmäinen. Eli Marty McFly on nuorukainen, joka tuntee Doc Brownin nimisen tiedemiehen, joka on keksinyt aikakoneen, ja sitten erään kolttosen seurauksena sitten Marty McFly siirtyy vuodesta 85 vuoteen 55 ja joutuu sitten kohtaamaan omat porukkaansa, kun ne oli nuoria siinä sitten, ja hänen äitinsä vahingossa sitten rakastuu tähän Martyin ja ihastuu, ja pikkuhiljaa se alkaa katoa sitten, ellei se pysty korjaamaan tätä historian kulkua sitten, ja se ei olekaan kamalan helppoa, koska tässä on paljon semmoisia yksityiskohtia. Tämä on siis masterclass mun mielestä niin kuin elokuvasta, joka tekee niin kuin istutuksen ja lunastuksen. Tässä on niin kuin kaikkea, niin paljon niin kuin kaikkea niin kuin istutetaan jotain ja lunastetaan, ja myös tämmöisiä easter eggejä, mitä sä niin kuin joka katselukerralla melkein voi löytää joka kerralla jotain uutta. Tämä on tosi hyvin käsikirjoitettu elokuva, mutta samalla ehkä vähän kun tämä on monta kertaa nähnyt, vähän jopa rasittaa se, että siinä on nämä kaikki niin kuin oikein alleviivataan siitä, hei, tämä tulee niin kuin myöhemmin olemaan tämä juttu, niin kuin joku tekijä tässä myöhemmin. Mutta ei se mitään. On tässä hirveästi imua, ja siis niin kuin mun mielestä niin kuin suurin vetonaula tässä on ei ILM-efektit, vaan niin kuin nimenomaan Michael J. Fox ja sitten hänen kemiansa tämän Christopher Lloydin kanssa. Se on niin kuin se, mikä tekee mun mielestä tämän elokuvan. Ja alunperinhan tässä näytteli toi Eric Stoltz, mikä on muun muassa Pulp Fictionissa, ja nehän kuvasi 5 viikkoa sen kanssa, ja sitten oli ohjaaja Robert Zemeckis sanoi, että ei tästä kuule pojat, ei tule mitään kyllä, että niinku, tällä ei ole niinku semmoista niinku komediallista ajoitusta, mitä hän haluaa, ja muutenkin ne oli heti alusta lähtien ollut ihan eri mieltä koko ajan niinku hahmon motiiveista ja tällä, että niinku Eric Stoltz halusi tehdä vähän vakavampaa elokuvaa. Mutta niin kun, kyllä siis mä en voi kuvitellakaan, että minkälainen se olisi ollut sitten, jos taas vakavampi, koska tällaisenään tämä on niin kun ihan täydellinen tämmöinen popcorn ja hyvän mielen elokuva kyllä. Ja ei pidä unohtaa Biffiäkään, mikä on ihan sikahyvä kusipää tässä toi. Mä en muista tätä Biffin näyttelijää mistään muusta leffasta kuin tuosta Action Jacksonista. Mä en tiedä, onko se kauheasti edes näytellyt leffoissa sitten muuten. Ja tietysti Christopher Lloyd ihan loistava. Ja tietysti myös toi Lea Thompson, joka näyttelee sitten toisessa loistofilmissä kaikkien aikojen parhaimmassa, ainakin Rauli ja Japen mukaan, eli Howard the Duck-elokuvassa sitten. Seuraavana vuonna puhutaan siitä sitten. Täytyy varmaan kutsua Rauli ja Jape tänne hehkuttamaan Howard the Duckia, koska he pitävät siitä. Mutta joo, siis ei tästä nyt varmaan tarvitse niinku sen enempää selittää. Kaikki tietää, mistä mä puhun kyllä. Ja
hyvin ikimuistettava elokuva, ja jos en nyt väärin muista, niin tämä oli vuoden 85 katselluin elokuva, siis yllättävän suosittu. Siis niin kuin kukaan ei edes uskonut, että tämä olisi ollut näin suosittu elokuva, mutta kyllä se oli. Otas mä vielä katon tuosta. Mä katson vielä, että miten se meni toi box office. Olisin tietysti voinut kirjoittaa näin ylös, mutta joo. Ei, Back to the Future, $190 miljoonaa grossi. Eli kiistaton ykkönen. Beverly Hills Cop oli sitten, eikö se tullut edellisen vuonna? Ehkä sen tuotos lasketaan, ja se tuli niin myöhään sitten, niin se lasketaan vielä tälle vuodelle sitten. Mutta pitkällä kaukana. Rambo 2 pitkällä kaukana kyllä 85 vuoden box officessa. Ja tää julkaistiin Suomessa mitäs siinä luki toi? Suomessa julkaistiin USAssa heinäkuun 3. päivä ja Suomessa 20.12. tuli tää Back to the Future. Parahiksi juuri jouluun sitten. Mutta, Tästä voisi vaikka oman liven puhua, niin kuin, että mitä kaikkea tässä on näitä yksityiskohtia ja mikä viittaa mihinkin näin, mutta niin kuin, joo. Mä oon ollut liian pieni vesseli, mä en ole nähnyt tätä ikinä elokuvateattereissa. Ja mä vähän veikkaan, että toi Universal UIP, niin ne ei kauheasti pidä noita, tiedätkö, elokuva-arkiston näytöksiä. Ne ei aina kauheasti noita. Että niin kun, mä en ainakaan muista, että koskaan olisi ollut ainakaan Tampereella Back to the Future niin kuin elokuvateatterin näytöksenä. Ai niin joo, hei Jamo Salonen, mä unohdin tuossa Spede-jutussa, mä unohdin puhua siitä, mutta mä kattelin tuon Spede Uno Epsaniassa, mä kattelin sen YouTubesta, kun joku tyyppi oli tehnyt, mä en muista sen kanavan nimeä, mutta oli tehnyt 4K-restauraatioita noista Uno-elokuvista, ja Uno Epsanessa oli yksi niistä. Mä katoin sen, itse asiassa mä katoin puoleen väliin sitä 4K-restauraatio ja sitten DVDtä. Mutta nyt ne on kaikki poistettu, että ilmeisesti MTV3 on pistänyt siihen copyright violation. Oliko se sitten kauheasti parempi? No en mä kyllä oikein tiedä. Siis hirveitä vahanaamaa siinä oli kuitenkin. Siis tavallaan se korjaa niinku joitain niinku vikoja niinku noista, nämä vitun DVDt on varmaan vedetty VHS-masterista. Se korjaa osan niistä vioista, mutta sitten taas se niinku yrittää keksiä niinku resoluutioon, ja sitten välillä siis niinku ihmisten kasvot ei näytä kyllä yhtään niinku aidolta kyllä. Että niinku, siihen tulee just tää tämmönen vahakabinettiefekti kyllä. Joo. Kyllä mä annan paluu tulevaisuuteen, kyllä mä sille 5 tähteä. Siis siinä mielessä tosi onnistunut elokuva, ja siis niin kun, nämä on näitä elokuvia, kun on kaikki tähdet ollut kohdallaan. Tiedätkö, että niin kun, harvoin niin sattuu, mutta silloin kun se sattuu, niin silloin se kyllä niin kun, myös tuntuu hyvältä kyllä. Että kaikki on osunut ihan, niin kun, ihan nappiin kyllä. Pelaatko Ville pelejä? 85 tuli meinaa Super Mario Bros. Peli. Joo hei. Mä ajattelin, että tulee erikseen näytös tässä, tai lähetys sitten tässä syksyn mittaan, eli 85 vuoden pelit. Ei nyt tää tarkoita kaikkia, mutta semmoinen valikoitu pelivalikoima. Ja nimenomaan keskittyä näihin elokuvapeleihin sitten, mistä on puhuttu tässä. Rambo 2 tuli peli, Back to the Futureista tuli peli, tosi monesta filmistä tuli peli. Itse asiassa Fright Nightistakin tuli peli. Joo. Mutta mennään nyt eteenpäin sitten seuraavaan kello lähenee 9:30. Tuossa on itse asiassa ihan jees aikataulussa ollaan tässä. Unohdin muuten näyttää, että mullahan oli muuten Uno Epsaniassa myös VHS, jossa on tää aika niin kuin ikuistettu, tää ikimuistettava härkätaistelukohtaus kyllä joo. Mutta harmi, kun sitä ei enää saa sitä 4K Ultra HD:tä kyllä. Ja Death Wish 3 on tulossa. Joo. Mutta mennäänpä sitten seuraavaan ja sitten... Okei, kuka arvaa?
Tididi. Ai, Rambo 2. Kyllähän me tehtiin Jeren kanssa, pitkä video näistä Ramboista silloin muutama vuosi sitten, mutta ei kyllä näistä kyllästy ikinä puhumaan kyllä. Nyt kattelin taas uudestaan Rambo 2, ja hei muuten tuo mun selän takana on toi laserdiskikin kyllä, mikä tuli Acemanin lahjoituksena. Ai saatana, onhan se niinku taideteos kyllä tämäkin julkaisu kyllä, vai mitä olette mieltä? Joo, mutta siinä on 2 Rambo-julkaisua tässä, ja no, mä kattelin sen nyt täältä 4K-versiona sitten tämän filmin ja näin. Mutta siis Rambo on joutunut ensimmäisen osan jälkeen sitten vankilaan, ja sitten sen ehdotetaan salaista tehtävää, että mennään Vietnamiin, ottaa valokuvia sotavangeista ja sitten tulla takaisin ja raportoimaan, että mitä löytyy. No, Rambo menee, tekee työtä käskettyä, mutta ei todellakaan aio jättää sotilastovereitaan pulaa, vaan yrittää pelastaa heidät. Mutta Rambo jääkin sitten kiinni ja joutuu venäläisen paskapään kidutettavaksi, Lieutenant General Botovski. Ja se on mun mielestä se sama hahmo, mikä Bond Octopussissa esitti sitä, mä en muista mikä se äijän nimi siinä oli, mutta niin kun sama näyttelijä Steven Berkov näyttelee sitä, niin mä haluaisin ajatella, että se selvisi Octopussista ja sitten vaihtotehtäviään tänne Vietnamiin. Ja näin ollen se on sitten Ramboa kiduttamassa sitten siellä. No, Rambo pakenee toisen kerran sieltä sitten ja sitten alkaa verilöyly. Se palaa takaisin helikopterin kanssa pelastaa toverinsa sieltä vankileiriltä ja ai, tää on hieno. Tää on ihan vitun, siis tää on ehkä maailman paras tämmönen korkea jännityselokuva. Ja korkkari-elokuvalla mä tarkoitan semmoista niin kuin viihteellistä sota-elokuvaa sitten, niin kuin viihteellistä sotatoimintaa. Pelkästään jo se, kun se tosiaan se alkuteksti tulee, tin, Rambo teruttaa puukkoa siinä, ja nyt kun mä katoin muuten tällä kertaa siis mä puhuin sitä autoksesta, se kamera nousee siitä ja se on se, mikä Budhan patsas on siinä ja helikopteri lentää siitä edestä. Niin nyt kun mä kattelin tämän uuden kerran, niin mä kattelin sen kommenttirailla. Mä en ole ikinä kuunnellut tätä George P. Kosmatoksen kommenttirailla. Niin se sanoo, että tämä leffa on kuvattu Acapulcossa. Niin se hotelli, siis se justiin tämä kohtaus siinä alkuteksteissä, se on kuvattu se hotellin parkkipaikalla. Koska siellä hotellin pihassa sattuu olemaan tämmöinen patsas. Se on aamun koitteessa ja ne hommas helikopteri, mikä lentää. Mutta jos se kamera nousisi pikkusenkin ylöspäin siitä, näkyisi se parkkipaikka ja sitten joku hotellin katto siinä. Siis tosi hyvä illuusio kyllä. Mä uskon, että se on niin kuin Vietnamissa se kuva, mikä siinä on kyllä. Tai Thaimaassa. Orlov oli se se Perkoffin se komentaja siinä. Joo. Mutta siis niin kuin actioni on ihan vitun hyviä action-kohtauksia. Ja siis nämä on tosi niin kuin tämmöisiä dynaamisia. Kaikki on tehty aidosti. Tässä ei varmaan ole yhtäkään visuaalista efektiä. Kaikki helikopterikuvat, kuinka hienosti ne on kuvattu sillä jotenkin zoomilla sillä, että se näyttää, että se menisi tosi kovaa. Puita on siinä etualalla. Ihan vitu hyviä. Sitten Rambo hyökkää, pudottaa napalmipommin, hirveä räjähdys, satana Rambo lentää siellä, satana vesiputouksella tällä, ihan vitu hyvä top notch räjähdys. Ihan vitu väkivaltaisen puukotuksia, ampumisia ja aina roiskuu verta hyvin ja ammutaan nuolella päähän ja räjähtävällä nuolella ammutaan yksi vietnamilainen paskaksi, satana se räjähtää ihan paskaksi. Ai, tässä ei kyllä kauheasti enää elokuva parane kyllä. Sitten se kun toi Rambo hyökkää sinne vietnamilaisten kylään siellä lopussa, niin siinä se on ihan vitu hyvä. Se yksin käsittelee, mä en tiedä onko se edes mahdollista, että sä pystyt yksin ohjaamaan kaikkia niitä konepistooleita ja raketiheittimiä ja myös helikopteria, mutta kyllä Rambo osaa. Mutta sitten sinne, kun se on vielä ammuskellut vähän ohjuksia sinne kylään ja kone tuli aseella ampunut siellä, vittu äijät kuolee tällä. Ja sitten kun siinä alkaa se musiikki, se tän, ja sitten Rambo, ja ampuu vielä vitusti lisää, niin siinä oikein nousee aina kylmän väreet siellä. Siinä tulee semmoista niinku alkukantaista verilöylyn himua kyllä. Niinku. Ai, ei tästä kyllä oikein filmi parane kyllä. No ei tää kyllä mikään kauhean realistinen elokuva ole. Se on ihan sanottava kyllä, mutta ei se mitään. Tää on
viihdyttävä elokuva todellakin. Ja nyt sitten on monta superchattia, kun en ole ottanut viskiä, niin nyt mä otan kyllä Rambon maljan sitten, koska Rambo is the man. Ja Jerry Goldsmithin musiikki, ihan vitun hyvää. Mä tykkään niistä elektronisista äänistä, mitä siinä on niinku sekaisin pistetty kyllä. Ja Tutipuntti heittää 10 kohti 3. armentaa. Kommando, miksei jo tuu? Se on kyllä ihan niinku totta. Missä on Kommando 4K? Kyllä joku Arrow-video, vittu kun tulisi joku putiikkifirman niinku julkaisu. Arrow-video Kommando, niin oi. Ja Kommando on ihan kohta saanut Rocky 4 kiinni kyllä. Kommando. Yes. Niin ja sit mä tykkään, siis tässä on monta kohtaa se mä tykkään sika hyvin se kun toi Rambo ottaa radioita. Soittaa Murdochia. Murdoch. I'm coming to get you. Se hakkaa sen Yushinin selkää, se nyrkeilee, pistää sähköt hetekaan virrat päälle, Yushin kuolee tällä ja ihan vitu hyvä. Murdoch. Ja sitten mission complete. Se lyö sen puukon. Vaikka se ennen vai jälkeen, mutta kuitenkin. Ai. You're not expendable, Rambo. No en mä tiedä, onko se rakkaustarina kauhean oleellinen siinä, mutta ei se mitään. Se on kuuma kissa, se Julia, mikä se on? Julia joku, mä en muista sen nimeä, Julia jotain. Se on amerikkalainen näyttelijä kyllä. Se muuten näytteli just jossain leffassa, minkä mä katoin. Se oli jossain niistä Niko Mastorakiksen paskapokseista leffoista. Se sama näyttelijä oli siinä. Niin oli hieno nähdä se siinä kyllä. Se on kyllä kuuma muija, ei siinä mitään. Olisin kyllä vähän toivonut, että Rambo olisi saanut jonkun muija ja pelastanut ne kaikki vangit ja palannut voittajana takaisin USAhan ja Ronald Reagan olisi kätellyt sitä, mutta näin ei tarina kyllä kuitenkaan jatkunut kyllä. Joo, siis en sitä kiistä, etteikö Rambo 1 olisi kyllä täyden 5 tähden elokuva, mutta niin on kyllä Rambo 2, ja nämä on eri lailla 5 tähden elokuvia kyllä. Siinä missä Rambo 1 on kyllä tämmöinen koskettava ja mielenkiintoinen elojäämistaistelu, niin Rambo 2 on taas sitten tämmöinen korkkari actionia parhaimmillaan. Miksi sulla on suurennuslasi? No sen takia, jos mä vaikka haluan tietää, että mitä tuossa lukee, niin read the Juve paperback filmed in Panavision. Ilman sitä mä en mitään toivoakaan nähdä sitä. Vittu kun on niin vittu pientä tekstiä saatana! Niin vittu pientä tekstiä saatana. Kyllä. No siis mun mielestä kyllä mä sanon, että 1 ja 2 on parempia, mutta mä tykkään tosi paljon myös Rambo 3. Eisman. Mä tykkään siitä. Se sanoi Rambo, kun kuolee, eli lempileffansa nime, kyllä. No hyvä, ettei housuihin katsomis. No ei todellakaan. Siellä pitäisi olla semmoinen makrolasi, tiedätkö? Jos haluaa katsella housuja ja yrittää nähdä kikkeli, niin pitäisi olla semmoinen, mikä pienentää, niin kuin kato, joo. No siis, hei, mun mielestä mikään Rambo-elokuva ei todellakaan ole huono. 4 on vitu hyvä. No, 5 ei ole niin hyvä, mutta kyllä sekin aika hyvä on silti. Jep, mennään eteenpäin. Muutama filmi vielä on tässä Joo. En tiedä, siis mä tykkään tästä filmistä aina enemmän ja enemmän vaan.
Fright Night, kauhun yö, USAssa ensi-ilta 2. elokuuta ja sitten vasta 86 tammikuussa Suomessa ensi-ilta. Kauhun yö, Tom Holland, ei pidä sekoittaa siihen uuden ajan Tom Hollandin. Mä joskus luulin, että se mitä vittua Tom Holland, siis Fright Nightin ohjaaja näyttelee tässä Spider-Manissa. Miten se on mahdollista? No mutta nämä on 2 eri henkilöä kuitenkin. Tom Hollandin ohjaama Fright Night, jossa sitten tämä nuori poika sitten, Charlie Brewster, joka sitten on vähän tämmöinen kauhufriikki sitten, niin näkee sattumalta, kun naapuriin viedään ruumisarkkua ja sitten se pääsee hyvin nopeasti jäljille, että tämä uusi naapuri sitten ei olekaan ihan mikään tavallinen tyyppi, vaan se on ihan aito vampyyrikuningas sitten ja sillä on semmoinen apuri siinä ja Charlie yrittää vakuuttaa kaverinsa, että siellä on naapurissa vampyyreitä, eihän kukaan usko, mutta sitten ne hakee apua semmoiselta äijältä, joka on toi vampyyrin metsästäjä, eli toi Roddy McDowell, joka esittää sitä, mikä se nyt olikaan se äijä, se vampyyrielokuvien tämmönen näyttelijä, vähän niin kuin Vincent Price-tyylinen henkilö, mutta vittu mä en nyt muista, mikä, saakeli kun tällainen, kun on, tekee niinku suoraa lähetystä, niin ei, vittu kun ei tuu vaan mieleen tää, mikä toi oli, niin. Mutta hakee sitten tämän Vincent Pricein apua sieltä ja sitten ne menee yhdessä selvittämään tätä ja sitten ei olekaan, ensin ne ei usko sitä, mutta sitten kun tämä Vincent Price näkee, että ei olekaan peilikuvaa sillä äijällä, sitten se uskoo, että ei juman kautta, se on vampyyri kyllä. Joo. Sitten tämä Evil äijä on sen kaveri, tämän Charlien kaveri, joka joutuu vampyyrin ekaksi uhriksi sitten. Ja Peter Vincent, kiitos Ville Väliaho, Peter Vincent, niin siitä tulee vampyyri ja se nauroi se härsyttävä äijä. Mutta siis oikeesti, en mä tiedä, siis jos et saa nähnyt kauhun yötä, niin siis tää on oikeesti ihan vitun hyvä. Ja tää kansi, ihan vitun hyvä kyllä. Mutta herran jestas, check me out. Tässä on 4K Ultra HD ja Sonyn Steelbook. Tää on 3 levyn versio. Täällä on 1 levy leffalle ja sitten 2 levyä extroille kyllä. Tää on Blu-ray, missä on leffa ja sitten on extra ja toinen levy vielä extra. Tää on ihan mammuttijulkaisu. Tässä on varmasti yli 10 tuntia extroja. Siis tässä on ihan jäätävä määrä extroja kyllä. Ja mä en edes laske mitään kommenttiraitoja tähän pituuteen. Joo, mä en edes jaksanut katsoa kaikkea ja tää on tosi harvinaista. Ja siis kuvanlaatu tässä on ihan ensiluokkaista kyllä, niin kuin, siis se on huikea kuvanlaatu, mikä tässä on, että suosittelen ehdottomasti kyllä. Ja mikä vittu siinä muuten on, että mikä siinä on kaikista studioista, siis miksi vaan Sony Pictures, ne tuntuu, että ne osaa niin kuin tehdä nämä masteroinnit. Ne ei vittu mitään AI tai DNR kikkaile siihen, ne pistää vaan mahdollisimman hyvällä kuvalla restauroidun version, pistää sen Dolby Vision, Dolby Atmoksen ja HDR ja nää. Ja sitten pitää huolta siitä, että kuva vaan näyttää hyvältä ja kaikki ekstrat mitä löytyy, ne. Ei se tarvi olla mitään muuta. Ja vittu alkuperäinen kansi, mikä vittu siinäkin on niin vaikeaa. Kaikki vittu Sony Pictures vitun Steelbookit mitä mulla on ja mulla on monta. Niissä on kaikissa alkuperäinen taide. Mikä vittu siinä on niin vaikeaa, satanaan vittu runkut siellä satanaan Sonylle, ei kun tuolla vittu Amazon, Warner Brosilla, ne ei vaan vittu tajua tätä. Se ei vaan vittu mene jakeluun siis. Ne ei vaan pysty ymmärtämään tätä asiaa. Niin kuin, voi vittu. Ja hei, huom muuten, Fright Night 2 on tulossa tonne Cinemadrome, ei kun Tampereen Kavin arkistolle tässä nyt syksyllä sitten, 35 milliseltä printiltä sitten, että täytyy kyllä mennä katsoa. Vaikka joo, mä oon nähnyt sen, se ei ole kyllä, ei todellakaan ole yhtään niin hyvä kuin tämä versio sitten, ei todellakaan. Mutta joo, hei. Naavaparta heitti kommandolle vielä liian pieni routarengas paitaääni. Oi, naavaparta. I kill you now! Kuka mä oon? I kill you now! I don't need the gun! I don't need the girl! I kill you now! Ai saatana perkulle, Rocky 4 iskee vastaan 2150 PSI voimalla. Noniin. Ja hei,
Vihtori Simberg, älä unohda avaruuskristallia, joka on Rocky, tai se on ton Ivan Dragon se voimanlähde, mitä se neukku tiedemiehet lataa sillä oudolla koneella, se avaruuskristalli kyllä. Ja hei, Austin Los Angeles heittää 7 € Fright Nightin ääniä perkele. Pitääkö perkele tässä mennä kolmanteen arvontaan vielä kyllä? Kyllä, joo hei, no niin, äänestäkää nyt, niin 3. arvonta heitetään sitten kyllä. Let's get out some steam, Bennett. Mä en muista, siis jossain vaiheessa nyt syksyllä, mutta sehän Cinema Romen sivuilla se löytyy, tai siis Tampereen Kavi-sivuilla se näkyy kyllä se aikataulu siellä. Mä en nyt muista mikä se päivämäärä on, mutta maanantaita ne on yleensä. Mutta hei, vielä Fright Nightista, niin yksi mikä tästä tekee todella hyvän on siis Brad Fiedelin musiikki. Ihan sikahyvä synäskore. Ja sitten vielä toi, mikä se on se John Keels bändi, mikä mäkin on joskus karaokeessa näissä hönöpäissäni vetänyt näissä lähetyksissä toi. Se Fright Night, who's it gonna be tonight? Like you dogs of winter's died. Fright night. Ai saakeli pojat ja tytöt, kyllä se muuten 80-luvulla. Se oli kyllä niin hienoa aikaa. Siis näinkin hyvä filmi tuli. Ihan vaan niinku tupsahti varmaan ihan out of the blue. Siis mä oon kattonut tämän viime vuosina monta kertaa ja aina niinku tykkään enemmän. Tällä kertaa nyt mä kattelin tätä ohjelmaa varten tämän. En muuten kattonut kommenttirailla. Mä en edes tajua minkä takia mä en kattonut kommenttirailla, koska tää on tosi tuttu filmi. Niin siinä kun ihan ensimmäinen kuva, siinä näkyy semmonen niinku, tiiäksä, näkymä siihen laaksoon. Semmonen niinku, tiiäksä, just tämmönen yön sininen näkymä. Niin se kamera pannaa siitä tosi hiljaisesti sinne sivulle ja sitten näkyy se Charlien talo. Niin mä oikein kelasin, että hetkinen. Koska mä näen, että se kuva siellä, mikä näkyy, niin se ei ole aito. Se on niin kuin joku tämmöinen mattepiirustus. Mutta mä otan, se ei ole visuaalisesti tehty, vaan niin on ollut oikeasti iso maalaus siinä, mitä ne on kuvannut. Ja se on niin kuin valaistuksella ovelasti niin kuin ujutettu siihen, että se on saumattomasti siihen niin kuin nivoutuu siihen, että se, niin kuin se talo näkyy. Se on vaikea selittää, mutta niin kuin, mä veikkaan, että se on niin kuin ihan vaan niin kuin tehty niin kuin paikan päällä on kamera. Niin ne on vaan kuvannut sitä, että se kamera pannaa siinä ja näkyy se maisema siinä. Ja siitä siirrytään oikeaan kuvaan. Se toimii tosi hyvin ja siinä on just semmoista elokuvan taikaa kyllä, että niinku oi. Nyt kun toi Fright Night 2, niin melkein voisi tehdä jo oman videon, vaikka me tehtiin jo Apassin kanssa yksi video Fright Nightista. Ja nyt tulee toinen arvostelu Fright Nightista, mutta eikä Fright Nightista liikaa voi puhua kyllä. Niin ja hei, tehosteet, ihan vitun hyviä. Siis niitä ei kauheasti ole, mutta ne mitä siinä on, ne kaikki maskeeraukset ja nämä on todella hyvin tehtyjä. Nyt mä en osaa sanoa, kuka teki tehosteet ja maskeeraukset tähän, mutta siis kautta linjan siis tosi huippuja. Mun mielestä siinä ei ole ketään kuuluisaa niin kuin Rick Bakeria tai mitään semmoista, mutta ne, jotka teki siihen, niin on tehnyt kyllä aivan huikeita jälkeä kyllä tämän leffan erikoistehosteisiin. Joo, en voi enempää kuin suositella siis, että mä saatan 4,5 tähteä kyllä Fright Nightille kyllä, any day kyllä. Ja mun mielestä tää on parempi kuin Lost Boys, että niinku voitte tulla haastamaan katutappeluun tästä väitteestä, mutta mä pidän sanani kyllä. Mä en tiedä kuka tähän teki tehosteet kyllä. Richard Edlundin Boss Films. Okei, no ne on kyllä sitten kovia tekemään. Helposti parempi kuin Lost Boys. No niin on. Ja siis hei, for the record. Siis mun mielestä Lost Boys on tosi hyvä film. Ei siinä mitään. Fright night,
Who's it gonna be tonight? Mutta hei, Sampola heitti 7 euroa. Friday Night, otetaan vielä pari lipuketta. Friday Night 2 puolestaan melko perseestä. Siisti kansi sinäkin tosin, ehkä siistimpi kuin ykkösessä. Ei jumalata, Thunderbolt sylkee 10. To live and die in LA. Yes, ai. Siitä vielä, sillä me päätetään tää ilta kyllä puhumalla siitä herkkupallerista. Siis nyt on kovaa chattia tullut siellä Friday Night 4, To Live and Die in LA 3 ja Commando 2 ja Rocky vielä voittamaton 1 siinä, mutta en tiedä meneekö tässä lähetyksessä, mutta saattaa olla, että viimeistään seuraavassa lähetyksessä varmaan osat vaihtuu sitten, kun mä ajattelin, että nyt ei olisi näin pitkää taukoa tässä, että seuraava 85 vuoden lähetys, jos mä heitän taas 15 elokuvaa, niin jos mä pystyn 3 viikossa kattoon, niin se olisi sitten 5 viikon päässä sitten, että olisi sitten jo ensi kuussa sitten toi seuraava lähetys. Mutta hei, mä en nyt lupaa mitään, mutta tää oli ajatustasolla näin. Siis mä tykkään tosi paljon tehdä näistä 85 vuoden lähetyksiä, mutta siis se just, että se on vähän aika aikaa vievää, tiedätkö, katsoa noin monta elokuvaa kyllä. Ja sit ottaa ne muistiinpanot, että tehdä tämmönen lista tohon ja niin. Mutta hei, don't get me wrong, en mä valita. Near Dark on muuten tosi hyvä vampyyrifilmi, mutta kyllä mä silti oon sitä mieltä, että Friday Night on mun valinta siltikin kyllä. Joo, To Live and Die in LA, leffa ja soundtrack 5 tähteä, kyllä. Yes. 245, ai että. Sitten toisiksi viimeinen elokuva ja no niin, nyt se tulee. Ihmeen pienellä sijalla tää on täällä listalla. Tää kyseinen elokuva. Se on itse asiassa, se näkyisi olevan, se ei ole listalla edes, mutta hän voisi pistää jonkun numeron, niin olisi helppo sanoa tää. Siellä 13 listalla on tämä kyseinen seuraava elokuva. Toisiksi viimeinen elokuva tällä illalla sitten. Niin joo. Kyllä, USAssa ensi-iltaansa saanut 11. kesäkuuta George A. Romeron Living Dead-trilogian 3. osa Day of the Dead, joka julkaistiin muuten ilman ikärajaa, eli unratedina. Eli toisin sanoen, sitä ei saanut levittää useimmissa elokuvateattereissa, eikä useimmat lehdet suostunut, tai radio tai mikä, suostunut mainostaa tätä kyseistä elokuvaa. Buzz Light heittää 5 euroa, To Live and Die in LA ja viskiä Kentuckysta Vilholle, kiitos. Nyt kaadetaan kuule viskiä ja sitten puhutaan vähän Day of the Deadistä. Oi. No niin. Tässä elokuvassa joukko tämmöisiä selviytyjiä sitten on täällä maanalaisessa bunkkerissa, ja selviytyminen tarkoitan sitä, että on maailmanlaajuinen zombie-epidemia, eli kuolleet on herännyt helvetistä suoraan maan päälle ja on hyvin vähän enää tyyppejä elossa, tai ainakin nämä tyypit yrittää etsiä muita selviytyneitä. Alkaa mahtavalla kohtauksella, missä Lori Cardille esittämä muija sitten, toi Lisäkosen nimi oli, niin vai mikä se haamon nimi on, mutta kuitenkin niin saapuu semmoiseen autiokaupunkiin helikopterilla ja sitten yrittää huutaa tyyppejä, että niin hello! Sitten siellä niin zombit tulee sieltä, lyllertää sieltä kaikista mistä ihme helveteistä niin esille sieltä ja se on puistettava kohtaus ja siis se niin pistää niin kuin, tiedätkö, tahdin tälle elokuvaan. No, sittenhän tässä on tää Joe Pilaton esittämä tää kusipää Kenoli Captain Rhodes, joka sitten hallitsee tätä maanalaista bunkkeria niin kuin armottomalla voimalla, koska se edellinen komentaja on nyt kuollut sitten. Ja sitten täällä on tämmönen tohtori Frankensteiniksi lempinimetty äijä, joka tekee kokeita tämmöisillä kaapatuilla zombeilla siinä. Hän yrittää saada ne niin kuin totteleen niitä, hänen käskyjään sitten näin.
Mutta siis pikkuhiljaa moraali alkaa rapautumaan siellä ja näin niin kuin lopussa sitten alkaa kunnon rähinät, kun zombit pääsee valloilleen siellä bunkerissa ja siitähän seuraa sitten verilöyly. Joo. Mun mielestä siis täytyy kyllä sanoa, jos verrataan niin kuin oikeasti niin vaikka Night of the Living Deadin tai Day of the Deadin tai Dawn of the Deadin tai oikeastaan jos verrataan vaikkapa Land of the Deadin, niin kyllä mun täytyy sanoa, että esimerkiksi Land of the Dead on ihan vitusti parempi kuin tämä. Kusetin! Ei vitussa, ei vitu, siis tää on ihan vitu hyvä leffa. Ja PC Land of the Deadin vittu 50-0, ihan joka päivä. Tää on ihan vitu hyvä elokuva. Tää on äärimmäisen synkkä ja nihilistinen elokuva. No, mä pystyn ymmärtämään, jos joku sanoo, että tää ei ole niin hyvä kuin Night of the Living Dead tai Dawn of the Dead. Tää on aika puhelias. Tää niinku kestää about niinku se 50 minuuttia. 50 minuuttia, että tää oikeasti niinku alkaa, siis se alkaa sen niinku lopun mättö rautapuolella sydän pysähtyy hetki. Joo, ei vitussa ole parempi. Niinku. Tää on niinku yksi, mun mielestä niinku yksi 80-luvun ikonimpisia kauhuelokuvia niinku ihan koska tahansa. Se viimeinen niinku 40 minuuttia, mitä tässä on, niinku, siihen on niinku runnottu niinku about parhaimpia gore-tehosteita, mitä amerikkalainen kauhuelokuva 80-luvulla on luonut. Tom Savini ja kumppanit, eikö siellä ole toi Greg Nicotero on ollut kanssa tekemässä. Siis ne on loihtinut uskomattoman määrän niinku, hienoja maskeerauksia ja mielikuvituksellisia maskeerauksia ja myöskin niin kuin aivan uskomattoman julmia gore-kohtauksia kyllä joo. Jumalauta, pää revitään irti samalla kun uhri vielä kiljuu, saatana, silmä revitään irti, äijä syödään, saatana, kapteeni Rose vedetään kappaleiksi suoraan käsillä, päitä räjähtää vaikka kuinka monta, vittu zombeja vedetään halki poikki ja pino, yhden zombin suuhun tungetaan lapio ja se päälaki lentää irti ja siis käsi hakataan irti ja viidakkoveitteellä ja poltetaan se tynkä ja siis tää on ihan täynnä niinku, niin ja bup, zombie, siis zombie, joka ammuskelee ja sitten se yksi zombie, mikä herää sieltä pöydältä ja se kattoo ne suolet valuu lattialle, niin siis tää on niinku ihan puhdasta niinku gore-efektien taikaa kyllä. Ihan koska tahansa mä sanoin, että siis tää on, jos ei 5 tähteä, niin vähintään 4,5 tähteä kyllä, niin kuin ihan varmasti kyllä. Ja siis se vielä täytyy sanoa, että siis tässä kiroillaan ihan törkeästi. Tämä on varmaan niin kuin rääväsuisin kauhuelokuva, mitä on ikinä tehty. Siis tämähän on törkeätä kielenkäyttöä. I'm running this monkey show now, Frankenstein. I wanna know what the fuck you do with my time, Frankenstein. Jotenkin näin. Rose kyllä huutaa ja kiroilee kyllä. He was big, she was big dick, we got big swinging hanging dicks, motherfucker, you fucking fuck. Tässä on varmaan niinku, tää on kauhuelokuvien Scarface. Tässä on niinku varmaan yhtä monta fuck F-bombia kuin Scarfaceissa. En ole laskenut, mutta kyllä tässä paljon on kyllä. Ja sitten hei, se mikä pitää vielä sanoa, musiikki. Tää semmonen kundi kun nyt mä tarvin tätä suuren osa. John Harrison. John Harrison on tehnyt myös Creepshowhin musiikkia, mutta mä en tiedä mihin se mies on hävinnyt. Mun mielestä se ei tehnyt kun tähän ja Creepshowhin. Voin olla väärässä. Mutta siis tässä on aivan jäätävän hyvä soundtrack. Se on sellainen ehkä jopa haikea ja melankolinen, niin kuin semmoinen rytmikäs zombie. No en mä osaa sitä nyt hyräillä. Eikä se ei oikein sovi hyräiltäväksi, mutta siinä on hyvä rytmi ja siinä on hyviä eri teemoja kyllä siinä. Ja siis, siis siinä on ihan vitun monipuolinen se soundtrack. Jos se löytyy YouTubesta. Jos sä kuuntelet sen soundtrackin, mä oon kuunnellut sen monta kertaa, ja mä mietin, että nämä kaikki biisit ei kyllä varmaan ole tässä elokuvassa, mutta kyllä ne on. Siinä varsinkin lopun zombien hyökkäyskohtauksessa, se muuttuu tosi paljon se musiikki, ja siis se on hieno kuulla sitä musiikkia. Ihan vitu hyvä. Ja If Tomorrow Comes, siinä oli se loppubiisi kyllä. Dead Walk, joo.
Greg Nicotero oli tuossa mukana. Tuon leffan puheliso olisi muista tullut aina perusteltua. Kaikki jutuista on ollut kiinnostavaa. No, siis mä oon ihan samaa mieltä tässä. Mikään näistä ei tunnu niinku tylsältä. Joo. Day of the Deadin score soundtrack 6/5. Aivan helvetin hieno synäscore kauttaaltaan. Todellakin partaparoni. Onneksi ne paremmat filmikerrat löytyy ja saadaan kunnon julkaisu klassikosta. Arrowin Steelbook päivittyy. Joo. Tästähän tosiaan on tullut Shout Factorylta ilmoitus, että vihdoin on löydetty. No siinä, kyllä mun mielestä siinä kuvassa oli kuvattu niinku siis interpositive, koska siinä oli toi niinku se teksti, alkuteksti mukana, mutta hei, come on. Jos ne kerta pisti tuommoisen päivityksen, niin se sanoo, että nyt on löytynyt. Niin se tarkoittaa, että jotain niillä voidaan tehdä parempaa kuin mitä tuo. Tässä on kyllä aika keskinkertainen kuva tässä Blu-raylla kyllä mun mielestä. Mutta se ei nyt ole kyllä mikään ihme, koska nämä on näitä ihan ensimmäisiä Blu-rayta. Tämä on varmaan vuodelta, mä veikkasin, että tämä on varmaan jossain 2008 vuodelta tämä vanha Arrow, ei kun, mikä sitä on, ei kun se on vielä Arrow-video kyllä. No tässä ei kyllä julkaisuvuotta lue, mutta mä luulen, että tämä on ihan kärki. Ihan niitä ekoja Blu-rayta, mitä noin on pistänyt pihalle kyllä. Että joo. Tää kaipaa päivitystä kyllä ehdottomasti. Ja tää on hieno elokuva. Tää on ajatuksia herättävä elokuva ja aivan törkeen nihilistinen ja myös raaka elokuva. Ei todellakaan heikkohermosille, mutta niille, jotka maha kestää, niin tää on a hell of a ride. 5/5. Ja Land of the Dead on paska. No oon mä nähnyt paskempiakin, mutta puhumattakaan sitten toi seuraavat Deadin. Ai vitsi, ne pitäisi kyllä hommata jostain George A. Romeron ne Diary of the Dead ja mikä se toinen on? Oliko se Island of the Dead vai mikä se oli? Mä oon ne molemmat kattonut kyllä. Vittu, oli paska. Siis Land of the Dead on niihin verrattuna Stanley Kubrick-tason mestariteos kyllä. Milloin George Romero Zombie, vaikka silloin voisi ottaa silloin, kun tulee toi Day of the Dead. Pitäisi apassi ottaa mukaan tähän, niin voitaisiin puhua kaikista Romeron zombifilmistä. Survival of the Dead, joo niin olikin. Night ja Dawn olisi vielä mennä kusetus läpi, mutta Land of the Dead paremmin. Siitä arvoin sitä villijekut. Kusetin. Mä kusetin, saatana. Vähän De Niroa väli. Day of the Dead. You're dead. You're Day of the Dead. Dead. Noniin. Illan viimeinen elokuva on semmonen elokuva, joka oli viime katsojien äänestyksessä numero 1. Ja nyt en todellakaan puhu Uno Epsaniassa. Ei. Se ei ollut paras elokuva. Mä halusin säästää tämän loppuun, koska nyt puhutaan tästä elokuvasta, joka 18.10.85 tuli ensi-iltaan USAssa ja Suomessa sitten vasta 86 vuoden huhtikuussa. William Friedkinin, mun mielestä Friedkinin paras elokuva, To Live and Die in L.A. Oh shit baby, oh fucking shit. Ja katsoin sen tästä Kino Lorberin 4K-julkaisusta. Joku siellä kyseli 4K-laatu. Oliko tässä muuten Arrow-videon julkaisu tullut? Eikö tästä tullut Arrow-video? Mutta joo, tosi hyvä kuvanlaatu, ei mitään valittamista. Ja siis tää on vielä kuvattu sillä nämä kaikki LA-punaisuudet ja nämä kaikki, niin se oikein hohkaa. Se kylpee väreissä tää julkaisu kyllä. Joo. Mutta joo, To Live and Die in L.A. kertoo siis Kytästä, jota esittää William H. Petersen ensimmäisessä roolissaan itse asiassa. Se oli teatterinäyttelijä.
Ja tähän perustuu semmoiseen FBI Secret Service-äijän kirjaan, joka ei suoranaisesti perustu tositapahtumiin, mutta se on ottanut paljon juttuja oikeasta niin kuin duunistaan tähän kirjaan ja pistänyt siihen. Ja William Friedkin on sitten yhdessä hänen kanssaan kirjoittanut niin kuin tämän kässärin sen perusteelta sitten. Eli tässä tämä tosiaan William H. Petersenin hahmo jahtaa tämmöistä Kusimona rahan väärentäjä Richard Mastersonia, mikä näyttelee Willem Dafoe. Ja tämä alussa ampuu sen partnerin sitten, ampuu haulikolla päähän sitä siinä sitten brutaalisti. Ja siitä sitten alkaa tämä välien selvittely. Ja tämä kyttä ei kaida yhtään mitään keinoja, että se saa tämän kusiperseen kiinni sitten. Ja siitähän seuraa monenmoista erilaista poliisitoimintaa sitten takaa jo lentokentällä. Ja John Turturro näyttelee tässä semmoista kusipersettä, joka vittuilee ihan vitusti ja saa turpaansa ja joutuu vankilaan. Ja sitten se pakenee sieltä vankilasta, kun se on sen huostaan otettuna ton William H. Petersenin kyttä ja se potkaisee sitä päähän. Eiku Bowleselle, kun se potkasi sitä. Ja no se joutuu sitten nettiin sitä sitten siinä kaiken tämän muun paskan lomassa. Ja sitten on hieno taka-ajo siinä keskellä se, mikä joku highway siellä Los Angelesissa, kun ajaa vastaan tulevien kaistaa. Tällä. Tämä niinku, tuntuu, että tämä on ihan älyttömän iso elokuva. Siis tämä on tämmöinen niin kuin L.A. Noir, tai L.A. Daylight Noir elokuva. Tämä on hirveän synkkä, mutta tämä on silti suurimmaksi osassa kuvattu niin kuin sellainen päivänvalossa, mikä on mun mielestä hieno kontrasti tähän tarinan yleiseen synkkyyteen ja tällään kyllä. Siis tämä on myös näitä filmejä mun mielestä, niin kuin Back to the Future, mitä aikaisemmin puhuttiin, että tässä on kaikki osunut kohdalleen. Siis jotenkin tämä nuori näyttelijä William H. Peterson, tämä toimii tosi hyvin. Tarina on erittäin mielenkiintoinen, ja varsinkin tämä Willem Dafoe. Ja Willem Dafoe, tämä ei ole sen ensimmäinen elokuva, mutta se oli tehnyt paljon, tai siis pieniä rooleja. Mä en tiedä, että se on siinä esimerkiksi sen toi Catherine Bigelow-elokuva Loveless oli 83 vuodelta. Mä oon sen nähnyt joskus, mutta sitä on sikakauan aika. Mutta niin kuin, siis tää oli sen niin kuin ehdottomasti semmoinen breikkaava rooli kyllä. Ja siis se on tosi hyvä suoritus tässä. Se on niin kuin oikein tosi tense äijä. Se on niin kuin vitun kova äijä siinä. Ja kaikki äijät on tässä ihan vitun kovi. Tää on kyllä aika miehinen mieselokuva. Tässä niin kuin naiset on korkeintaan niin kuin huoria, joita käydään panemassa ja sitten niitä kalastellaan tietoja. Mutta tämä on tätä kovaotteista niin kuin Secret Service-äijä maailmaa kyllä ja rahanväärennysmaailmaa. Ja tässä oli brutaalia äkkinäistä väkivaltaa esitellään monessa kohtaa. Ja ehkä ei tarvitse sanoakaan, että tämä Westron videokasetti sitten, niin tästä on leikattu 3 kohtausta. Se, kun sitä partneria ammutaan haulikolla päähän. Se on leikattu, ja sitten kun tässä on, tässä on muuten Steve James ja sen jengi, niin se kun ne menee sinne ammuskeleen, ne ei ammu ketään siinä kämpässä, eikä se työnnä asetta Steve Jamesin suuhun tässä Suomi-kasetissa. Ja sitten tietysti, no, en mä tiedä, nyt spoileri, hyppää tästä 15 sekuntia eteenpäin, mutta uskomatonta, mutta totta. Päähenkilö ammutaan niin kuin 15 minuuttia ennen loppua. Sitä ammutaan haulikolla päähän. Se oli leikattu tästä. Se on tosi brutaali kohtaus kyllä. Siis, ja toikin justiin tää juonenkäänne, minkä just selitin, niin siis okei, ei tommoista ole kauhean usein nähty kyllä, ainakaan tätä ennen kyllä. Ja siis se on niinku tekee niinku top notch tästä elokuvasta. Kaikki tää tuntuu hirveän realistiselta elokuvalta niin kuin monessakin tapauksessa. Siis se, miten nämä poliisit käyttäytyy, siis nehän on tehnyt hirveästi taustatyötä, tiedätkö, että mennyt kaikki kyttäbaareihin ja haastatteleen kyttiä tällä ja hirveä määrä taustatyötä oli takana tässä. Ja sen kyllä huomaa. Kaikesta tätä huokuu hirveä pedanttinen autenttisuus, mitä William Friedkin on tunnettu siitä, se tekee niin kuin hirveän niin kuin yksityiskohtaista settiä, ja tämä ei ole kyllä niin kuin mikään poikkeus siitä. Ja sitten musiikit, Wang Chung. Mä en ole ikinä kuullutkaan Wang Chungista, mutta semmoinen bändi kuin Wang Chung on tehnyt aivan törkeän ikonisen soundtrackin siinä se. Siis
Ai. Siis jälleen kerran, tää on niin 80-luvun elokuva kuin vaan voi olla niinku siis semmonen, mutta realistisella tavalla. Tää ei ole mikään tämmönen niinku pastellivärinen eikä mitään semmonen niinku, mun mielestä siis tää on niinku täysin vakavasti otettava elokuva. Ja tässä ei ole mitään niinku semmoista niinku kitsch-tyylistä niinku efektiä, vaan niinku, joo. No ehkä niinku, jos nyt aletaan miettiä tätä musiikkia, niin okei, ne voi olla ehkä vähän sitä, että kuuluisi ne tämmöiseen, niin kuin, ehkä tämmöiseen elokuvassa ei kuuluisi olla välttämättä mitään musiikkia, mutta hei, ne sopii tosi hyvin tähän. Mä en todellakaan paskana niiden päälle, vaan siis niin kuin ihan täydellinen niin kuin musiikkisuoritus kyllä. Ja se muuten soundtrack löytyy myös YouTubesta kyllä, joo. Lightfootilla on viimeksi tänään ollut soundtrack kuuntelussa kyllä. Joo. Dafoen kohtaus siellä peltihallissa on puhdasta taidetta alusta loppuun. Niin siellä lopussa, kun se on liekkejä on se. Joo, niin on, kyllä. Ja joo, tässä muuten, mä katsoin tämän leffan, koska tästä ei ollut kauhean kauan, kun mä katsoin tämän niin kun, tästä 4K:lta. Mutta nyt katsoin uudestaan ja kuuntelin sen William Friedkinin soundtrackin, tai kommenttiraide. Niin ne sanoi, että ne oli tehnyt sen ne oli tehnyt, siis se oli joku tämä kirjankirjoittaja, mistä tuli William Friedkinin hyvä kaveri, niin ne oli siis löytänyt jonkun tyypin, joka on oikein elämän rahan väärentäjä. Ja se oli tehnyt niille niitä väärennettyjä rahaa niin kuin ihan vitusti, niihin kohtauksiin. Se oli ihan aitoja väärennettyjä rahaseteleitä, sitten ne oli vitusti. Sitten joku siellä kuvausryhmästä oli ottanut niin kuin monta tukkua niitä himaansa jostain syystä. Ja sitten sen lapset oli ottanut niitä rahoja ja mennyt johonkin kioskille ostaa näin jotain karkkia, mutta kato, kun ne oli yksipuolisia seteleitä, niissä ei ollut toista puolta ollenkaan, siis sen takia justi, että ei kävisi näin. Niin sitten se kioskin myyjä oli soittanut heti paikalle niin kuin FBI-äijät, triasyriviraston äijät, ja ne oli alkanut hiilostaa sitä äijät, okei, mistä vitusta sä oot saanut näitä? No, kun me tehdään leffaa, että jaha, mikäs filmi mukaan, mitä te teet? Ja sitten ne on alkanut hiilostaa Friedkinia, että niinku, hei, onko sulla jotain väärennettyä rahaa? Että niinku, kuvaatko sä jotain leffaa? Joo, mä kuvataan leffaa tällä. Että, no, voiko sä tulla juttelemaan tästä asiasta? Ei, mä en tule mihinkään juttelemaan, että teidän pitää hommata niinku search warrant tähän, jos te oikeasti haluatte jutella mun kanssa. Että tää pitäisi riittää, tää mun selitys. Jaha. Sitten kaikki äijät oli vuorotelleen soittellut sille, mutta ei se ollut sanonut, että en mä nyt tuu mihinkään, ei mä kerkeä tulee mihinkään. Mä kuvaan tästä elokuvaa, että niin, tulkaa vaikka kattoon tänne jotain. Kyllä se varmaan siellä kyseltiin, että tilaanko Turtles-boksi. Kyllä se varmaan pitää tilata Turtles-boksi kyllä ihan varmasti. Retribution. Tilataan Turtles 4K ja tehdään sitä Apastin kanssa arvostelua. Joo, siis niin tämä just tarkoittaa tämä rahan vääryys ja tämä juttu sitä, että siis Friedkin pyrkii aina niin paljon siihen niin tosi autenttiseen juttuun. Ja sitä mä tarkoitan, että mun mielestä mikään muu elokuvan tekijä, no ehkä joku Michael Mann voisi olla samanlainen, mutta mikään muu elokuvan tekijä heidän ulkopuolella ei kauheasti pyri tuon tyyliseen raju realismiin kyllä. Joo, William Friedkinistä olisi kyllä hyvä filmografia. Itse asiassa mietittiin Jeren kanssa tuohon elokuvaekspertteihin, se olisi kyllä hyvä, Friedkin. Eihän se nyt, siis mä sanotaan näin kaikella kunnioituksella, mutta suurin osa Friedkinin filmistä on joko keskinkertaisia tai paskoja. Mutta nämä klassikot on todella hyviä. Nämä on elämää suurempia teoksia. Tämä Manaaja ja sitten toi French Connection. Ja no okei, Keep, no ei Keep ole mun mielestä niin Eikö vittu, nyt mä sekoitin Männiin jo. Mitäs muuta hyvää se on tehnyt toi Friedkin? Joo, toi Pelon palkka, siis toi Wages, ei kun toi Sorcerer. Joo, Sorcerer. Thief, mutta Thief on Mannin elokuva.
Se vielä piti sanoa, että siis studiohan vaati Friedkinia kuvaan tähän toisen lopun, koska eihän voi elokuva loppua sillä että kuolee. Mä sensuroin nyt spoilerin takia, että no, Friedkin sanoi, että ei vittu, ei tehdä. Mä ei vittu kuvaa mitään semmoista. Ja sitten tuotanto sanoi, että okei vittu, hei, me hommataan joku, joka kuvaa sen lopun, että sä saat kenkää tästä projektista. Sitten Friedkin, no aha, selvä. Ne meni kuvaan johonkin, mä en muista mikä se paikka on, joku Käppänen, joku valvontatorni, meni kuvaan semmoisen kohtauksen, missä on niinku epilogi. Että siellä on William H. Peterson on semmoinen side päässä, semmoinen tosi koominen side päässä, ja sitten tämä John Pankow, ne on niinku, ne puhelee siinä, että jaha, kyllähän se vähän vituttaa, että me saatiin tää rahan väärentäjä kiinni, mutta sitten meidät siirrettiin tänne Alaskaan työtehtäviin. No, ainakin tässä me saadaan olla rauhassa tai jotain semmoista, niinku, niin, he, niinku, skoolaa tai jotain sillä että, siis se oli, siis niin, ja siis Friedkin sanoi, että hän kuvasi tämän kohtauksen, tahalteen teki niin paskan, että sitä ei ikinä tultaisi käyttää. Ja kyllä hän onnistui. Ja hei, tässä Kinolorberin julkaisussa, varmasti siinä Arrowissa on se ekstrana se kohtaus. Että jos teiltä löytyy jompikumpi versio, tai se, vissiin siinä jossain Blu-ray Deluxe Editionissa on kanssa mukana, niin kannattaa katsoa, jos haluaa hyvät naurut siitä sitten kyllä. Joo, mä sanoin French Connection, kovat, että miet. Joo, Guardian on ihan hyvä, mutta ei se klassikko ole kyllä millään. Book on kyllä tosi hyvä, joo. Niin, oli se Rules of Engagement se, missä oli, mikä se oli se leffa, missä on toi, se puukko-junkkari-tappelu, siis toi Tommy Lee Jones, oliko se, se oli se Hunted. Niin tietysti Cruising on loistava. Mutta näin päättääkseni tämän asiasisällön tässä livessä, niin sanon, että To Live and Die in LA, Elää ja kuolla LA:ssa on 5/5 elokuva. Ihan koska tahansa, ja mun mielestä tämä on William Friedkinin paras elokuva, vaikka sillä on monta hyvää, mutta tämä on se, mikä on mun mielestä se the best elokuva. Ja jos tästä tykkää, niin kannattaa katsoa myös sitten Rautapuolen elokuva Elää ja kuolla Kouvolassa. Se on vähintään yhtä hyvä elokuva, kyllä. Siinä on ihan yhtä realistista poliisitoimintaa ja raakoja tilanteita. Onko Rautapuoli vielä mesto? Joo. Mutta se siitä. Nyt on 15 85 vuoden elokuvaa käyty nyt tänä iltana läpi. Plus uutisia, Videocorner ja Sex Corner. Mitä tykkäsitte tästä lähetyksestä? Mä yritän saada sen kuukauden päästä sen seuraavaan jo sitten, koska tää on tosi kivaa tehdä näitä, joskin työlästä, mutta kivaa tehdä. Mutta nyt otetaan, superchattaajien arvostelu seuraavaksi. Vielä kerkiä osallistumaan superchatilla seuraavan arvontaan, viimeiseen arvontaan, ja sitten supersäkkijäsenten arvonta, ja sitä aletaan pistää pilliä pussiin tältä illalta sitten kyllä. Hyvät juiset jäi, nyt. Näähän on näitä parempia livejä, sanoo Aceman. Hei, Acemanista tuli mieleen. Ai niin, hei, Aceman piti kysyä. Muistanko mä ihan väärin? Oliko sun lahjoituksessa Elää ja kuolla LA:ssa laserdiski? Mä jotenkin tosi hämärästi muistelin, että olisi ollut. Mä etin sitä 2 kertaa ja mä en löytänyt mistään semmoista, että ei varmaan ole ollut. Seuraavan 85 lähti vuoden seksileffat. Seksilehdet segmentti kyllä. Mulla ei ole nyt 85 vuoden jalloja. Okei, siis joo, mä muistan vaan väärin, että siis se on ehkä ollut niinku samanlainen kansi, niin mä ajattelin, että vittu, miten mä muistan tän, että mä etin sitä, että vittu varmaan oli, mutta no, mä muistan vaan väärin.
Joo. Hyvä lähetys ja mieletön leffavuosi. Vaikea valita parasta leffaa, mutta paljon on ajattomia klassikoita. Ei, se on just näin. Alright. Katsotaan sitten. 10:30. Onko tullut? Oh yeah, yksi tilaaja tullut. Pari tilaajaa puuttuisi vielä, niin jos toi tavoite täynnä sitten, että jos löytyy joku siellä tilaaja, niin pistähän kanavaa tilaukseen, kyllä. Paskin 85 leffa on muuten vuonna 85. 0/5 piste. No en ole nähnyt kyllä. Joo. Alright. Noniin. Otetaan arvontaa sitten. Toisiksi viimeinen arvonta. Ja. Elikkä kolmoserän arvontatyypit otetaan tästä sitten. Ja kaikki on taas mukana siellä yhdellä äänellä sitten, ettei pääse joku YouTube-äijä valittaa, että sä rikot sääntöjä, vittu, haista vittu. No niin. Vihtori Simper, Sampola, Lightwood ja Sampola. Siellä on aika paljon. Nyt mä oon ihan varma, että Sampola voittaa taas uudestaan. Sampola on niin paljon ääniä täällä kyllä. Katsotaan. Let's see what happens kyllä. Ai saa. Aceman sanoi, yrittää vielä ensi viikolla kiikot. Ai, nyt on kyllä kova. Ja hei, ensi viikolla sitten Aceman unboxaus. Joo. Apassi tulee messiin, niin ensi lauantaina unboxataan kunnolla. Se on niin iso setti, että se saattaa kyllä venyä johonkin toiseen ajankohtaan. Siinä on niin paljon matskua kyllä, että siis Aceman toi kyllä niin hirveän setin kyllä, että huh. Onneksi ensi vuonna päästään maailman historian parhaaseen elokuvaan tuohon supersarkasta suurimpaan Howard the Duckiin. Onko Apassi tänään baarissa? Ei, mun muistaakseni, kato kun, siis muuten oltaisiin varmaan tänään unboxattu, mutta Apassilla on vuoroviikoin toi Poitsu kylässä. Mä en usko, että ne menee baariin ekaluokkalaisen kanssa kyllä. Joo, hyvin vedetty taas kerran, Ville. No kiitos, Marko. Ja nyt sitten, hei, toisiksi viimeinen arvonta sitten. Ratten tie. Ja sieltä se lähtee. Sota on sytytetty jälleen kerran. Ohjuksen laukaisun vipua käännetään. 2 äijää on kääntänyt avainta ja nyt lähtee raketit matkaan. Siellä on paljon vähemmän sotureita nyt tällä kertaa viimeisessä erässä, mutta ei se mitään. Se on silti verisempää kuin koskaan. Koskaan ei ole nähty näin raakaa ottelua. Sieltä pommit posahtelee. Thunderboltti, Kimmo Vaintolakin on siellä. Sampola. Ai satana, voittaako Kimmo Vaintola tällä kertaa? En tiedä. Kohta sen menee. Ei satana, Kimmo tipotti. Mutta siellä on Thunderbolt, Vihtori Simper, Lightwood, siellä on Vihtori Simperkin ylivoima. Nyt on pakko. Kyllä se on Vihtori Simper vastaan Thunderbolt. Voittaako tällä kertaa Vihtori Simper? Vihtori Simperkki justiin valitti sitä, että ei ole voittanut kyllä vähän aikaa, mutta nyt tuleeko se nyt se voitto? Kyllä se varmaan tulee. Se on pakko tulla, koska Vihtori vetää siellä ykkösellä. Kyllä ykkösenä menee Vihtori. Kyllä se Vihtori tulee sieltä, mutta Thunderbolt ei ole vittu anna mitään arvoa sieltä. Tulee tuplaa vahdulla takaisin, mutta näyttää siltä, että Vihtori voittaa. Kyllä se Vihtori. Vihdoinkin Vihtori voitti. Onneksi olkoon Vihtori. Kirjoitetaan nimen ylös. Ja Vilmi-paketti vai Trash-videopaketti on päivän kysymys. Ja kaikille muillekin arpajaisvoittajille, te Sampolalle ja Oiskulle sitten. Vihtori, superchat. No niin, Vihtori. Se oli tähtiinkin. Onko Vihtorilla kiinnostusta Trash-videofilmeihin? Juhlajätkä Jack tai toi Murhapukki ja toi Champion of Space ja Revenge of the Earthquake tai Champion of Space. Ei kun Last Starship to Venus. Mutta nyt sitten kiitetäänpä kanavan Supersäkki-jäseniä. Tämä on päivitetty lista. Anteeksi, röyhtäsin kuin porsas toisen kerran. Soijas, Naava Parta, Timo M, California Jani. Pistäkää numero 0-99 sinne chattiin, jos kuulet oman nimesi. Olet mukana arpajaispelissä. El Kemp, Markus Känsä-Kangas, Eppu Kupila, Marko Noma, Juhani Mäki-Ainali,
Bobby Lupo, jonka näin tuossa eilen, eikö toissapäivän, Twain, Niko Räsänen, Dream Evil, Mikko Heinonen, Someone, Kematsus, Marko 79, Koneer, Niko 75, Jakke Rauti, Savikko 24, Niko K, Juuso Paakko, Kaimaani, Kerran 2, Einari Keskiaho, Team Ketun leipä, Henk Meister, Harri Jokinen, Ale, Antti Kökkö, Freakazoid 85, Danko, Yläpelti, Nappi Ojala, Epis 313, Oisku sekä Kondis. Nämä miehet ovat kanavan supersäkkijäseniä ja yksi kissa. Heille kaikki kunnia. Ja supersäkkijäseneksi pääset, kun liityt kanavan jäseneksi ja valitset siitä supersäkkijäsen valinnaan sitten. Kiitoksia vielä supersäkkijäsenelle. Ja nyt sitten, onko siellä pelaajia paikalla? Ei varmaan. No on siellä numeroa tullut kyllä tiskiin ihan kiitettävästi, joten laitetaan spin the fucking wheel. Ja mä pelaan sitten numerolla Mä pelaan numerolla 8. Kaikki. Mä pelaan kaikkien puolesta numerolla 85. No niin. Ja nyt sitten. Spin the fucking wheel, man. Spin the fucking wheel. The wheel is fucking spinning, man. Jamman. The wheel is spinning, man. Noniin. Pistäkää numero äkkiä. Meidän kohta se menee ohi. Noniin. 3, 2, 1. Spin the fucking wheel, man! Se pyörii sittenkin, se pyörii viimeistä kertaa tänä iltana, tai ehkä toisiksi viimeistä, mutta silti se pyörii. Ja ensimmäinen numero on 7, mutta tiedättekö mitä? Tällä kertaa se on voittajanumero, joten onneksi olkoon numero 7, olette voittaneet nyt palkinnon, ja nyt mitä sinä haluat niin kuin palkinnoksi? Ei vaskaan kusetti. Se ei tarkoita vielä hevon vittuakaan. Tarvitaan 2 numeroa aina, nyt ja ikuisesti. Ja sitten mennään. Se ainakin nyt on varma, että vittu pyöritetään uudestaan. Spin the fucking wheel, man! Sieltä se pyörii taas! Ja se pyörii vittu viimeistä kertaa. Ehkä tässä erässä kyllä nyt. Ja nyt tulee se numero. Onko se 77 vai 67? 67! Ei satana 67! Naavaparta 63, se on pretty dang close. Juhani Mäkiäinen 75. Kyllä 63 on lähempänä. Onko vielä kellään lähempänä? Ei taida, ei kun on siellä ei taida olla kuule. Olisiko se Naavaparta 63? Kiitos Samuan katsomisesta ja illan jatkoja Samuan. Ootko huomenna menossa kirppikselle? Hei, jos ei oo vastaväitteitä, niin mun mielestä Naavaparta voittaa. Tee Rauli ja Japen kanssa Howard Duck 40 vuotta juhlalive ensin, sitten vasta muut 86 vuodelle. Joo, kyllä, siis joo, ne on vähän kysellyt tuommoista lähetystä, tai siis ohjelmaa, että voidaanko me tehdä, Ville? Noniin. Kirjoitetaan tänne Naavaparta. Naavapartakin voi olla vaikea tyyppi keksiä vaikea tyyppi keksiä palkinnon. Mitkä seuraavat livet? No siis hei, joo, pierasin ensin. Niin ensi viikolla unboxata. Apassi tulee Aceman lahjoituspaketti. Sen jälkeen onkin sitten perjantai-live, koska Cinemadromessa tulee yllätysnäytös. Toxic Avenger ensimmäinen ja sitten Toxic Avenger remake. Niin
Ei kun hei, se ei ollut vielä seuraava viikonloppu. Sittenhän on, kato, nyt seuraava viikko on se unboxaus, mutta sitten on seuraava viikko ei ole live-lähetystä ollenkaan, koska mä lähden sinne mökille. Sieltä ei voi striimata valitettavasti. Että mulla on semmoinen toinen ohjelmaidea siihen, mutta se ei ole mikään live-lähetys, se on nauhoite sitten. Että sori vaan, mutta minä olen pois livestä sillä. Mutta sitä seuraava perjantai sitten, niin videopörssi sitten ja en tiedä sitten sen jälkeen. Kyllä tässä ohjelma pukkaa. Kiitoksia kaikille katsojille. Nyt varmaankin toivotaan sitten hyvää yötä kaikille ja kiitoksia katsomisesta. Kiitoksia kaikille katsojille, kaikille tukijajäsenille, kaikille uijujujäsenille ja kaikille supersäkkijäsenille sekä kaikille superchattajille kyllä. Peräaukkoni on teille avoinna ikuisesti. Seuraavaan 85 lähetykseen sitten ja unboxauksia ja mitä kaikkea ja näin. Good night. Don't let the bedbugs bite. Yeah, man. Airi, come on, man. Oho, jatkan tästä Star Trek The Next Generation maratoni. Elokuvaprojektori on, on ollut koko ajan mukana, vaikka on siellä jossain kylässä, vai onko sä hotellissa katsonut tätä ohjelmaa? Ai niin, ja elokuvaprojektorin, oliko se ensi viikolla, kun olette tulossa Tampereelle sitten? Niin. Oli. Nyt muistin vasta tässä. All right. Noniin. See ya.